Mä oon huomannut siellä kiipeilysalilla, että kun siellä käy sellainen niin kuin Suomen yksi sellainen niin kuin, yksi tavallaan pro-kiipeilijä, jolla on La Sportivan sponssi, semmoinen Anthony Gullstein. Joo. Niin sit se on selvästi siinä yhteisössä niin kuin tosi kova juttu, se tyyppi, koska mä huomaan, että ihmiset kova-äänisesti toistelee sen nimeä siellä salilla koko ajan niin kuin osoittaakseen, että heillä on jonkinlainen liitos ja he ehkä tuntee sen tyypin, että tämä on taas Andyn tekemä rata, Andy tekee aina tällaisia. Ja sitten itse on silleen vähän ulkona siitä hommasta, koska, niin, koska ei silleen ole, niin kuin, tai mä tykkään siitä kiipeilystä tosi paljon, mutta mä en ole sen yhteisen osa silleen, niin sitä on jotenkin hauska seurata ulkopuolelta. Mutta onko sinullakin alkanut muodostua semmoinen Andy-kunnioitus vähintään? No siis mulla se kunnioitus muodostui heti, kun mä näin, kun se kiipeä, koska niin. Se on tosi hyvä. Niin on. Onhan se silleen, kun siellä on semmoisia tyyppejä, jotka niinku, mut kun se on silleen, siitä näkee tosi ilmiselvästi, että se on hyvä, mutta muuhun teki vaikutuksen sellainen toinen tyyppi, joka näyttää niinku siltä, että se kävisi 90-luvulla Amista. Se on sellainen pikka tukka ja viikset ja sellainen hontelotyyppi, jotka niinku ei-merkkiverskat, mutta sitten se kiipeä semmoisia niinku tosi vaikeita reittejä, mutta se on aina yksin. Ja se vaan katsoo sitä vähän aikaa näin. Sitten se kiipeä ja se on vaikuttavaa. Mutta joo, mä dikkaan myös sen Andy-meiningistä, mutta viime viikolla pääsin todistamaan salilla sellaista, että kun joku mies oletettu, ja sitten siinä oli mun mielestä tosi vahva niin kuin mansplaining-viba, se puhu jollekin tytölle, tyttö oletetulle kiipeilyjuttuja, niin sitten se lause kuulosti mun mielestä siltä, että se oli ottanut haasteen, että kuinka monta ammattitermistöön kuuluvaa sanaa mä saan tungettua yhteen lauseeseen. Mm. Ja sitten siinä oli jotenkin luettavissa niin vitusti jotain semmoisia niin kuin rooleja ja näytelmää ja peliä ja kaikkea sellaista. Ja sitten mä rupesin naurattaa, että me rakastetaan samaa asiaa, mutta meidän lähestymiskulma on nyt vähän erilainen. Niin se on kyllä sellaisia, se aika pakattuu se kiipeilykieli ja sitten jotenkin siinä on musta kanssa jänniä sellaisia juttuja, että se on niinku semmoinen koodariharrastus. Niin. Mä niinku tykkään siitä ja kuvailee sitä myös sellaisilla aika niinku teknisillä termeillä, että se on niinku englannin kielellä just problem, se seinä, että se ei olekaan mitään konkreettista, vaan se on enemmän kuin yhtälö tai joku abstrakti. Kuulostaa musta jotenkin vähän ahdistavalta, silleen vähän niin kuin tiivistyneeltä tai vangitulta, tai jotenkin sillä, että ollaan tosi tiivisti yhdessä kohtaa ja niin kuin työstetään ja hinkataan sitä yhtä nousua. Ja sitten itse tykkään just vaikka juoksemisesta enemmän sen takia, että siinä pääsee karkuun eikä tarvitse niin kuin jumittaa jossain. No joo, vaan niitä kiipeilyn niin kuin kulttuuripuolia, että mulle se on kuitenkin sitä, että mä menen niin kuin sinne leikkimään niillä seinillä, että ei se on vaan niin kuin sellaista, mikä on siinä ympäristössä, mutta ei se niin kuin liity siihen omaan kiipeilykokemukseen niin paljon. Joo. Voit välillä arvistaa kuunnella niitä juttuja, mutta onneksi silloin, kun on kavereiden kanssa, niin voi jutella keskenään. Mutta toi on semmoinen asia, jota niin kuin kantan silleen jotenkin monessa asiassa mukana, vaikka just joku skeittaus aikoina, että joutui miettimään omaa suhdettaan skeittaukseen, kun siitä tuli suositumpaa. Ja sitten siihen tuli niin kuin tämä punkkareiden ongelma, että kun punkkareilla on aina kerran 10 vuodessa vaikeaa, kun se on suosittua. Ja sitten kun se oli vain meidän juttu, niin sitten on niin kuin päässyt, joutunut tai saanut harjoitella sen, että että mun suhde tähän asiaan ei määrity sen kautta, mikä, tai niin kuin, että mä voin luoda tähän oman niin kuin polkuni ja kanavani. Ja sitten tuohon kiipeilyyn nyt liittyy vaan se, että se on niin paljon kivempaa kuin kuntosalilla käyminen, mutta siinä tehdään jotain samoja asioita, käytetään käsien lihaksia tai jotain. Mutta hei, Pontus ja Veikka, tervetuloa Karlan keskusteluohjelmaan. Kiitos, kiitos. Olipa virallinen sisäänjohto, vaikka mä tiedän, että tästä ensimmäistä 5 minuuttia tulee mukaan joka tapauksessa. Niin tulee, mutta tämä on aina se kohta, kun mä sanon vieraan nimen, niin sitten mulla laittaa sen logon siihen, että nyt tämä vähän niin kuin alkaa. Mun veli Jukka on sun kuuntelija ja se sillä on selvästi sillä, että sillä on hyvin kaksi suuntainen jotenkin suhde sun DIY-estetiikkaan, että se ihailee sitä, mutta se ei ymmärrä sitä. Mutta Jukalle terveisiä. Niin, musta tuntuu, että sä oot semmoinen hahmo jossain piirissä, että niin kuin, jos kaksi ihmistä tapaa, niin sitten ne voi silleen turvallisesti hahmottaa toistensa mielipiteitä kysymällä, että MP Karle Hurtig, ja sitten se vastaus siihen niin asemoista toista, ja sitten se ei tarvitse kertoa itsestään suoraan, kun voi puhua, niin wow. Mitä mieltä on sun ohjelmasta? Vau. Wow. Mun oma mielipide mun omasta ohjelmasta on ollut vähän kriisissä nyt. Kun te mainitsitte mun nimen, niin mä voin puhua vähän terapian kaltaisesti omista asioista. Niin muutenhan se on sulle hirveän vierasta. Mulle niin, se on vaikeaa ja vierasta ja vastenmielistä, mutta mä en itse ottaisi sitä niin kuin silleen lähtökohtaisesti, mutta kun te nyt teitte sen. Mutta kun tää liittyy vähän niin kuin tähän laajempaan kontekstiin, mistä mä haluan puhua.
mä tiedän, että te tiedätte, koska mä oon puhunut Veikan kanssa asiasta, että muutama viikko sitten mulla oli vieras, joka aiheutti konfliktia joissakin ohjelman kuulijoissa tai kauempaa seuratessa, puhutaan Ivan Puopolosta, ja sitten mä voin mainita myös nimeltä Johannes Ekholmin, koska hän on maininnut nimeni internetissä tavoilla, johon se ei ole pyytänyt lupaa, mutta siis tähän long story short, mä blokkasin Johanneksen, kun mä rupesin ahistamaan sen toiminta internetissä, ja viime viikolla mä sain yllätyksekseni tietää, mun ystävä lähti screenshotin jostain Johanneksen Instastorista, että Johannes oli jatkanut keskustelua mun ohjelmasta niin kuin mun tietämättä sen jälkeen. Ja sitten tämä mun ystävä jotenkin joko ajattelemattomuuttaan tai jotain muuta lähetti mulle sen screenshotin, että haa, että tämmöinen meininki, mitä mieltä. Ja sitten mua on naurattanut sen koko viikon, että miten vitussa voi ihminen päästää niin ihon alle jonkun asian. Että mä olin unohtanut sen koko jutun, että siellä saattaa olla tällaista, ja sitten se palasi mieleen, kun mä sain screenshotin, että jotain tällaista keskustelua on, niin viikon ajan se kupli mun mielessä semmoisina niin kuin luuppeina, jotka vaikutti mun toimintaan ja valintoihin ja muita. Ja nyt mä huomaan, että vähän reilu viikko myöhemmin, niin mä alan saada ravisteltua sen niin kuin pois. Ja se niin kuin lanka tähän on jotenkin se, että vuosia sitten, ehkä mitähän sitten on 4-5 vuotta sitten, niin Veikka ja Veikan internettoiminta on ollut mulle tietynlainen samanlainen niin kuin moraalinen ankkuri tai semmoinen niin kuin hiljainen peili, johon tarkistaa. Ja sitten te aloitte tekemään yhdessä Mikä meitä vaivaa -podcastia ja vähän niin kuin Mikä meitä vaivaa -mediakonglomeraattia, jonka sisällä tehdään kaikkia media-asioita. Niin ja sitten vielä tähän liittyy Veikkaan se, että Veikka teki mediajutun, tai oli Hesarissa toissa vuonna, viime vuonna? Viime vuonna. Viime vuonna liittyen siihen, että sä väsyit, tai no, kerro itse, mihin se liittyy. Siis se liittyy tietynlaiseen niin kuin, aktivismikulttuuriin ja sen niin kuin, ehkä erityisesti sellaisten niin kuin nettimuotojen ongelmiin ja sellaiseen tiettyyn niin kuin, yksilökeskeiseen ja aika sellainen niin kuin kilpailulliseen ja hankalaan niin kuin dynamiikkaan. Hmm. Ja siinä niin kuin, mä olin siis itse niin kuin lopettanut jotenkin someen käytön jo aikaisemmin, mutta sitten Hesari pyysi multa sitä tekstiä, niin sitten mä kirjoitin sen silloin syksyllä niin siihen. Ja sitten siihen liittyi se, että sä lähit, tai olit lähtenyt aikaisemmin internet-alustoista, ja sitten se teksti käsitteli vähän niin kuin sun suhdetta siihen internet-aktivismiin. Nyt tämä kysymys ehkä on sitten taas enemmän teille molemmille kuin vai Veikalle, mikä teidän suhde tänä päivänä on silleen internetissä tapahtuvaan maailman parantamiseen ja omaan paikkaan siinä, tai maailman parantamiseen yleensä? Mä tykkään lähestyä yleensä kaikkia kysymyksiä sille ajallisesti tai historiallisesti, tai mä huomaan, että mä teen sellaisia aikajanoja, ja mä ehkä ajattelen sillä, että mä itse, siis mä aloitin bloggaamaan 2008, kirjoitin sellaista vallankumouksen hedelmiä -blogia, ja sitten oli Kansanuutisissa toimittaja Testaa-niminen blogi, ja niillä oli niin kuin siihen aikaan, kun blogit oli jotenkin elinkelpoisia ja kiinnostavia vielä, niin niillä oli niin kuin kohtalaisesti lukijoita. Ja sitten musta tuntui, että silloin sanotaan 2015-16, kun mä olin kaikkein aktiivisimmillani netissä, siis noiden lisäksi kirjoitin Facebookin ja sitten Twitterissä olin tosi aktiivinen. Niin kuin silloin se tuntui tosi voimakkaalta ja jotain niin kuin uutta luovalta ja niin kuin rajoja kaatavalta, että tuotiin semmoinen niin kuin amerikkalainen intersektionaalinen feminismi ja myös luokka-analyysi Suomeen. Ja sitten se oli tosi semmoista voimakasta takedown-kulttuuria, että käytiin niin kuin valtamediaa vastaan ja puolueita vastaan ja erityisesti niin kuin korkeassa asemissa olevia miehiä vastaan, ja sitten tein sitä myös toimittajana. Ja sitten tuonne Emilia Kukkalan kanssa niin me kirjoitettiin semmoinen Luokkavalla vahtikoirat -kirja mediakritiikistä, just joka tuli silloin 2016. Ja sitten tuntui, että tämä tosiaan niin kuin, luo jotain uutta, ja se, että me kutsutaan niin kuin näkyviä valkoisia miehiä etuoikeutetuksi ja call-outetaan niitä, niin kuin tuntui, että se oikeasti niin kuin järkytti ja se laittoi niin kuin ihmiset miettimään, että tämä pitää jotenkin nyt työstää, että tässä on ongelmia ja niin kuin nuo ongelmat, mitä te nostatte esiin, niin niitä ei voi enää, niin kuin, niiden yli ei voi vain tapetoida, vaan pitää jotenkin käsitellä. Mutta sitten musta tuntuu, että vuosien kuluessa niin tämmöinen meininki ja retoriikka niin kuin kaikille liikkeelle käy, niin se alkoi kivettyä. Ja sitten tuli sellaisia, se ehkä muuttumaan silleen tyhjemmiksi fraaseiksi. Ja sitten mun on ehkä vaikea kuitenkin sit erottaa omaa kriittisyyttä tällaista toimintaa kohtaan siitä, että itse vaan alkoi väsyä siihen, niin kun,
netti-intensiivisyyteen, että mä oon miettinyt sitä, että mulla yhtä aikaa tuli hiirikäsi silleen, niin kuin, siis tietokoneen hiiren käytöstä, mä en voi enää käyttää hiirtä, siis mä en voi, niin kuin, se ei vaan niin kuin palaudu varmaan mun elinaikana, koska se on sä oot internet-sotaveteraani. Niin, mutta ehkä samalla tavalla, niin mä en usko, että mulla koskaan palautuu semmoinen niin kuin superaktiivinen someen käyttö, koska mä oon niin, kuin niin paljon palannut siihen, että mä aina joskus, siis mä niin kuin joka viikko asennan ja poistan vaikka Instagramin mun puhelimesta, ja sitten jos mä joskus luulen, että nyt mä niin kuin voisin palata sinne, niin sitten pari päivää menee, ja sitten mä totean, että ei, että mä oon niin kuin mustasti loppuun palannut siihen, että en mä niin kuin voi palata siihen. Niin tavallaan mun on vaikea erottaa sitä niin kuin analyyttisempaa kritiikkiä siitä omasta loppuun palaamisesta, ja sen takia mä en ehkä halua mitenkään sille liian ehdotonta tai liian jyrkkää sanoa mistään nettiaktivismista. Ehkä siitä kannattaa myös kuunnella niitä, jotka sitä tällä hetkellä tekee tai jotka siitä on saanut. Mm. Et mä mietin, että onko nyt joku sellainen jako tällä hetkellä, että sellaiset yli kolmekymppiset ihmiset ja varsinkin niin kuin miehet kirjoittaa sellaisia kirjoja, joissa internet nähdään sellaiseksi helvetin koneeksi ja tuomion koneeksi, joka manipuloi kaikkia ja saa meidän kaikkien tunteet kuristusotteeseen. Ja sitten kuitenkin jotkut parikymppiset rodullistetut queer-tyypit on silleen, että internet on parasta, mitä meidän elinaikana tapahtuu, ja nettiaktivismin kautta me saadaan meidän ääni kuuluviin ja saadaan muuttaa asioita, että niin kuin, ehkä tuo riippuu myös näkökulmasta ja siitä, että mitä haetaan. Mutta mä näkisin, että se mitä niin kuin mulle ainakin kävi oli se, että mä ajattelin, että okei, nyt niin kuin on joko ihmisiä, jotka on tosi innostuneita käyttämään näitä niin kuin työkaluja valtasuhteiden muuttamiseen yhteiskunnassa, mutta sitten mä niinku huomasin aika nopeasti, että itse asiassa se mun niinku ajatus siitä, että mitä kaikkea ihmiset on halukkaita tekemään, olikin niinku aika pitkälti niinku mun ajatus. Se ei ollut sellainen jaettu ajatus, että musta vaikutti siltä, että sit lopulta niinku ne, tai suurin osa ihmistä, ketkä niinku toimi siinä nettimeiningissä mun kanssa samaan aikaan, vaikutti olevan kuitenkin ihan tyytyväisiä siinä, ne vuodesta toiseen tavallaan toistaa ikään kuin samoja, tosi samoja juttuja, niinku että määrittelee, että okei, näillä tyypeillä menee hyvin ja näillä tyypeillä menee huonosti, ja nimeää yksittäisiä tyyppejä, ja niin kuin, joilla menee hyvin. Ja sitten se jotenkin, että se tavallaan, että miten me rakennetaan jotain niin kuin sellaisia yhteiskunnallisia liikkeitä, jotka muuttaa niin kuin voimasuhteita tai muuttaa kapitalismia tai niin kuin muuttaa jotenkin ilmastonmuutosta tai tällaisia juttuja, niin musta tuntuu, että niihin kysymyksiin ei. Mä en koskaan niin kuin päässyt niihin siellä niin kuin Twitterissä ja Facebookissa ja blogeissa, ja sitten sen takia mä tavallaan itse halusin tehdä jotain muuta, koska musta tuntuu, että kun niin kuin oma ajattelu alkoi alistua täysin sellaiselle niin kuin tykkäykseen ja jakojen logiikalle, niin sitten myös sellainen pitkäjänteinen ajattelu niin kuin kärsi siitä ja jäi tavallaan kokonaan pois, koska mietti aina, että mun pitäisi seuraavaksi varmaan nyt ottaa, kun nyt toi tää tyyppi sanoi jotain paskaa tuolla Hesarissa, niin mä callouttaan nyt Jari Tervon, niin kuin ikään kuin se muuttaisi yhtään mitään. Tai siis, ja sitten kun se, siinä on niin kuin se ongelma myös, että kun se tavallaan myös muuttaa, että meidän kaikkien tavat puhua ja ajatella ja määritellä yhteiskunnallisia ongelmia on muuttunut sen takia, että me, niin kuin, meillä on sellainen jonkinlainen perus, niin kuin, tai sellainen intersektionaalinen analyysi on sillain niin kuin sisäistetty aika hyvin, että se on myös muuttanut monia asioita, mutta sitten niin kuin tavallaan se, niin kuin, että millaisessa kusessa me ollaan niin kuin kapitalismin takia, niin musta tuntuu, että siihen niin kuin noilla välineillä ei onnistuttu tekemään yhtään mitään. Joo, musta tässä ei kyse vaan nettiaktivismista, vaan siitä, että kun mitä tahansa toistetaan tarpeeksi kauan, niin sitten se ritualisoituu ja kivettyy. Että jos itse mietin jotain muuta aktivismia, niin sehän oli ihan tosi siistiä alkaa osallistua johonkin kadun valtauksiin ehkä noin vuonna 2005, ja se tuntuu, että se on jotain tosi radikaalia, ja nyt me saadaan muutettua asioita, ja sitten kun niitä oli kestänyt sanotaan 7 vuotta, ja sitten huomasi, että joka kesä oli ne samat vähän niin kuin ritualistiset kadunvaltaukset, ja sitten siellä oli pari bändiä tai joku DJ, ja sitten niin kuin poliisi valvoi liikennettä, ja sitten kaikki tiesi, miten se menee, ja sitten se oli vähän jotenkin semmoinen, että mitä tämä eroaa jostakin blog-partystä, tai niin kuin, mitä tämä niin kuin muuttaa poliittisesti enää, että voi olla kivoja tapahtumia, mutta ei niissä niin kuin kauheasti ole mitään uutta luovaa, niin ehkä nettiaktivismi joidenkin muotojen kanssa kävi mulla samalla tavalla, että sitten kun riittävän monta vuotta on tehty sitä, että hyökätään yksittäisiä pahoja tyyppejä vastaan, niin sit niinku alkaa miettiä, että miten tästä saisi jotain kestävämpää liikettä rakennettua ja niinku mikä olisi se seuraava tapa, jolla saisi jotain uutta tehtyä. Tuohon Veikon mainitsemaan niinku kapitalismin
aiheuttamaan jamaan tai kapitalismin ongelmien huomioimiseen tai osoittamiseen, jotenkin ehkä se on yksi niistä asioista, joihin mulla liittyy vielä semmoista niin kuin joko katteetonta optimistia tai sympaattista naivismia liittyen siihen, että, niin kuin, että se kapitalismikriittinen keskustelu on ehkä onnistunut näyttämään vähän niitä ihmisryhmiä tai niin kuin luomaan sitä, että okei, tässä tiettyjen asioiden kanssa ei olla yksin, että ihmiset on löytänyt sitten niin kuin se kupla on varmasti ollut olemassa, jos sitä on keskusteltu ääneen, mutta sit oma kokemus on ollut se, että niinku internetistä alkanut löytyä sit etäpesäkkeitä, jossa ihmiset niinku bondaa toistensa kanssa, että tämä ei ole hirveän julkista keskustelua valtamediassa, että kapitalismia kritisoidaan tällä tavalla, ah, ihanaa, että on muita ihmisiä. Ja sitten jotenkin siinä tuntuu, että siinä on jonkinlainen toivon siemen, että sieltä niinku sitten tulevina vuosina pystytään tekemään jotain. Ja varmaan toi on niinku sitten, jos yritetään olla sympaattisia tai kannustavia niin kuin verrokkina tuohon Pontuksen esittämään, yli 30-vuotiaat miehet dissaavat nyt internettiä, kun nuoremmat veivät sen meiltä, niin siitä, ehkä just toi keskustelujen aiheiden, joka liittyy varmaan just tuohon intersektionaaliseen feminismiin ja moneen muuhun, että löydettiin, että tälle oikeasti on tietyllä tavalla kysyntää tai ääni, ja löydettiin sitten sen ympäriltä ihmisiä ja ryhmittymiä ja ajattelua. Joo, kyllä semmoista on. Siis niin kuin mitä tahansa ilmiötä, jos puhutaan jostain nettiaktivismista, niin se on niin, niin kuin giganttinen aihe, että ei, se, ei sitä voi niin kuin musta puolustaa tai dumaata jollain yhdellä analyysillä, tai että kyllä sieltä löytyy aika paljon ristiriitaista kamaa. Mutta musta tuntuu, että itse ainakin on nyt päässyt sen vaiheen yli, missä niin kuin kääntyi kriittiseksi joitain nettiaktivismin muotoja vastaan. Ja sitten mä oon myös aika kriittinen sellaisia tyyppejä kohtaan, jotka jotenkin on ryhtynyt tekemään uraa, erityisesti Jenkeissä, niin sillä, että ne niin kuin koko ajan puhuu jostain cancel-kulttuurista tai jotenkin niin kuin se Angela Nagel, joka kirjoitti sen Kill All Normies-pamfletin, jossa oli just tämä ajatus, että nykyvasemmisto on tämmöinen moraalistinen rajoja asettava ja niin kuin vähän niin kuin koominen tämmöinen joukko somepoliiseja. Niin se oli ihan hyvä kirja, mutta sitten tuntuu, että se on toistanut sitä analyysiä sitten jatkuvasti niin kuin sen jälkeen, että niin kuin ehkä voisi tästäkin päästä eteenpäin vähitellen. Niin, mä oon tästä ehkä silleen vähän eri mieltä, että kun mun mielestä, tai musta tuntuu, että aina kun niin kuin huomautan Pontukselle, että tämä sama juttu jatkuu, niin Pontus on aina, että pitäisi päästä eteenpäin, mutta mun mielestä niin kauan kuin tavallaan sellainen niin kuin tietty, tosi katkera, yksittäisiin ihmisiin kiinnittyvä sellainen niin kuin vihapoliisimeininki niin kuin jatkuu, niin ei sitten myöskään pääse tavallaan eteenpäin. Tai että jos, niin. Niinku, et jos on tavallaan sellainen tilanne, että tosi niinku suuri osa ihmisistä, jotka niinku on tavallaan niinku perinteisesti niinku systeemikriittisiä, kuitenkin käyttää niinku tosi suuren osa ajastaan siihen, että ne vahtii niinku jotain toista ihmisten niinku puheita tai tekemisiä, niin kyllä se ongelma musta on olemassa, vaikka sanoisikin, että pitää päästä eteenpäin. Joo, siis se ongelma varmasti on olemassa, mutta tarkoitin vaan, että siitä niin kuin voisi itse yrittää päästä sen niin kuin semmoisesta luuppaamisesta. Tai jos mä nyt, kun me ollaan tässä ohjelmassa, niin mietin sitä Ivan Puopola-keissiä, niin musta tuntuu, että se on semmoinen jotenkin turvallinen ja helppo luuppi kaikille tämän keskustelun osallistujille, joka ei sitten vie kauheasti eteenpäin mitään. Että mä en ole siis katsonut tai kuunnellut sitä, koska mua ei kiinnosta Ivan Puopola. Mutta niin kuin en olisi itse kutsunut sitä, mutta sikäli kun se oli ohjelmassa, niin sitten ihmisten on varmaan helppo arvostella sua, koska ne tietää, että sä kuuntelet itse kritiikkiä ja sitten reagoit siihen ja sitten sä niin kun prosessoit sitä ja saat lisää kritiikkiä ja jotenkin on semmoinen niin kun helppo kehä, jossa kaikki tietää, että toiseen osuu, kun niin kun tykittelee, mutta sitten muuttuuko mikään tai niin kun mitä siitä seuraa, niin musta se vaan tuntuu silleen jotenkin, että onko tämä niin kun jo nähty tai eikö tämä ala ole vähän ennalta arvottava semmoinen keskustelu tai niin kun kiehumisen kehä jossakin somessa ja sitten kuitenkin on kyse niin kun silleen, tai miettiä, että eikö se niin kuin Ivan Puopulle pitäisi koittaa pudottaa jostakin niin kuin maikkarilta tai niin kuin sieltä de-platformata. Tai niin, ehkä, joo, ehkä niin kuin noi aikaisemmin aiheet, niin kuin keskustelut aiheet kiinnostaa mua enemmän kuin se yksittäinen Ivan Puopulo-keissi, että tuossa niin kuin poljataanko paikallaan vai pitäisikö mennä eteenpäin keskustelussa. Musta tuntuu, että mä oon vähän niin kuin fyysisesti ja henkisesti teidän puolivälissä siinä mielessä, että niin kuin mä oon samaa mieltä Veikan kanssa siinä, että niin kauan kuin tiettyjä ilmiöitä ja asioita esiintyy ja ne tuntuu ongelmalliselta, niin jollakin tavalla niihin pitää yrittää nakertaa uusia kulmia, mutta sitten taas Pontuksen kulmaa mä samaistun sitä kautta, että mä pelkään välillä, että internetistä
välillä tuntuu tulevan vaan uusi mesta, jossa ihmiset kokee niin kuin velvollisuudekseen tai brändivelvollisuudekseen tai menestymisen avaimeksi sitoa ja hirttää itsensä johonkin yhteen asiaan ja tehdä itsestään, ilmiöidä itsensä sen yhden asian, vaikka sitten cancel-kulttuurin kritisoimisen ympärille. Ja sitten, että se on niin kuin jotenkin semmoinen, en mä tiedä, varmaan markkina- ja kilpailutalouden jäänne ja niin kuin niiden opettama asia, että ihmisten pitää brändätä itsensä joksikin tunnistettavaksi taistelijaksi tai hyvän olon lähettilääksi tai joksikin self-help, feel-good ihmiseksi, jolla on yksinkertainen, ymmärrettävä brändi. Ja sitten kun saa kirjoitettua sen kirjan ja se herättää aaltoa, niin sitten jäädään niin kuin jumiin, että kun nämä mun Twitter-seuraajat tai Insta-seuraajat tuli sen yhden asian perässä, mun pitää tehdä sitä. Ja sen mä pelkään monesti, että se on sen niin kuin alun perin kauniista ajatuksesta lähteneen laajemman, että, niin kuin, että oli se laajempi taistelu, josta löydettiin, että hei, mä haluan ensin puuttua tähän, sillä saatiin huomiota ja sitten jäädään sen vangiksi ja niin kuin jaapataan sitä. Niin meidän oma niin kuin ratkaisu tuohon ehkä on ollut se, että me ollaan lähdetty tai me ollaan niin kuin lopetettu tavallaan niiden tiettyjen niin kuin somejen käyttö ja myös niin kuin alettu tehdä jotain muuta. Että ehkä silleen, että mäkään en enää haluaisi kirjoittaa niin kuin mun nettiongelmista mitään niin kuin esseitä tai, tai en haluaisi jotenkin niin kuin edes tavallaan niin kuin osoittaa, että ketkä mun mielestä niin kuin toimii jotenkin hyvin tai huonosti, vaan enemmän niin kuin, nyt vaikka kun me tehtiin toi uusi kirja, niin meillä tavallaan yksi lähtökohta siinä oli niin kuin miettiä, että no mitä muuta politiikka voi olla kuin yksittäisten ihmisten niin kuin itse brändäämistä jollain somealustoilla ja tavallaan niin kuin, että eihän meillä ole siihenkään niin kuin mitään sellaisia vastauksia, mutta et kuitenkin puhutaan siinä sellaisesta jonkinlaisesta niin kuin kollektiivisuudesta siitä, että ihmisten ensisijaisesti niin kuin edustaa itseään yksilöinä tai brändää itseään, vaan yrittää tehdä jotain yhteistä ja myös niin kuin muodostaa jonkinlaista painostusvoimaa, eikä pelkästään tehdä niin kuin viestintää. Ja, tai mä tiedän, että sä oot, niin kuin silleen, sä oot hyvin keskusteluorientoitunut ihminen, ja sitten toi meidän kirja on tietyllä tavalla kirjoitettu niin kuin myös keskusteluun vastaan. Että se on niin kuin, että siinä tavallaan on yksi pointti, että yhteiskunnassa on aina konflikteja ja niitä ei välttämättä, tai niitä voi niin kuin yrittää ikään kuin setviä keskustelemalla, mutta myös niin kuin voimasuhteiden muuttaminen on niin kuin välttämätöntä silloin, jos puhutaan esimerkiksi vaikka varallisuudesta tai vaikutusvallasta tai tällaista jutuista, että jos laitat Matti Apusen keskustelun jonkun köyhän kanssa, niin ei se köyhä tule rikkaammaksi siitä keskustelusta. Mm. Niin se on just sitä, että mikään ei muutu, että performoidaan semmoinen keskustelu ja sitten ehkä keskustelujärjestäjällä on hyvää mieleen, että ihmiset kohtas, mutta sitten se ei muuta sitä taustaolosuudetta siinä, eli sitä rahaa. Se raha on se, mikä siinä pitäisi niin kuin muuttaa. Ei se niin kuin keskustelu tai empatia tai dialogi niin kuin sitä rahaa siinä tilanteessa tuo. Vaikka siis totta kai keskustelulla ja empatialla ja dialogilla voi saada ihmisiä ajattelemaan eri tavalla. Joo, ei se ole niin kuin joko jotka, tai asia. Niin, jotka seuraa sitä keskustelua. Niin. Joo, ehkä mulle tuohon keskusteluun liittyy niin kuin se silleen itsekäs narratiivi siinä, että kun on ollut aina niin häkeltynyt kaiken edessä, mitä ei ymmärrä, ja sitten pyrkii aina vaan ymmärtämään asioita paremmin, että mä haluan ymmärtää paremmin, mitä tässä tapahtuu, että miksi tämä vitun kusipää kokoomustyyppi ei näe sitä, että siitä on haittaa, että toiset rikastuu ja toiset köyhtyy, niin mä yritän niin kuin antaa itselleni jotain niin kuin vaan silleen helpottaa maailmantuskaa ymmärtämällä, mistä taustasta se kelaa se, niin. Kyllähän mekin yritetään ymmärtää ihmisten motiiveja, mutta se on ehkä se, ehkä yksi ero on siinä, että yritetäänkö me ymmärtää niitä kysymällä niiltä ihmisiltä, että miksi ajattelet tälleen, vai yritetäänkö, tai siis toki sitäkin kannattaa tehdä, ja kannattaa tehdä vaikka jotain niin kuin kenttätutkimusta Wall Streetillä, koska sitten ymmärtää, miten pankkirit ajattelee. Mutta tietysti se, että mitä ihmiset sanoo, ei välttämättä aina niin kuin paljasta tavallaan, että miksi se toimii jollain tietyllä tavalla. Että usein niin. Ihmisillä on tavallaan, niin kuin, että niillä on joku tarina siitä, miten ne on tullut ajattelemaan tietyllä tavalla, ja sitten niillä on joku tausta, joka voi määrittää sitä niiden toimintaa niin kuin paljon enemmän, tai ainakin yhtä paljon. Niin, ja sitten jos tätä miettii, miten Suomen persuistuminen on tapahtunut viimeisen 12 vuoden aikana, niin musta Halla-ahon mediaura on niin kuin hyvä esimerkki siinä, että muistan, että noin 2008-2009, kun Halla-ahosta alettiin tekemään enemmän henkilöjuttuja, niin liberaalien toimittajien perustelu oli aina se, että no me halutaan ymmärtää Halla-ahon ajattelua ja sen toimintaa, ja me halutaan myös haastaa sitä, ja me halutaan antaa lukijoille tietoa, jotta ne voi itse suhtautua siihen kriittisesti. Mutta sitten niin kuin haastattelu haastattelulta, niin ne toimittajat vaan hävisi, tai se, niin kuin, se niiden tota, intentio ei koskaan toteutunut, vaan Halla-aho voitti sillä vähitellen, koska sen niin kuin tavoitteena ei ollut
itse käydä mitään keskustelua. Halla-aho kävi sotaa, kun niin, kävi. Just tämä, niin sitten se vyörytti vähitellen ja niin kuin levitti niitä pointteja, ja sitä ei niin yhtään kiinnostanut se toimittajapuoli tai se liberaalipuoli siinä, ja toimittajat niin kuin edelleen meni siihen lankaan, että jos mä vaan kirjoitan semmoisen hyvän ja reilun henkilöjutun Halla-ahosta, niin sitten lukijat tajuaa, minkälainen hirviö se on, ja sitten sen kannatus tippuu, mutta sitten kävi päinvastoin. Mutta ehkä tuossa niin kuin toi oli hyvä huomio toi, että Halla-aho kävi sotaa siinä, missä toimittajat yrittivät keskustella, niin mä kyllä tunnistan itteni tuosta ansasta tosi hyvin, mutta sitten mulle taas henkilökohtaisesti se vaihtoehto siitä, että mä kävisin sotaa myös, tuntuu mahdottomalta henkilökohtaisesti. Eihän sun tietysti tarvikaan käydä sotaa, että ehkä tässä niin kuin on vaan just kyse siitä, että mitä me ajatellaan, että keskustelemalla voi saavuttaa, ja mitkä sen keskustelemisen niin kuin rajat on. Että me ajatellaan, että jotain asioita ei välttämättä voi saavuttaa pelkällä keskustelua, vaan pitää muuttaa niitä voimasuhteita ja valtasuhteita. Että mä luulen, että siinä on niin kuin semmoinen perustava ero. Mutta siis mua henkilökohtaisesti ei nyt hirveästi kans kiinnosta, että ketä sä haastatteet tällä, kunhan nyt meitä haastatellaan. Niin, se on tietysti. Lähdetään siitä, että kunhan meitä haastatellaan, niin sen jälkeen keskustelu helpottuu paljon. Oli tuosta yksilöbrändäytymisestä tai lukkiutumisesta tai roolin jumittamisesta puheen, niin musta on täälläkin mukava olla kahdestaan sillä tavalla, että ei ole yksin vastuussa asioista. Ja niin kun kyllä se, kun mä oon kirjoittanut kirjoja sekä omalla nimelläni että sitten toisten ihmisten kanssa, ja mä oon myös kirjoittanut 10 ihmisen kanssa kirjan ja 13 ihmisen kanssa kirjan, niin kyllä se on jotenkin paljon helpompaa ja vähemmän ahdistavaa kirjoittaa tai tehdä muiden kanssa, vaikka se niin kuin käytännön työskentely on usein vaikeampaa, kun pitää säätää kaikkia aikatauluja ja yhteistyötä. Mutta jotenkin se, että se vastuu ei ole yksin ja kaikkea ei niin kuin laiteta sun nimiin tai sun naamalla tai ei itse pidä edustaa kaikkea, niin se on musta vapauttavaa. Ja sitä mä kaipaan niin kuin muutenkin no nettiin myös, koska siis somessa ollaan just niillä omilla naamoilla helposti ja omalla kasvokuvalla. Että me tehdään Veikan kanssa podcastia kahdestaan ja sitten, että se on nimenomaan podcast-muoto, että siihen ei voi reagoida silleen nopeasti tai siitä ei voi ottaa palasia, tai voi, mutta kukaan ei nähdä sitä vaivaa. Paitsi Sanna Ukkola kerran, mutta ei. Ottiko se? Se otti jotain pätkiä meidän yhdestä podcastista ja laittoi niitä Twitteriin ja sitten täkäs voiman jotain päätoimittajaa siihen, että kattokaa, että teidän podcastissa sanotaan tällaista. Ja mikä se oli, mitä teidän podcastissa irrotettu? Se oli sellainen jakso, missä me puhuttiin niin kuin miesvihasta ja siitä, miten me niin kuin vihataan miehiä ja maskuliinisuutta. Mutta se on meidän kaikkien aikojen kuunnellut jakso tämän jutun ansiosta, taas niin kuin triggeröiminen toimii. Joo, mutta niin, että ehkä meidän niin kuin suunta on mennyt sit poispäin netistä tai netissä lähinnä, tuuttaillaan, siis jos netillä tarkoittaa somea, niin siellä lähinnä tuuttaillaan siitä, että mitä ollaan tehty sen ulkopuolella, eli podcastissa tai kirjoissa tai lehdissä, ja se on niin kuin jotenkin helpottanut omaa elämää, että on siirtynyt hitaampiin formaatteihin. Ja minusta tässä on myös mielenkiintoista niin kuin se, että meillä niin kuin edelleen, jos ajattelee, että mitä meidän niin kuin kirjassa vaikka käsitellään, niin siinä käsitellään niin kuin rasismin historiaa, siinä käsitellään ympäristötuhoa, siinä käsitellään kapitalismia, luokkasuhteita, ihmisten niin kuin itsenäisen toimeentulon patoamista ja tuhoamista, mielenterveysongelmia, että tavallaan niin kuin, ja niin kuin feminismiä, naisten asemaa ja kotityötä ja tällaisia juttuja. Että tavallaan ne meidän teemat on pysynyt ihan samoina niin kuin myös kuin silloin, kun me oltiin semmoisia hyvin äänekkäitä niin kuin nettityyppejä. Mutta sitten mielenkiintoisesti tavallaan, että kun on vaihtanut tätä alustaa, niin tai jotenkin, että vaikka on yrittänyt niin kuin puhua tietyllä tavalla niin kuin metodeista ja lähestymistavoista, niin sitten jotenkin niin kuin siinä kritiikissä, niin silti tavallaan niin kuin usein tuntuu, että niin kuin, että ihmiset ajattelisivat tavallaan, että mä en enää niin kuin jotenkin kannata niitä samoja asioita kuin aikaisemmin sen takia, että on niin kuin kiinnittänyt huomioon noihin metodeihin. Mutta itse asiassa musta tuntuu, että nyt me tehdään vaan hitaammilla ja jotenkin niin kuin pitkäjänteisemmällä prosessilla tosi niin kuin samantyyppisiä tai ajetaan niin kuin samantyyppistä maailmaa kuin aikaisemminkin. Jos mä peilaan noihin potuksen huomioihin, niin mulla varmaan toi hitaisiin medioihin liittyminen on niin kuin yksi itsesuojelukeino, jolla mä suojaan itseäni joltakin, mutta toinen on sitten se, joka kuulosti vähän, että jos
on ollut toi, että tekee monen kanssa, niin mulle se on ollut ehkä se, että mä teen niin kuin tietyllä tavalla samalla intensiteetillä monta eri asiaa. Että mä saatan haastatella muusikkoa tai skeittaria tai lumilautailijaa tai kiipeilijää tai niin kuin jotain avaruustutkijaa tai rasistia. Tai rasistia. Tai niin kuin, samalla kiinnostuksella ja innolla. Niin sitten se tietyllä tavalla, ehkä tämä liittyy myös vähän siihen henkilöbrändäysasiaan, että mua on jotenkin pelottanut se, että ajautuisi semmoiseen koloon, että menestyisi jossakin asiassa ja sitten olisi pakotettu tekemään sitä asiaa, koska se huomio tulisi sieltä, niin sitten on vaan yrittänyt ruoskia tai niin kuin silleen taistella sitä vastaan niin kuin pööpöilemällä tavalla. Ja sitten se on yleensä se kysymys, jos ihmiset kysyy, että sitten podcasti, mitä se käsittelee, ja sitten kun se vastaus on, että ei oikein mitään, niin se on niin kuin ihmisille yllättävää. Ja tämä ajatus siitä, että jos tekee podcastia, niin sille on joku selkeä tontti, missä sitä tehdään. Mutta toi niin kuin joo, mä lopetin itse Facebookin vuosi sitten. Mä menin kyllä nyt sinne huhtikuussa takaisin, mutta mä en ole oikein sen jälkeen käynyt, että se vuosi pois sieltä tappoi sen mulle, että se ei niinku kiinnosta mua. Ja sit mä käyn Twitterissä joka päivä noin 15 sekuntia muistaakseni, että miksi mä tulin tänne. Mutta tänään mä näin siellä tosi hämmentävän twiitin, joka pyörittänyt mun päätä. Se oli pappi, joka oli twiitannut, joku oli retviitannut sen, niin siksi mä näin sen. Siinä oli laittanut keskustelun lapsensa kanssa, jossa hänen lapsensa kysyy isä kysyi lapselta, että ketä äänestäisit, jos olisit niin kuin aikuinen, ja lapsi sanoi, että äänestäisin vihreitä, ja isä kysyi, että miksi, ja sitten se lapsi sanoi, koska pidän luonnosta, ja luonto on tärkeää, ja sitten se lapsi kysyi isältä, ketä sinä äänestät, ja isä vastaa, että kokoomusta, ja sitten lapsi kysyy, miksi, tajusin, että syyni ovat niin itsekkäät, etten kehannut sanoa niitä lapselleni ääneen. Ja sitten mä oon niin koko päivän miettinyt sitä, että onko tämä joku oikeasti vihreitä äänestävä pappismies, joka haluaa tehdä vihreiden puolesta vaalityötä ja kokoomusvastaista ainakin vaalityötä. Ainakin toi on jotenkin niin hirveä tarina, että se voisi hyvin olla joku vihreä. Niin, siis eikö noin kaikki tuolle lapseni sanoa jotain älykästä, eikö noin kaikki keksittyä tällaiset tarinat internetissä? Niin, mä muistan just joku Jussi Halla-ahon haastattelu, missä se sanoi, että sanotaan, että ei lapset niin kuin ole, että lapsille sukupuoli pitää syöttää, mutta tai että se pitää jotenkin niin kuin iskostaa lapsiin, mutta että kyllä minun lapseni, niin kuin, että kyllä tytöt voivat leikkiä autoilla ja pojat nukeilla, mutta pojat laittavat jotain niin kuin nuket taistelemaan tai jotain tällaista. Että se just käytti kans niin kuin lapsiaan niin kuin ikään kuin perustelemaan, että sukupuoli on itse asiassa jotain niin kuin ihmisessä sisäsyntystä, koska niin kuin hänen poikalapsensa on niin kuin jotenkin sotaisia tai jotain muuta paskaa. Ja sitten se on jotenkin, se on musta tosi hyvä ja niin kuin helppo keino, koska mäkin voisin tavallaan kertoa täällä vaikka niin kuin mun lapsista, jotka itse asiassa äänestää jo vasemmistoa. Voisin kertoa mun kissoista, jotka on kommunisteja täällä. Mutta se on jännä, että sillä on semmoinen niin anekdotaalinen todistusarvo, vaikka se on ihan paskaa. Tai sillä, että sä voit sanoa lapsesta mitä vaan, ja ne lapset ei voi koskaan tarkistaa sitä, tai ne voi tarkistaa se 20 vuoden päästä. Niin, mutta mä dikkasin myös siitä niin kuin tämän pappismiehen twiitistä siinä, että jos se oikeasti niin kuin reaaliaikaisesti pohti maailman kuvaansa ääneen siinä, että hetkinen, minun syyni äänestää kokoomusta nyt kello 11 aamulla, 9 aamulla käydyn keskustelun jälkeen tuntuvat niin itsekkäiltä, etten kehtaa sanoa niitä lapselleni ääneen. Siis mikä siinä on se, kyllä musta Michel Houellebecq on myös sanonut jotenkin, että hän, niin kuin, että hän äänestää niin kuin luokkaintressiinsä takia oikeistoa Ranskassa tai jotain tällaista. On se, kyllä mä niin kuin sellaisia porvareita sille enemmän arvosta, jotka niin on itsekkäitä sille tietoisesti. Joo, eikä yritä piiloutua jonkun yleisen edun tai neutraalin järjen käytön taakse. Ehdottomasti mieluummin itsekkäästi ja avoimesti, että mä oon puolueellinen ja edustan omaa kantaani ja etuani. Internetkeskustelu ja politiikkaan liittyen mulla on niin kuin vaivannut 1,5 viikkoa yksi asia, josta mä halusin jutella jonkun kanssa. Nyt kun te olette sinne, mä juttelen teidän kanssa. Sanna Marin oli trendilehdessä ja sitten hänet oli stylattu kauniiksi ja viehättäväksi ja sitten siltä näkyi rintalasta. Ja sitten sen jälkeen mä oon nähnyt 150 pöyristynyttä itseni kuplasta tulevalta ihmiseltä pöyristynyttä twiittiä tai ilmoitusta siitä, että miten sairaita konservatiivimiehet on, kun ne kritisoi Sanna Marinia. Ja mä oon nähnyt 0 konservatiivimiesten Sanna Marinia kritisoivaa twiittiä. Mä en väitä, etteikö jossakin ole olemassa sellainen, mutta tämä koko keskustelu on ollut mulle niin kuin vaan täydellinen esimerkki siitä, että mihin meidän poliittinen keskustelu on mennyt, että me digataan niin paljon viholliskuvista, että mä oon nähnyt paljon vähemmän internetsisältöä, jossa fiilistellään Sanna Marinia tai niitä kuvia tai sitä, että meillä voi olla nuori pääministeri, joka voi näyttää kauniilta mediassa ja naisten voimaantuminen ja kaikki muu. Mä oon nähnyt huomattavasti vähemmän siitä riemuitsevaa sisältöä kuin siitä riemuitsevaa, että jossain on konservatiivisia kusipäämiehiä. Mä oon ihan varma, että kaikki niistä, jotka on hyökännyt niitä konservatiivisia kusipäämiehiä vastaan, ei ole nähnyt yhtään konservatiivisen kusipäämiehen Marinia kritisoivaa sisältöä. Niin se on musta hämmentävä keissi jotenkin muutenkin, niin kuin, että
että oli joku kuva, mihin oli stylattu, niin kuin, että oli laittu joku koru ihmiselle. Hmm. Sitten siitä tulee aika niin jotenkin keskustelua, että se mainostaa ja sitten käy ilmi, että se ei niin kuin ole kuitenkaan valinnut itse sitä korua. Hmm. Sitten seuraavaksi jotenkin niin kuin on keskustelu siitä, että sillä ei ole rintsikoita siinä kuvassa ja sitten on vähän silleen, niin kuin, joo, okei. Okay. Ja sitten seuraavaksi alkaa tulla niin kuin eri someihin sellaisia niin kuin kuvia niin kuin muista naisista, joilla ei myöskään rintsikoita. Ja sitten on vähän silleen, niin kuin, että mulla tulee aina sellainen jotenkin... Tai siis okei, okay, tämä ei koske niinku mua suoraan tämä asia, mutta mä aina mietityttää niinku tommoset, että kun musta tuntuu, että usein tommosissa niinku haasteissa, että hei tytöt, näytetään kaikki yhdessä, että mekin voidaan olla seksikkäitä, että siinä niinku se voimaantumisen niinku malli on jotenkin sellainen, että se samalla tavalla jotenkin tuntuu liittyvän semmoiseen tosi ulkonäkökeskeiseen niinku huomiotalouteen, niin sitten siinä on niinku monta ihmeellistä kierrosta siinä jutussa. Mä näin kyllä niiden konservatiivisten kusipäämiesten kannanottoja. Yksi oli joku sijoituskonsultti Aku Pyysing, joka on jonnekin sijoitus... Onko se entinen pokeriammattilainen? Siitä mä en tiedä, mutta okay, joku Pyysing kuulostaa ollut siltä, että voisi olla. Niin se kirjoitti sellaisen tosi niin kuin seksistisen ulkonäköön menevän ja niin kuin muutenkin silleen tytöttelevän kolumnin, joka liittyy myös Sanna Marinin niin kuin osinko-kommentteihin, kun se kommentoi, että yhtiöt potkii ihmisiä ulos, että ne voisi maksaa parempia osinkoja. Ja sitä kävi niin kuin sen kimppuun, mutta myös niin kuin Sanna Marinin ulkonäön jotain trendikuvan kimppuun. Ja sitten Juhana Vartiainen jakoi tämän tekstin innoissaan silleen, että nyt on niin kuin tosi hyvää kamaa. Ja sitten se sai ihmiset kimppunsa ja sitten se pyysi anteeksi ja perutti tämän jaon. Mutta että tämä ei ollutkaan hyvää kamaa. Niin, mutta ja hyvää siis varmaan, että perutti. Mutta siis, kyllä mä luulen, että niin kuin tällaisissa keisseissä niin aika paljon on niin sukupuolesta algoritmeista kiinni, että mitä nyt sattuu näkemään reaktioita sitten. Niin ja kyllähän silleen, niin kuin, just netti on ihan täynnä niitä niin kuin, ihmisiä, joille keskeinen tavallaan argumenttistrategia Suomen hallitusta vastaan on se, että ne on tyhmiä tyttöjä, jotka ei tiedä, mitä ne tekee, ja ihmisillä on niitä, kun on se yksi kuvamuokkaus, missä on ne hallituksen niin kuin puheenjohtajat niin kuin lapsina, joo, niin joillain on sitä niin kuin Twitter-biossa just sellaisena niin kuin taustakuvana, että se on ihan keskeinen symboli siitä, että Suomea johtaa nyt väärät ihmiset, niin kuin sit viime kerralla oli ne niin kuin kaljut kusipää mulkuttaa tai niin kuin tälleen, mutta se oli ihan ok, mutta tämä on nyt väärin. Mutta kun mä näin sen kuvan, sen photoshopatun kuvan, niin ennen kuin mä luin sen mitään saatetekstiä tai muuta, niin mulle tuli itsellä sitten voimaantunut fiilis. Et mä olin niin kuin fiiliksissä siitä, että heistä kasvoi näitä, niin kuin, että se oli mulle positiivinen kuva. Joo, samoin ehdottomasti se oli jotenkin. Se oli tosi monimutkainen se viesti, että, niin kuin, että hetkinen, että niin kuin kannastetaanko tässä hallitusta vai nauretaanko sille, että se riippuu ihan siitä, että kuka ja missä yhteydessä jakaa. Mutta sitten mun suosikki siinä Sanna Märin keskustelussa oli suosikki internetsetäni, eli Timo Haapalan, joka oli semmoinen setämäinen närkästys, että jahas, ai, onko nyt sitten niin, että Juha Sipilä ei saa esiintyä Terrafame-pipossa missään, mutta että Sanna Marin saa esiintyä Kalevalakorvossa ja se on ihan ok. Ja sitten niin taas oli semmoinen olo, että Timo, voidaanko jutella, että eikö näissä ole mitään eroa, että toi toinen on kaivosfirma ja tämä on korufirma ja se ei niin kuin bla bla bla, että Juha Sipilä tuskin kukaan stylas. Mutta toi... Niin kuin se, mä en muista jotain, kun mä näihin, ennen kuin mä tiesin, että olette tulossa, niin mä pengoin jotain asioita, ja sitten sana pelko tuli jostain mieleen, ja sitten niin kuin mulle tuli, että mitä mä itse pelkään maailmassa, koska varmaan niin kuin johonkin maailman parantamistaisteluun liittyy pelko joihinkin asioihin liittyen, niin sitten mä mietin, että mitä mä itse pelkään, ja mitä kohtaa mä vastaan mä yritän taistella, tai mikä pelottaa jotenkin nykymaailman tilanteessa, niin varmaan semmoinen niin kuin toivottomuus pelottaa eniten, mikä näkyy just siinä Sanna Marin keskustelussa siinä tasolla, että keskityttiin vaan siihen niin kuin tietyllä tavalla väärässä olevien ihmisten bäsäämiseen, että meidän poliittinen voima tulee siitä, että me osoitetaan kuinka paljon enemmän väärässä jotkut muut on. Ja siinä keskustelussa jotenkin tuntuu, että joo, siinä voidaan voittaa se, että saadaan osoitettua kuinka väärässä ne kusipäämulkut on, mutta että mikä on sen niin kuin silleen endgame, että mitä sillä loppujen lopuksi aiheutetaan hyvää maailmaan, tai mikä on se seuraava steppi siinä sen jälkeen. Mun tekee mieli tarttua noihin käsitteisiin, siis maailman parantaminen, maailman tuska, ja siitä sä oot puhunut, mutta jotenkin mä riitän, että maailman parantaminen, maailman tuska ja toivo on kaikki sellaisia käsitteitä, että ne on kauhean isoja ja abstrakteja, ja helposti jotenkin musta tuntuu, että varsinkin poliittiset keskustelut niin ajautuu ihan jonnekin hunningolle, jos puhutaan niin isoilla käsitteillä.
koska niin kuin niillä voi puhua mistä tahansa, tai ne jotenkin menee vähän sellaiseksi mahtipontiseksi, humanistiseksi paisutteluksi, musta semmoinen jotenkin, että kaikkien puolesta ja ei ketään vastaan, ja jotenkin menee helposti semmoiseksi voivotteluksi, ja sitten niin kuin itse näkisin, että politiikkaa olisi kiinnostavampaa lähestyä jotenkin alhaalta käsiin, ja jotenkin vähän konkreettisemmin niiden valtasuhteiden kautta enemmän kuin silleen, että eka otetaan se niin kuin maailman parantaminen tai joku toivo, tämmöinen valtava abstrakti käsite, ja sitten lähdetään soveltaan sitä. Niin kuin mä itse näen, että se maailman parantaminen on joku semmoinen, niin kuin, se on enemmän tunne kuin asia. Että se kumpuaa ihmiseltä silleen, että ihminen kokee jotain ahdistusta tai tuskaa siitä, että maailma on tietynlainen, ja sitten se lähtee tekemään jotain asioita tai puuttumaan joihinkin asioihin osallistuakseen omalta osaltaan siihen, että se olisi joku päivä parempi. Niin, mutta eikö se ole aina, että se koetaan jostakin niin kuin omasta asemasta käsiä ja ei koeta maailmaa, vaan koetaan joku asia maailmassa, niin sitten mua vaan kiinnostaa tämä hyppy, minkä jotkut ihmiset tekee. Että ensin on niin kuin se, että minä omana ruumiinani maailmassa tässä luokassa ja sukupuolessa ja varallisuudessa ja niin edelleen kohtaan jonkun asian, koen jonkun tunteen, niin mikä on tämä hyppäys tästä kokemuksesta siihen, että puhutaan yhtäkkiä maailmasta ja toivosta ja jotenkin tosi isoista käsitteistä. Tämä mua kiinnostaa niin kuin monella eri ajattelualueella. Mutta jos mennään tuohon nyt vaikka, että on tämä Sanna Marin keissi nyt, niin siinä niinku teki se, tai että se toivottomuuden tunne varmaan niinku liittyy siihen, että jotenkin on joku juttu, mitä niinku sä vaikka, tai minä vaikka pidän, että ei ole niinku kauheasti sanottavaa suuntaan tai toiseen, ja sitten se saa sellainen, niinku, että se saa niinku hirveät kierrokset jotenkin sellainen, että ihmisillä on hirveästi jotenkin keskinäistä jotenkin kyräilyä jotenkin siitä, mikä sitten kuitenkin ehkä liittyy mun mielestä niinku liittyy siihen, että joillekin niin kuin vallassa oleva nuori nainen on lähtökohtaisesti loukkaus, ja sitten toisille se on niin kuin merkki siitä, että maailma menee niin kuin oikeaan suuntaan. Että se on tavallaan niin kuin feministinen kamppailu, mutta ehkä niin kuin itselle tavallaan mun niin kuin aina vastaus on se, että jos tulee toivoton olla Twitterissä, niin mene pois sieltä. Ton voi musta viedä sitten niin kuin sellaiselle vähän niin kuin suuremmalle tasolle, että pitäisikö meidän tehdä niin kuin sille Twitterille jotakin tavallaan, koska se mun mielestä, tai niin kuin, että tietyllä tavalla se, että politiikka tuntuu niin mähmäseltä ja sellaiselta niin kuin typerältä jatkuvien pienten kiistojen sarjalta, niin se musta liittyy siihen, että politiikka hahmottuu niin paljon ihmisille joidenkin niin kuin älyttömien somealustojen kautta. Hmm. Ja sitten tässä mielessä niin kuin, mua kiinnostaa esimerkiksi Extinction Rebellion sen takia, että ne, niin kun, ne ei ole pelkästään siellä niin kun somessa käymässä yksittäisiä pieniä riitoja, vaan ne tekee jotain muuta. Ja ne tekee niin kun, kollektiivisesti jotain sellaista, mikä niin kun, pyrkii tavallaan tuomaan jonkun ilmastokriisin näkyviin, mutta ne ei niin kun, tee sitä sillä, että ne valittaa Timo Haapalalle, että miksi sä puhuu ilmastokriisistä sun Twitter-tilillä enemmän, vaan ne menee niin kun, blokkaamaan jonkun kadun, jossa niin kun, ja siinä liikkeessäkin on niin kuin musta selkeät omat ongelmansa liittyen just niiden tavoitteisiin, koska ne on hyvin niin kuin sillain, keskittyy vaan niin kuin hallituksiin eikä vaikka niin kuin taloudellisiin valtasuhteisiin, mutta kuitenkin siinä on musta jotain sellaista, mikä niin kuin kiinnostavalla tavalla myös vähän rikkoo sitä logiikkaa, että kaikki aktivismi on jotain somepaskaa. Mm. Joo, Elokapina musta, joo, se on hyvä esimerkki siitä, että se ei ole reaktiivista toimintaa silleen, että tartuttaisiin jotenkin kriittisesti johonkin yksittäiseen vastustajaan, vaan niin kuin tehdään jotain omaa, yritetään rakentaa jotain omaa voimaa ja mennään tukkimaan niitä katuja tai estämään joidenkin luksusristeilijöiden lähtöä. Ja sitten kun se synnyttää reaktioita, niin kuin nyt ollaan jo käännetty se tilanne sille, että se aloite on niillä ja sitten reaktiot kohdistuu niihin. Ja sitten kun niitä reaktioita tulee, niin ne on minusta aika taitavia ollut myös siinä someviestinnässä, että ei nyt puhuta jostakin poliisin metodeista, vaan puhutaan tästä niin kuin ilmastokriisistä ja niin kuin elämän massamittaisesta tuhoutumisesta. Ja toi on mun mielestä yleinen ongelma maailmassa tällä hetkellä, tai itse koen, tai näen sitä paljon, että meidän toiminta on niin usein reaktiivista, ei proaktiivista, ja sitten Elokapinassa näkyy just se niin kuin proaktiivinen toiminta. Niin, niillä on aika paljon sitä strategista pohdintaa, niin. Sehän on tietyllä tavalla siihen liittyy myös ongelmiin, että siinä on niin kuin sellainen tietty tavallaan keskusjohtoisuus ja sapluuna, että joku ukkeli Englannissa on niin kuin kirjoitellut jotain artikkeleita ja lähettää kalvosetteja niin kuin ihmisille Suomeen. Mutta sitä täytyy ihailla sitä niin kuin tiettyä järjestäytymistä, mikä siinä on, että niin kuin
kaikki viestintästrategiat on mietitty etukäteen, on tehty niin kuin kaikilla selvä käsitys siitä, että nyt mennään niin kuin tänne, sitten blokataan tämä katu, ja sit sen jälkeen siirrytään tälle, sovitaan, kerrotaan poliiseille, että me blokataan tämä pikkukatu, mutta oikea tavoite on blokata tämä iso katu. Et siinä on sellainen tietty... Niin kuin... Oliko tuossa Kaisaniemessä se? Joo, siis silleen, että ne sanoivat, että ne blokkaa Unionin kadun, ja sitten on jotenkin ilmoitettu poliisille, mutta sitten ne blokkaakin Kaisaniemen kadun. Wow. Ja se on sellainen niin kuin pieni... Et yleensä noin, tai mä oon itse joskus osallistunut myös tommoseen niin kuin tottelemattomuusaktioon, niin siinä on aina sellainen niin kuin pieni tanssi myös poliisin kanssa, että mitä ilmoitetaan ja mitä tehdään, ja sitten se on sellaista pientä köydenvetoa ja neuvottelua, että miten se poliisi reagoi siihen. Toi on kiinnostava yksityiskohta, koska mä huomasin silloin niin kuin oman prosessin, ja se asian käsittely, kun se kuva tuli siitä, että se poliisi kaasutti sitä maassa istuvaskin, niin sit mä olin silleen, että hei, että se on nyt Kaisaniemen kadulla, että eikö niitä pitänyt olla siinä Unionin kadulla, että miksi te menitte sinne, että niin kuin, että tämä on sun, voi pannahinen, että nyt niin kuin, että te pelasitte omaan pussiin, että nyt niin kuin, rikoitte itse, voi hemmetti, ja sitten niin kuin, sit pikkuhiljaa alkoi avautua, että come on, että nyt on lauantai, että eiköhän pussi voi kiertää jostain, tai niin kuin, että voitaisiin tehdä jotain muuta, että mikäs vitun kaasutus tässä vaiheessa, mutta toi mitä sanoit tuosta, että politiikka on muutakin kuin internetkeskustelua, niin se on jännä, että miten pitkällä se narratiivi siitä on, että politiikka ei välttämättä aina ole mitään muuta kuin internetkeskustelua, niin se, että esimerkiksi Mikko Kärnä ollessaan siinä samassa sohvalla myönsi, että hänen tehtävänsä keskustapuolueessa on osittain olla internetrolli, koska muillakin puolueilla on sellainen, ja hän tulee sanoneeksi siellä asioita ja tavoilla, joihin hän ei itse aina usko. Ja sitten se, että se pystyy sanomaan sen niin häpeilemättä ja suoralla seinällä ja avoimesti, että tämä on se juttu, missä me mennään, ja kaikki on samaa mieltä, että niin on. Niin se on tosi crazy, että se ei ole enää se Mikko Kärnä tai se ei ole niin kuin enää vaan se, että meillä on internetissä jotain internetrolleja, vaan että meidän politiikka on mennyt siihen, että se käydään osittain Twitterissä, siellä taistellaan niistä äänestäjistä. Tavallaanhan tuossa voi nähdä ihan suora jatkuma sille, että jos ajattelee, että joku ihminen on vaikka öljy-yhtiön lobbari, niin se ihminen ei välttämättä niin kuin privaatisti ajattele, että hirveän hyvä asia, että öljy-yhtiöiden valta maailmassa kasvaa ja ne pystyy määrittelemään kansallista politiikkaa, mutta se pystyy jollain tavalla niin kuin ajattelemaan, että no mutta tämä on mun työ ja niin kuin mä kuitenkin itse sitten investoin tähän vihreään rahastoon vähän, niin sitten mä voin tehdä tätä työtä. Sinänsä niin kuin ihmisten kyky niin kuin erottaa niiden julkinen toiminta niiden niin kuin privaattiminästä on aika keskeinen juttu niin kuin mun mielestä meidänkin yhteiskunnassa. Tosi monet ihmiset niin kuin tekee aika hirveitä asioita työkseen, mutta sitten ne niin kuin ajattelee silleen, että ne pystyy jotenkin selittämään se itselleen, että tämä on tärkeää tai oleellista. Mutta niin. Mun mielestä tuossa ei tarvitse mennä edes niin pahalle kuin pahoja firmojen lobbareihin. Voidaan puhua ihan vaan, niin kuin, no mä voin puhua vaikka itsestäni mainostoimistossa töissä olleena vuonna 2018, niin mä olin näin lähellä se, että mä en ollut asuntolainainen perheen isä, että mun elämäntilanne oli joku muu ja mä uskon, tai niin kuin, että mä ahdistukseni kautta otin niin sen riski, että fuck, mulle ei välttämättä ole seuraavana kuukausina rahaa maksaa laskuja, jotka mulle tulee, mutta nyt mä otan lobare, kun mua ahdistaa niin paljon, niin mä oon nähnyt sen niin läheltä, että mä en voi moraalisesti argumentoida niille mun frendeille, jotka on PR-toimistossa ja tekee maanantaina Lindexin lehdistötiedotteetta ja tiistaina viini-illallisella kauhistelee sitä, että missä maailmankunnossa maailma on. Niin tää on tosi tosi niin kuin, sillä jotenkin voimakas ja ahdistava diktomia, että mihin siinä ollaan ajauduttu. Niin, mutta ehkä toi öljy-yhtiön työntekijä tai pomo esimerkki on myös esimerkki siitä, että mitkä rajoitteet on sellaisella toiminnalla, varsinkin poliittisella toiminnalla, jossa yritetään tutustua niin kuin yksilöön ja keskustella sen kanssa, koska muistan, että itse kun olin vielä opiskelija ja sitten Jyrki Kataisen johtama hallitus teki huononnuksia opintotukea ja muutenkin niin kuin kiristettiin opiskelijoiden kontrolleja ja sitten oli jotain muitakin leikkauksia. Talouskuri oli silloin rantautunut Suomeen, se oli talouskriisin jälkeen. Olisiko se ollut 2012, kun mä menin haastattelemaan Jyrki Kataista ja sitten niin kuin kaikki vallanpitäjät yleensä, niin sit se osoittautui ihan hirveän mukavaksi tyypiksi. Ollaan kiva rusketus ja mukava violetti kravatti ja sitten niin kuin tuli sellainen olo, että jos tutustuisi Jyrki Kataiseen, niin kyllä niin kuin sellaiset kritiikit karisis siitä, että jos mä niin kuin jotenkin yrittäisin tehdä politiikkaa juttelemalla Jyrki Kataisen kanssa kivasti, niin ei sitä niin kuin, sehän niin kuin peittoisi, mutta se niin kuin saisi mulle sellaisen olo, että se on kauhean kiva tyyppi. Että niin kuin, usein musta se, että pystyy suhtautumaan jotenkin kriittisesti valtaan tai vallankäyttöön tai vastustaa sitä, niin se vaatii myös jotain etäisyyttä, tai se etäisyys ainakin helpottaa sitä. Ja sit semmoinen niin kuin, lobbarit on tietysti asia erikseen, koska niiden työnä on niin kuin nimenomaan tutustua ja käyttää sitä valtaa henkilökohtaisella tasolla. Mutta mä näen, niin kuin, että ainakin mulle se on sinänsä aika vaara juttu ja mä niin kuin ajattelen, että
itse teen ainakin politiikkaa nimenomaan etäisyyden päästä, että se, että pystyy jotenkin analysoimaan asioita, niin se edellyttää sen tietyn etäisyyden, koska ei niin kuin valtasuhteet lopulta musta, siis niin kuin laajemmat valtasuhteet, ei ne ole niin kuin henkilökohtaisia, tai että Jyrki Kataisen tilalla olisi silloin voinut olla melkein kuka tahansa toinen kokoomuspolitiikka, se olisi voinut tehdä ehkä vähän erilaista politiikkaa, mutta ne suuret linjat olisi luultavasti ollut suurin piirtein samanlaisia. Ne on niin kuin se, mihin pitäisi puuttua, eikä se niin kuin yksi tyyppi ja sen ymmärtäminen välttämättä. Ja toi on ehkä myös monesti se asia, joka mua ahistaa poliittisessa keskustelussa tai yleensä yhteiskuntakriittisessä keskustelussa maailmassa, että se menee siihen henkilöön, ja kun se yleensä on vain henkilö, joka sattuu olemaan positiossa, johon se niin kuin haaste tai ongelma liittyy, että se positio sisältää sen, ja niin kuin tuohon etäisyysasiaan, niin yksi kritiikeistä, mitä liittyi siihen Iivan Puopolo-jaksoon, oli se, että mulle sanottiin, että mun olisi pitänyt huutaa sille Puopololle ja puhua sen päälle ja niin kuin tietyllä tavalla lähestyä aggression kautta siinä keskustelussa, että mun koko tietyllä tavalla läsnäolo ja presence olisi kertonut sille, että hän on väärässä ja väärin niin kuin alusta lähtien. Ja sitten, niin ehkä nämä on niitä temperamenttiasioita, että jos tämän kritiikin esittäjä olisi oikeassa ja tietyllä tavalla hänen näkemyksensä maailmasta siitä, miten maailmasta tehdään parempi paikka tai mikä ikinä se pyrkimys onkaan, olisikin oikea, että kaikkien ihmisten kanssa ei keskustella ja minun näkemykseni siitä, että en usko maailman parantamiseen, jos se ihmisten kanssa keskustella olisi väärä, niin sitten tietyllä tavalla mun pitäisi jotenkin temperamenttini kautta todeta vaan, että että maailman keskusteluun osallistuminen tai maailman parantaminen ei ole minulle sopiva homma, koska mä en pystyisi siihen. Mut sitten tässä on musta vielä yksi sellainen tosi oleellinen niin kuin kiepaus, mikä niin kuin aina musta liittyy siihen, että jos sä teet haastatteluohjelmaa tai jotain julkista työtä niin kuin, ja siinä yrität saada keskusteluyhteyden jonkun ihmisen kanssa. Et musta siinä on aina niinku sellainen iso riski, että silloin kun se ihminen on, että silloin kun kamerat pistetään päälle, niin se ihminen ei silloin niinku kohtaa sua niinku ihmisenä, vaan se edustaa niinku tiettyä taustatahoa. Siis tää koskee erityisesti niinku ihmisiä, joilla on joku siis tosi selkeä taustaorganisaatio. Et Iivan Puopolon tapauksessa se on ehkä enemmän silleen, että sillä on semmoinen niinku tietty semmoinen tavallaan niin kuin antifeministinen niin kuin nettikulttuuri, niin, mitä se edustaa. Mutta niin kuin joka tapauksessa musta siinä on isoja ongelmia yrittää saada jonkinlainen niin kuin vilpitön yhteys ihmisen välille, jos sulla on niin kuin nauhoitus päällä. Et sitä mun mielestä, niin kuin, tai se on varmaan sellainen yksi asia, mitä niin kuin, minkä takia mä en niin paljon usko siihen, että ihmisten kanssa kannattaa niin kuin jutella, jos sä teet sen niin kuin tämmöisessä formaatissa, missä niin kuin se ihminen tietää, että se tulee kuunneltavaksi, se edustaa, se saa silloin niin kuin platformi kertoa omista asioista. Paitsi jos sä saat sen sanomaan jotain niin hävytöntä, että se tuhoaa sen uran, niin sitten. Mutta mitä sä ajattelet itse niin kuin tosta, ajattelet sä, että se muuttaa tilannetta jotenkin, että se on niin kuin kamerat pistetään päälle? No tietenkinhän mun naivi ajatus on, että mä pyrin tekemään kaiken niin, että minun tilanne on niin turvallinen ja lähestyvä, että ne ihmiset uskaltavat tulla kaikista rakenteista ulkopuolelle. Mun haave on päästä haastattelemaan poliitikkoja niin, että ne tuntuisi ainakin tässä, että ne ei edusta pelkästään puoluettaan tai sitä positiota. Mutta joo, totta kai mä tiedostan sen. Mä itse ajattelen sitä, että kun mulla on se henkilökohtainen naivi ajatus siitä, että mä haluan ymmärtää kusipäitä paremmin, jotta mä pystyn lainausmerkeissä taistelemaan niitä vastaan paremmin. Ja sitten jos se on se mun pyrkimys siinä, niin sitten mä ajattelen, että jos mä saan nauhoitettua sen keskustelun, niin sitten voi olla jollekin muulle hyötyä siinä samassa projektissa. Ja sitten sen jälkeen tulee toi sun äsken mainitsema, niin, mutta jos mä nauhoitan sen, niin se ihminen ei ole siinä niin kuin se keskustelisi muuten, ja se tietää sen nauhoituksen läsnäolo, niin se tuo strategiansa siihen. Niin sitten siitä ehkä se mun seuraava steppi on se, että okei, mä tiedostan sen, mä en halua syyllistyä samaan, mihin mun mielestä pääosa muusta mediasta syyllistyy, eli katsojiensa aliarviointiin. Mä oletan, että mun katsojat pystyy tekemään sen saman langan myös ja tiedostamaan, että se Puopolo tiedostaa olevansa kameran edessä ja sovittaa puheensa siihen. Ja sitten yksi mun lähellä olleista ihmisistä, niin kun, että se Puopolo-kritiikki vähän niin kuin kärjistään jakaantui kahteen, että oli niin kuin lähes silleen henkilöön tai niin kuin minun henkilönä menevään semmoista niin kuin passiivis-aggressiivista vihaa tai vittuilevaa kritiikkiä, ja sitten oli sellaista rakas ystävä, niin mä en ole ihan varma, olisiko tuota kannattanut tehdä tyyppistä kritiikkiä, jos oli semmoinen, niin kuin, että se keskusteluyhteys säilyi vielä siinä kritiikissäkin, niin sitten sellaisessa keskustelussa mä nyt olen päässyt vähän eteenpäin, niin kuin löytänyt uusia tasoja, niin sitten mun frendi, joka oli alun perin hyvinkin kärkäs ja niin kuin
mun mielestä yksi parhaista kriitikoista mulle siinä asiassa, niin sitten se vaan sanoi, että joo, kyllä mun nyt itse täytyy myöntää, että mä ymmärrän Puopolon maailmaa ja sitä kokonaisuutta paremmin, että mä olin itse rakentanut Puopoloon liittyen omia olkiukkoja, niin miksi se ajattelee niin ja näin, mutta nyt mä ymmärrän, että se oikeasti ajattelee tälleen, tälleen ja tälleen. Ja silloin, okei, kyseessä on fiksu kuulija, jossakin voi olla se ei niin fiksu kuulija, joka saa siitä kokonaisuudesta sen itsekritiikki tai mediakritiikki ei riitä, ja siitä voi olla oikeasti haittaa siitä jaksosta. Mutta että niin kuin, joo, kyllä mä oon saanut niitä palautteita siitä, jotka on niin kuin itselle auttanut sitä, että joo, että mä voin olla vitusti parempi tuollaisten haastattelujen tekemisissä, ja jos mä ikinä otan jotain Puopolon kallassa, niin mä voin tehdä duunini 100 kertaa paremmin ja olla kriittisempi ja toimia paremmin siinä, mutta joo, kyllä mä edelleen uskon niihin syihin, miksi mä tein sen, ja mä oon oikealla polulla sen kanssa. Mun mielestä yksi oleellinen kysymys tässä tietysti on myös niin kuin jotenkin sellainen skaala-mittakaava kysymys, koska niin kuin, tavallaan niin kuin mä ymmärrän tosi hyvin niin kuin ne pointit tavallaan sellaisessa niin kuin deep-platformingissa, mutta sitten samaan aikaan niin kuin musta tuntuu, että monet ihmiset käyttää niin kuin todella paljon aikaa siihen, siis todella paljon aikaa ja energiaa siihen, että ne tarkastelee jotain niin kuin yksittäistä siirtoa silleen mediakentällä. Mm. Esimerkiksi, että tämä tyyppi oli nyt tässä paikassa ja sitten niin kuin, sit tavallaan kritisoidaan sitä. Mutta sitten niin kuin, jos ajattelee silleen, että no mitä jos vaikka ajattelee, että sen sijaan, että niin kuin taistelee vaikka niin kuin sun kaltaisia liberaaleja vastaan, niin mitä jos tekisi jonkun niin kuin oman median ja niin kuin rakentaisi jonkun se oman niin kuin mediaprojektin, niin sitten voisi silleen saada niin kuin ehkä... Käytit sä muuten liberaali haukkumasanan? Se on meidän analyyttinen sana. Mulle käytettiin sitä haukkumasanaa, ja mä oon niin sivistymätön tiettyjen sanojen kanssa, että mä oon häkentynyt, että mitä se taas... Se varmasti riippuu siitä, että kuka sitä käyttää. Mä käytin sitä nyt siinä merkityksessä, että sä oot ihminen, joka uskoo, että yhteiskunta, niin kuin, yhteiskunnasta asiat edistyy silleen, että ihmiset laitetaan keskustelemaan keskenään ja dialogilla niin kuin parannetaan ymmärrystä. Että se silleen, että tavallaan niin kuin kuvauksena niin, tässä tapauksessa. Niin sitten en nyt... Ja siis tämän pointti ei nyt ole se, että ei pitäisi kritisoida niin kuin yksittäisiä mediaesiintymisiä, mutta silleen, että musta vaan niin kuin siinä on sehän tietty epäsuhta, että miten vähän niin kuin pystytään tavallaan tekemään sitä itsenäistä mediatuotantoa, jotain sellaista niin kuin rakentamaan jotain sellaisia paikkoja, missä voi niin kuin tavallaan tuoda niin kuin niitä omia juttuja esiin versus se, että miten paljon niin kuin jotenkin aikaa menee siihen, että mietitään sitä, että jossain sun 2000 kuulijan ohjelmassa on ollut joku muu kuin vieraana. Mm. Siis se epäsuhta mua niin silleen mietityttää. Joo, ja sitten tuossa Puopolon jutussa vielä mulle se niin kuin, ehkä just tuota sun pointtia alleviiva keissi on se, että siitä kun se oli mun ohjelmassa vieraan, niin 2 päivää myöhemmin se oli alasti kertomassa kehostaan Helsingin Sanomassa ilman, että siinä otettiin mitään kantaa sen poliittiseen maailmankuvaan. Niin se varmaan toi niin kuin epäsuhta liittyy siihen, että ihmiset on ollut pettyneitä suhuun, että ne on ajatellut, että, niin. Että sä oot niin kuin, siis hyvä tyyppi, tai niin kuin, että tajuat, missä mennään poliittisesti. Niin, että Hesarin kanssa on vähän niin kuin toivo menetetty jo. Niin. Että Hesarilla niin. Ei ole niin väliä. Niin, mutta toi mitä Veikka sanoi siitä, että keskitytään siihen, että mitä niin kuin niistä on tuossa valtamediassa tehdään, eikä tehdä omaa jotakin, niin se toi on just sitä reaktio-aktio-juttua taas, että se tekee vaan niin voimattomaksi ja myös... No, toivottomaksi, niin kuin viittasit aikaisemmin toivoon, niin se, että me aina niin kuin valitetaan, että miksei joku tee meidän puolesta jossain isoissa järjestelmissä jotain, ja sitten se saataisiin paljon enemmän mielekkyyttä elämään, jos tekee itse jotain, vaikka se itse tehty olisi tosi pienen mittakaavan tekemistä, niin silti. Mutta jos miettii vaikka, niin kuin, no musta esimerkiksi ruskeat tytöt media on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että on niin kuin aloitettu sillä, että koko Hubara on tehnyt sellaista niin kuin käsitteellistä muokkaustyötä sillain, niin kuin omilla platformeilla, ja sitten se on niin kuin onnistunut tavallaan niin kuin yhdessä muiden kanssa perustamaan jonkun tämmöisen niin kuin mediaprojektin, ja sitten niin sit, kun niillä on se meiltä meille mediaprojekti, niin sit on jotenkin helpompi niin kuin tuoda se oma ääni tavallaan niin kuin jokaiseen keskusteluun myös, mutta tietysti ne on myös onnistunut, niin kuin, tai niin kuin kaikki tavallaan, rodulliset ja intersektionaaliset aktivistit on onnistunut myös toki niin kuin muuttaa aika perustavasti sitä, että miten Suomen niin kuin eri medioissa käytetään kieltä, että joku rodullistetun käsite tai intersektionaalisuuden käsite, tai tuollaiset on, niin kuin, ne on niin kuin tavallaan sellaisia, että niin kuin ihmisillä on yleensä joku ymmärrys, mitä ne tarkoittaa, ja niin kuin, et silleen mä vaan niin kuin mietin, että siinä on musta jotenkin sellaista, että siinä on niin kuin jotain pointtia, ja siinä on jotain niin kuin toivoa, että luodaan niin kuin jotain omia alustoja ylipäätään, ja niin kuin et se on tavallaan meilläkin niinku ollut mun mielestä sellainen niinku meille varmaan niinku mielenterveydellisesti tosi hyvää tekevä juttu, että me
ollaan niin kuin mediakritiikistä siirrytty siihen, että meillä on joku oma media esimerkiksi. Joo, ja 20 vuotta sitten, kun Suomeen tuotiin se, mitä alettiin kutsua globalisaatiokritiikiksi, niin siinä oli kanssa sillä aika onnistuneesti, että ihmisillä oli ensin omat pienet organisaationsa ja verkkolehtensä ja mielenosoituksensa, ja sitten niin kuin ensin oli jotain omaa, jotain voimaa, ja sitten sillä, sen jälkeen tuotiin sitten mediaan, tai media kiinnostui, tai media pakotettiin ottamaan kantaa siihen, ja sitten äärioikeisto Suomessa on tehnyt aika samalla tavalla, että ensin perustettiin se, tai ensin oli joku Halla-ahon blogi ja sen vieraskirja, ja sitten perustettiin Homma-foorum ja perussuomalaisten lehti, ja sitten kun niillä on se oma voima ja oma organisaatio siellä koosta, niin sitten ne pakottaa niin kuin toiset reagoimaan niihin, niin. Ja sitten ne niin kuin pystyy vyöryttämään se muualle mediaa. Mutta sitten jos toiminta lähtee siitä, että niin kuin valitetaan, että miksi me ei olla jo mediassa, tai miksei niin kuin media representoi meitä oikein, niin se, mä luulen, että se niin kuin on voimattomampaa kuin se, että ensin rakennetaan se. Ja se voi myös, ehkä siinä on myös tavallaan, että se voi olla yhtä tehokasta niin kuin esittää tavallaan asiakaspalautetta ja kritiikkiä jollekin Hesarille ja näille. Et se voi tuottaa yhtä paljon tuloksia, mutta se tuntuu tosi paljon paskemmalta niin kuin myös. Et siinä on se voi toimia, niin. mutta sen mielekkyys, se on paljon raskaampaa. Ja mä saan tuosta mielenterveyspointista tosi paljon kiinni, että vaikka mun ohjelmaa kuunneltaisiin 3 kertaa, niin mä menen silti paremmin illalla nukkumaan, että ainakin mä yritän. Tai sama juttu, että mä hain eduskuntaa viime vuonna, niin ihan merkityksetöntä se, että minkä verran mä sain ääniä, mä voin silti sanoa itselleen, että ainakin mä yritän. Niin siinä on se kokemus toimijuudesta. Niin, just näin. Ja sitten niin kuin esimerkiksi kun viimeisen 2 vuoden aikana on ollut tosi paljon varattomuutta ja niin kuin rahan kanssa ongelmaa, niin tämän tekeminen on melkein tappanut sitä yhtä paljon kuin se, että olisi saanut 2 000 tilillä. Et mä osallistun yhteisöön, mä yritän tehdä asioita, mä yritän olla hyödyksi yhteisössä, vaikka sitten ei ole kukaan valmis maksamaan, mutta silti mä teen jotain, mä en vaan periaatteessa niin kuin oma joutunut opettelemaan myös armollisuutta sen kanssa, että miltä tuntuu lamaantuminen, joka johtuu niin kuin jostain huonosta elämäntilanteesta, sanotaan vaikka varattomuudesta johtuva lamaantuminen, niin olen joutunut sitäkin, mutta että sitten se, että lamaantumisesta vielä seuraavalla aallolla tuleva itsesyyttely on ollut helpompaa, kuin voinut sanoa, että no, mä laitoin tiistaina jakson internettiin, jossa yritetään puhua jostain asiasta. Ja kyllä mä uskon, että ihmisellä, no mä en tiedä sun taustaa, että onko sulla niinku keskiluokkainen tausta tai millainen tausta sulla on. Alempi keskiluokka. Mutta että mä niinku ajattelen, että ihmiselle tekee niin kuin ihan hyvää kokea varattomuutta jonkun aikaa. Siis ihan silleen, niin kuin, ei nyt silleen, että niin kuin köyhyys jotenkin niin kuin, että köyhyys jotenkin karaisee tai jotain tällaista, että koska köyhyys on, se on niin kuin paskaa, että se on paskaa ja itse on ollut niin kuin suurimman osan elämästäni niin köyhä. Tällä hetkellä mä oon niin kuin ihan silleen hyvässä asemassa tai mulla on niin kuin silleen vakaa tilanne ollut jo vähän pidempään. Mutta jotenkin musta tuntuu, että sellaista niin kuin että se on niin kuin yhteiskunnallisten valtasuhteiden niin kuin muuttaminen siitä asemasta, että on aina mennyt aika hyvin, niin musta tuntuu, että se on jotenkin että se on niin kuin vaikeampaa, tai sit sitä niin kuin intoa ei silleen ole, koska puuttuu joku sellainen kokemuksen pohja siitä, että miten niin kuin köyhyys sulkee niin kuin ihmisen niin kuin elinympäristöä ja miten niin kuin kokonaisvaltaisesti se sulkee mahdollisuuksia, se sulkee niin kuin jotenkin, se sulkee mielikuvitusta, että se ei ole pelkästään joku sellainen niin kuin, että se ei ole pelkkäinen joku sellainen tilastollinen juttu, että on köyhä, että sit niin kuin jotenkin, että no mä en voi juoda niin kuin lattea joka päivä, että kun se ei ole sitä, vaan se on niin kuin enemmän sitä, että se niin kuin, että susta tuntuu, että kaupunkitila ei enää kuulu sulle, sä et niin kuin saa liikkua missään, koska sä et niin kuin, sä tavallaan putoat jotenkin sellaisten niin kuin alat nähdä jotain näkymättömiä rajoja yhteiskunnasta tai katutilassa, mitä sä et ole nähnyt ja kaikkea tällaista. Joo, tai asioita, mitä sä voit tai uskallat antaa itsellesi lupaa toivoa tai haaveilla. Ja se, että mulla on ollut lapsena niin kuin varattomuuskokemus sillä tavalla, että mun äiti on ollut opettaja ja isä on ollut yrittäjä, joka on ollut enemmän idealisti kuin bisnesmies, ja sitten se yritykset on kerta toisensa jälkeen mennyt konkurssiin, ja sitten mulla on jälleen kerran varattomia, ja sitten meillä ei ole, niin kuin, ja plus isosta perheestä, niin sitten niin kuin 98% haaveista on kaatunut siihen, että ei meillä ole varaa tällaisiin asioihin, mutta nyt sitten viime vuosien varattomuus on ollut kyllä sellaista, että en toivoisi kenellekään samaan aikaan, toivoisin silti itse kokeneeni sen. Tai niin kuin, että pidän hyvänä, että olen kokenut sen, ja niin kuin, että kuinka paljon se on opettanut sitä, että mitä mä oikeasti elämässä tarvin, ja mihin mä tarvin oikeasti rahaa, mutta että on se niin perseestä, se niin kuin,
just toi osallisuuden tunne, että mihin mä saan mennä, mitkä paikat kuuluu mulle, tai että mä haaveilen jostain niin kuin tietyllä tavalla jonkun paidan korjaamisesta, ja sitten mulla on kyllä tilillä 80, ja se paidan korjaus maksaisi 15€, mutta sitten mä ajattelin, että mä en voi antaa itselleni miellyttäviä nautintoja, jos mulla on maksamattomia laskuja tyyppisesti. Mm, se muuttaa elämän tosi laskelmoivaksi, ja, tai siis joskus sanotaan, että porvarit tai keskiluokka on se, mikä laskelmoi ja varmaan laskelmoinkin, mutta että oikeastihan köyhät on niitä, jotka joutuu koko ajan laskelmoimaan ja niin kuin tekemään sellaisia jotenkin spekulatiivisia tulevaisuuden laskelmia, että näin voi tehdä periaatteessa, mutta mitä jos sitten jotain tapahtuu tai niin kuin, kuinka paljon pitää varautua johonkin spekulatiivisiin katastrofeihin, jotka kuitenkin niin kuin kasautuu ja iskee sitten. Ja sitten se epävarmuus köyhyydessä, se on musta ollut tätä pahinta. Niin mä mietin sitä vaikka. No silloin kun on köyhä, niin silloin ei voi ostaa mitä tahansa junalippua tai bussilippua, vaan pitää ostaa tietty juna tai bussilippu. Mm. Niin, tämä on tosi täsmällinen tietää. Tietää niin kun, ikään kuin tietää jo ennalta, että mitä tulee tapahtumaan, jotta niin kun osuu oikeaan. Mutta tuohon kun sä sanoit Veikka tuosta, että miten niin kun vaikea on lähteä tai epämielekästä, jos joku niin kun hyvässä asemassa oleva, koko elämänsä hyvässä asemassa ollut, tekee politiikkaa, niin tämä on niin kun, sillä tavalla samaa mieltä, että se, on niinku, se on totta kai mahdollista, mutta sit siinä tulee mukaan aikakallisia vaaroja, niin kuin vaikka se, että aletaan puhua toisten puolesta tai että aletaan puhua jollakin tosi suurilla käsitteillä, että just jotenkin toistellaan jotain sellaisia niin kuin abstraktia lätinä jostain tuloeroista tai niin kuin ihmisten tasavertaisuudesta tai jostakin hyvyydestä ilman, että niin kuin katsotaan, että mitä vaikka köyhät ihmiset oikeasti kaipaa. Että jos ei itse ole ollut köyhä, niin sitten on ehkä helpompi kuvitella niin kuin toisten puolesta toisille tarpeita ja sitten olla niin kuin vaatimassa tai puhumassa niiden puolesta. Ja mä itse ainakin jotenkin luotan sellaisiin ihmisiin enemmän, jotka tekee politiikkaa just sitä omasta asemastaan käsin, tai että ainakin ne on niin kuin kokenut, tai ainakin niillä on jotain, joku kosketus siihen, mistä ne puhuu, tai mistä ne on niin kuin tekemässä sitä politiikkaa. Ja mä en tiedä, kuinka paljon mulla on niin kuin varsinaisesti ehkä mielipidettä tai kulmaa siihen, että mitä ongelmia tai mahdollisuuksia siihen liittyy, mutta yksi huomio on, mitä mä oon tehnyt jotenkin semmoista modernista politiikasta, on yksi sellainen, että on niin kuin varsinkin jo ilmastokärjellä, mutta ehkä myös sitten köyhyys- ja tuloerokärjellä on niin kuin hyvistä lähtökohdista olevia ihmisiä, joiden niin kuin poliittisen toiminnan taustalla tuntuu olevan ehkä jonkinlainen sain kaiken liian helposti, tai vähän niin kuin semmoinen niin kuin syyllisyyskehikko siinä taustalla, että on synnytty hyvin lähtökohtiin ja sitten lähdetään niin kuin tietyllä tavalla, niin sitten sen kohdalla, ja niin kuin sanoin, mulla ei välttämättä ole tähän mielipiteen, mutta mä oon miettinyt just tota samaa, että kuinka helposti se ajatus voi kiinnittyä niihin näennäisiin pinnalta huomioitaviin asioihin, mutta ei ole varsinaisesti jaettavissa sitä kokemusta, miltä se tuntuu. Toi näkyy musta tietyllä tavalla siinä, että miten helvetin vaikea ihmisten on ymmärtää niin kuin perussuomalaisten tai Trumpin äänestäjiä. Mm. Siis tavallaan, koska niin kuin nehän on niin kuin ihan perseestä ne perussuomalaiset Trump, niin kuin. Mutta samanaikaisesti siinä äänestämisessä on tietty kokemus siitä, että haistakaa kaikki vittu. Mm. Se on niin kuin tosi tyypillinen niin kuin asia, että on tavallaan sellainen niin kuin olo, että tämä olemassa oleva politiikka on pettänyt mut ja mun kaltaiset ihmiset, jos on niin kuin ihminen, joka kokee, että sen oma asema huononee ja niin kuin politiikalle ei ole tulevaisuudessa mitään luvattavaa sille, niin sillä tavallaan niin kuin silloin sellainen joku kapinallinen, joku tavallaan kapinallisena keskisormen esiintyvä vaihtoehto kiinnostaa. Ja tietysti perussuomalaisia Trumpia äänestää myös ihmiset, joille valkoinen ylivalta on tärkeä asia. Mutta jos haluaa niin kuin saavuttaa sellaisen niin kuin Suomessa sen niin kuin tavallaan suuren puolueen aseman, niin se edellyttää myös sitä, että pystyy puhuttelemaan ihmisiä, joille ei ole hirveästi niin kuin vahvoja vaikka jotain poliittisia mielipiteitä, vaan niillä on vain epämääräinen kokemus siitä, että ne on niin kuin tullut petetyksi tai niin se tavallaan musta on jotenkin, että silleen, että jos joku tavallaan, niin kuin, tai me puhuttiin just podcastissa siitä, kun vihreillä niin kuin Antero Vartijalla ja Oras Tynkkysellä oli tässä joissain vaaleissa, ehkä eurovaaleissa sellainen sähköautokiertue, missä ne kävi niin kuin eri Helsingin, niin kuin Helsingin ja pääkaupunkiseudun lähiöissä sähköautolla esittelemässä jotain Teslaa niin kuin ihmisille ostareilla. Ja sitten mä niin kuin, vaan niin kuin jotenkin se on mulle niin kuin sellainen kuva siitä, että miten jotenkin hyvät ihmiset ei niinku tajua vittuakaan siitä, mitä niinku toisten ihmisten elämässä tapahtuu tai mitä toiset ihmiset voi kaivata niinku omalta tulevaisuudeltaan tai miten jotenkin kaukana se joku sähköauton hankkiminen voi olla niinku jonkun ihmisen elämästä, joka niinku sillä yrittää epätoivoisesti tulla toimeen niinku rahoillaan ja just näyttää niinku, että sen tulevaisuudessa ei ole juuri mitään. Niin tosi, jos puhutaan persojen äänestäjistä, niin
mä en muista, että minkä jytkyvaalien jälkeen, mutta Suomen Kuva lähti teki jonkun sellaisen selvityksen siitä, että minkälainen tyypillinen persoja äänestäjä Suomessa, ja sitten käytiin itse asiassa just niiden niin ajamia automerkkejä läpi, ja en muista, että mikä oli se yleinen tai niin kuin preferoitu automerkki, mutta se oli joku suhteellisen kallis, ja sitten tyypillinen vuositulo oli joku lähemmäs 40 000 euroa, siis persun äänestäjillä, ja että, niin kuin, että siinä on aika paljon ehkä kuitenkin sitä taloudellista niin kuin pikkupaikkakuntien keskiluokan tuskaa siitä, että onko niiden elämäntapa oikeutettu tai niin kuin miten niille käy tulevaisuudessa. Että siinä niin kuin on sellaista niin kuin haistakaa paska populismia ja niin kuin protestia varmasti, mutta että kyllä mä luulen, että siinä on siinä suosiossa myös sellaista ihan niin kuin raakaa taloudellista niin kuin hyvin toimeen tulevien ihmisten puolustamista, itsensä puolustamista. Niin kuin saavutettujen etujen niin, tai maailman niin, nykyisen joo, tilan ylläpito. Joo. Yksi parin liittyen tähän liberaaliuteen ja liberaalina olemiseen ja niihin keskusteluihin, niin ehkä semmoinen niin kuin antoisin ja syvimmät jäljet itseeni ja opettavaisin keskustelu, mitä olen viime vuosina käynyt. Sitten alkaa varmaan, milloin Soldiers of Odin on noussut kunnolla? Ehkä 2013-2014. Anteeksi, mikä? Soldiers of Odin. 2015, joskus 2015 lopussa. 2015 oli se suurin, kun oli se siirtolaisaalloksi nimetty vuosi. Niin, joo, no mutta tämä on joka tapauksessa ollut alle 10 vuotta sitten, niin mun ala-asteen luokalla ollut tyttö tai itse asiassa kaksoset, niin heidän veljensä on yksi Soldiers of Odinin perustajista siellä Tornio-kemialueella. Ja sitten tämä mun luokalla ollut tyttö oli niinku mun internet-kuplassa, niin tai silloisessa Facebook-kuplassa, niin se oli niin kuin äänekkäin ja aktiivisin tällainen niin kuin jopa niin kuin valkoisen Suomen tai joka tapauksessa tämän siirtolaistulvan vastainen internet-aktiivien niin kuin jakoveljensä sisältö ja sitä kautta Soldiers of Odin sisältö ja kaikkea muuta. Sitten mä joku päivä avasin sen kanssa Facebook-keskustelun. Mä varmaan avasin sen vähän jotenkin provosoiden, mutta mä avasin sen kysymällä, että onko sulle suomalaiset tai valkoiset ihmiset arvokkaampia kuin muut ihmiset maailmassa. Ja sitten se keskustelu lähti siitä ja me käytiin sitä keskustelua tuntikausia. Mutta että se, mitä mä niin kuin jotenkin sain siitä silloin, oli se, että sille se oli yksinhuoltajaäiti ja ne asui Torniossa alikulun vieressä, jonka toisella puolella oli hänen tyttärensä päiväkoti ja vastaanottokeskus. Ja sitten, vai olikohan se ekaluokkalainen jo se tyttö, että se niin kuin tuli koulusta yksin sen alikulun läpi ja sitten tämän alikulun toisi jommassa kummassa päässä vastaanottokeskuksen kundit hengailivat ja polttivat tupakkaa. Ja se oli niin kuin hyvin jotenkin silleen konkreettinen yksin elävän ihmisen pelko siitä, että miten lapselleni käy. Ja sitten se keskustelu on myös osittain niin kuin jotenkin ehkä tehnyt musta enemmän liberaalin, että ilman sitä keskustelua mun olisi ollut hankalampi ymmärtää perussuomalaisen äänestäjää Suomessa ja niin kuin mun olisi ollut ehkä hankalampi vastustaa Soldiers of Odinia, kun mä en olisi ymmärtänyt kaikkia niitä juttuja ja muuta. Ja sitten Soldiers of Odin liittyen, mä en tiedä, onko teistä kumpikaan nähnyt, sen nimi on Silla jotain, se valokuvaajan, joka kuvasi kylässä Soldiers of Odin tyyppien luona valokuvakirjan. Mitä mieltä te olitte siitä? Mä oon vaan lukenut sitä haastattelua, en ole lukenut. Entä paperilla sitä ajatuksesta, niin, että mennään ja valokuvataan Soldiers of Odin ihmisten arkea ja elämää? No mä en sanoisi lähtökohtaisesti mihinkään suuntaan, koska musta se on niin kiinni siitä, että miten se tehdään. Mm. Ja niin kun, kyllä mä itse jossain vaiheessa tuossa viime vuosikymmenellä harrastin myös sellaista äärioikeistologiaa, että niin kun seurasin natsifoorumeita ja niin kun aina niin kun olin kartalla siitä, että missä pohjoismainen vastarintaliike on osoittanut mieltä ja ketkä sen aktiiveja on ja keitä ne uhkailee mikä on niiden poliittinen ajattelu. Mua kiinnosti se niin kuin liikkeen rakentamisen näkökulmasta ja myös siitä näkökulmasta, että ne oli uhkailu jotain mielenosoituksia, missä itse on ollut, tai että silloin Jyväskylän kirjastopuukotuksessa 2013 itse olin paikalla, kun natsit sinne hyökkäsi puukkojen kanssa, niin sitten se jotenkin oli silleen ihan niin kuin omaankin turvallisuuden takia tuntui tärkeältä seurata sitä. Ja kyllä mä niin kuin silloin koin, että se on niin kuin mielekästä kuunnella myös niiden omaa puhetta tai niin kuin lukea niiden omaa tuottamaa sisältöä, jotta niin kuin pääsee siihen niiden niin kuin strategiseen ja taktiseen ajatteluun. Mutta sitten tämmöisen valokuvaprojektin tai minkä tahansa, niin sehän voi toteuttaa myös siitä näkökulmasta, että jotenkin luo sympatia niille ihmisille sillä tavalla, että nämä ovat niin kuin tavallisia ihmisiä, jotka nyt sattuu olemaan natseja, että ei nämä nyt niin vaarallisia ole. Ja siellä ikään kuin levittää sitä, että ei tässä niinku ole uhkaa, että eihän tässä mitään, että nyt on ehkä ylireagoitu, että se voi toteuttaa niin monella tavalla. Mm.
Niin, siis mun mielestä tossakin on semmoinen niin kuin hyvän ihmisen riski tavallaan olemassa, niin kuin, että jos miettii vaikka sitä Elina Hirvosen kiehumispiste-dokkaria, joka on tavallaan vähän samantyyppinen juttu, että siinä niin kuin just on mukana jotain Suomen sisuaktiiveja, ja niiden kanssa käydään vähän vaeltamassa ja jotenkin kuvataan niin kuin kansallismaisemia, ja nämä on tämmöisiä tavallisia tyyppejä, niin siinä helposti tavallaan, kun haluat, kun sä sen niin kuin hyvän ihmisen halu on aina niin kuin tuoda se ihminen esille sieltä niin kuin roolin takaa, niin siinä tavallaan voi olla semmoinen riski, että se rooli jääkin vähän niin kuin kuvaamatta ja tuo vaan niin kuin sen niin kuin ihmisen sieltä esiin, kun yleensä niin kuin jos joku ihminen esimerkiksi johtaa jotakin niin kuin fasistisen järjestön, piirijärjestöä, niin sillä on niin kuin sellainen tietty institutionaalinen rooli, missä se niin kuin edistää jotain valkoista ylivaltaa tai edistää jotain tämmöisiä asioita. Ja jos näitä juttuja ei tuo tarpeeksi selkeästi esille, niin se voi helposti just näyttää, niin kuin, näyttäytyy vähän silleen mun mielestä niin kuin epätasaisesti, tai niin kuin, että siitä voi jäädä jotain tosi oleellisia asioita niin kuin tuomatta esiin. Niin mä en ole kans, niin kuin, mä tiedän tämän niin kuin kirjan ja tiedän tämän niin kuin projektin, niin mun mielestä tavallaan oleellista on jotenkin se, että miten sitä voi niin kuin käyttää, tai millaisessa niin kuin kehyksessä ne asiat esitetään, että onko se tavallaan, että miten voisi niitä kuvia lukea silleen, että tavalliset ihmiset ovat nyt tulleet yhteen ja ovat huolissaan, vai niin kuin, että näkyykö siinä myös tavallaan se niin kuin järjestäytyneen niin kuin rasistisen liikkeen niin kuin puoli siitä asiasta. Että se on jotenkin ehkä se oleellinen kysymys mun mielestä. Mikä oli se Sipilän legendaarinen kommentti niistä äärioikeistopartista? Lapsia viedään harrastuksia. Niin, kyllähän jokainen ymmärtää, että... niin. Tuohon Pontuksen kommenttiin liittyen, niin siihen Puopolo-kritiikkiin liittyy se, että oli kahdenlaista kritiikkiä. Osa kritiikistä tuli ennen kuin se jakso oli ollut ulkona sen keston verran. Että osalle kritiikistä se oli merkityksetöntä, että mitä se sisältö on. Vaan ainoastaan se riitti, että Puopolo on otettu vieraaksi, niin se oli tuomittavaa. Ja sitten osa kritiikistä oli, että sä et haasta tarpeeksi tai sä et tee sitä tätä tai tuota, niin kuin, että sä et ole tarpeeksi läsnä tämän ja tämän asian kanssa. Mutta toi Veikan pointti mun mielestä tosi hyvä, että se Soldiers of Odin kirja mun mielestä, että siellä on niin kuin, joo, siinä on ehkä jälleen tämä sama, että se niin kuin tietyllä tavalla vaatii tai olettaa lukijalta tiettyä fiksuutta, että kun siellä katsoisi, niin sieltä löytyy niin kuin valkoisen ylivallan symboleja ja niin kuin aika silleen väkivaltaistakin kuvastoa kuvien taustalta, ne on hyvin dokumentaarisia, sitten ei tehdä numeroa, ne on siellä, ja mulle itselleni jää semmoinen niin kuin vähän tällä tavalla kuvottava olo tai semmoinen, että ah, että onpas kyllä, mutta että mä ymmärrän sen riskin siinä, että jos siinä on se hyvän ihmisen dilemma, johon mä itse koen syyllistävän niin tosi paljon, että mä vaan haluan näyttää sen, että siellä on ihminen sielläkin takana, että lähdetään nyt siitä, että ei nyt heitetä kivellä ensin ja jutella sitten, niin se riski on se, että joku pystyisi, en mä tiedä, onko se kirja täyttääkö se sitä, mutta että joku tällainen niin kuin äärioikeiston dokumentaatioita liittyvät mediatempaukset, että sä voit katsoa sen ja kun sä katsoit sitä tietystä kulmasta, niin sä voit päätyä semmoiseen vähän niin kuin puolustavaan kantaan, että no ei se nyt niin kuin että ei se nyt niin vaarallista tai niin pahaa tai niin jotain, että, niin kuin, että se menee se bondaus sinne niin kuin ihmistasolle ja ylittää ne rakenteelliset tai rasistis-väkivaltaiset fantasiat siinä ympärillä. 90-luvulla se on niin kuin musta aika dokumentoitu tapaus, että silloin ei kauheasti, kun 90-luvun alussa ei ollut nettiä eikä niin kuin muutenkaan väyliä, että miten tuollaiset vaikka äärioikeisten liikkeet olisi verkostoitunut, organisoitunut, miten semmoiset ihmiset, jotka kannattaa jotain tosi paheksuttua ja kiellettyä, miten ne olisi löytänyt toisensa. Niin silloin sitten tehtiin tämmöinen dokkari Suomen natsiskineistä, muistaakseni se oli just se skinivalkoinen Suomi. Joo, ja sitten siitähän niin kuin varmaan 99% katsojista oli silleen, että nämä on ihan hirveitä, että tämä niin kuin, että tämä niin kuin paljastaa, että miten niin kuin typeriä ja rasistisia ja kauheita nämä ihmiset on. Mutta sit oli niin kuin se tietty katsojamäärä, joka niin kuin tajusi ekaa kertaa sen dokkarin myötä, että hei, mä en ole yksin. Ja niin kuin itse asiassa noihin tyyppeihin, joita tässä kuvataan, niin mä otan yhteyttä. Ja se levitti valtavasti niin kuin natsiskinin aatetta ja äärioikeiston toimintamahdollisuuksia Suomessa. Ja siinä kävi just tämmöinen liberaali, että paljastetaan jotain ja sitten ajatellaan, että niin kuin tällä ohjelmalla on semmoinen default-katsoja, joka totta kai kokee sen tunnereaktion, että tämä on ihan hirveätä, mutta sitten se lopulta päätyi olemaan sen verran iso se vähemmistö, joka innostui siitä, että se niin kuin, sillä oli aika huonoja seurauksia sillä dokkarilla. Nyt netin aikana, niin tämä on ehkä vähän monimutkaisen pitää kuvaa, mutta kyllä mä niin kuin näen, että toi on niinku se peruskuvio, minkä takia se deplatforming kritiikki on edelleen olemassa, että ajatellaan, että se
se niin kuin kuitenkin sit voimauttaa ja levittää äärioikeistolaisista ajattelevia ihmisiä se, että jos isolla volyymilla niin kuin päästetään ääneen sellaiset tyypit, jotka ajaa näitä asioita. Mutta tuohon pitää muista niin kuin täydentää niin kuin myös sitä, että mun mielestä kuitenkin on niin kuin myös, tai että jokaista niin kuin siirtoa tässä maailmassa ei voi niin kuin ajatella sitä kautta, että mitä kaikkea siitä voi seurata, koska ihminen ei voi sitä niin kuin tietää. Mm. Että tavallaan, että siinä mielessä mun mielestä on niin kuin, että aina jos tekee jonkun, jos sä teet jotain juttua jossain natseista, niin sulla on velvollisuus miettiä niin kuin sen mahdollisia seurauksia, mutta niitä ei loputtomasti, niin kuin, tai sä et pysty ennakoimaan, mihin jotain juttua voi niin kuin käyttää. Ja tässä on musta vaan mielenkiintoinen keskustelu myös siitä, että jos joku filosofi on kirjoittanut jotain 60-luvulla, ja sitten niin kuin Ponta itse asiassa Pontuksen esimerkki, ja sitten Israelin armeija käyttää sitä niin kuin teoriaa jossain, niin kuin, jossain talojen läpi etenemisessä 2000-luvulla, niin onko se sen filosofin vika tavallaan? Joo, ja siis toi mun esimerkki tuosta dokkarista, niin se ei ole semmoinen, että siitä voisi vetää jonkun periaatteen, johon voisi niin kuin sementoitua, että tämän takia ei koskaan jotakin, vaan ne pitäisi aina arvioida niin kuin tilannekohtaisesti. Niin, ottaa huomioon toi asia, joo, siinä ulottuvuus. Niin ehkä toi internet ainakin itselle on muuttanut sitä keskustelua tosi paljon, että just siihen Puopoloon liittyen deep-platformointikeskustelussa mun puolustus oli, että on hirveän vähän ihmisiä, jotka ei tiedä, että Suomessa on tällaista ajattelua. Tai että minun mediani ei tule olemaan yllätyksenä hirveän monelle ihmiselle, että että Suomessa on tällaista yhteiskuntavihamielistä tai verotusvihamielistä ajattelua, johon mä bondaan ja löydän niin kuin samaistumispintaa, että se oli niin kuin se mun internetpuolustukseni siinä. Niin, mutta että jos mitä nyt vilkasin sun jotain tube-kommentteja, niin ainakin jossain vaiheessa on toivottu kovasti Halla-ahoa sun vieraaksi, niin sitten niin kuin ehkä se ajatus siinä ei ole jotenkin se, että siis niiltä toivojilta ei ole ehkä se, että sä saisit jotain yllättävää esille Halla-ahosta tai onnistuisit haastamaan sitä, vaan se on enemmän semmoinen, että jossakin on ilakoiva ryhmä, jotka on silleen, että niiden voima kasvaa, että mitä useampaa paikkaa ne saa levitettyä Halla-ahon niin kuin tuuttaamaan itseään. Ja sitten se on niin kuin niille symbolinen voitto jo se, että ikään kuin joku punavihreäksi oletettu liberaali ihminen Kalliosta ottaa sen sinne ja niin kuin kuuntelee, suostuu kuuntelemaan sitä ja päästämään sen ääneen, että ne niin kuin fiilistelee vaan sitä, että ahaa, saatiinpa tännekin. Ja niin kuin, että ovella sitten juksettiin tännekin tämmöinen niin kuin äärioikeisto Trojan hevonen tähänkin ohjelmaan. Mä tiedän, että osa niistä kommentoijista, jotka on pyytänyt Halla-ahoa, niin mä tiedän, että niiden niin kuin kommentoitin historian perusteella, että ne kuuluu ehkä niin kuin tähän punavihreään kuplaan, ja niitä kiinnostaa se, että mitä tapahtuu Halla-aho-keskustelulle, kun vastallaan toinen puoli, joka ei väkivaltaisesti, on eri mieltä, mutta ei yritä väkivaltaisesti haastaa sitä, vaan pyrkii jollakin tavalla, niin kuin, mitä ikinä mä teenkään, niin kuin sillä tavalla lähestymään. Ja sitten se Halla-aho on mulle kiinnostava niin kuin uusi taso siihen Puopolo-keskusteluun siinä, että se on merkittävä suomalainen poliitikko. Että mitä se tuo siihen, että onko meillä niinku merkittävissä asemassa olevia suomalaisia ihmisiä tai yleensä yhteiskunnassa asemassa olevia ihmisiä, joiden kanssa ei saa puhua, joka tuottaa mulle niinku sitten siihen taas uuden tason. Mutta kyllä se Puopolo-kritiikki niinku tuotti tietyllä tavalla niinku jotain semmoisia kierteitä siinä, että tämän mä olin ajatellut ottaa vieraaksi, mitä mä oon nyt tästä lähtien. Tai niin kuin, että ehkä se on varmaan enemmän sitä, että onko mä valmis ottaa sitä paskaa vastaan, ei välttämättä niinkään sitä, että se olisi muuttanut suoraan mun mielipidettä siitä, että pitää kaikkien kanssa keskustella vai ei. Niin. Ehkä, eks Puopolot ja Halla-ahot, niin eks ne ole niin paljon äänessä? Siis niin kuin, musta kysymys on se, että saako jotain tehdä vai eikö, vaan se, että niin kuin, mikä on mielekästä tai mikä kannattaa ja mitä, niin kuin, minkälaista keskustelua meiltä puuttuu, niin musta se vaan niin kuin henkilökohtaisesti mä koen sen enemmän niin tylsyyden ja epämielenkiinnon kautta, että niin kuin, taas joku Halla-aho tuuttaa, koska siis niin kuin, Halla-aho tai Puopolo kommentteja, niin kuin kaikki Hesarin, joka ikisen uutisen kommenttipalstat on täynnä niitä, tai niin kuin Facebook on täynnä niitä, ja Twitter on täynnä niitä, niin miksi, niin kuin, miksi vielä johonkin muuallekin pitäisi hankkia niitä, että, niin kuin, että se vaan niin kuin, niistä ei useinkaan synny kauheasti mitään uutta, koska sitä on jo niin paljon. Joo, ehkä mulle se... Joo, jos mä jälkeenpäin arvioin, niin kyllä ne syyt, minkä takia mä halusin Puopolon vieraaksi, niin kyllä ne vähän niin kuin ne itsekkäät syyt, niin kyllä ne vähän niin kuin täyttyy, että mä oon käyttänyt tosissaan niin vähän sitä Twitteriä, että mä en ole ihan täysin edes tiennyt Puopolon ajattelua. Mun ajatus oli vaan siinä se, että mä tiedän tarpeeksi tietääkseni, että hän tulee jollakin tavalla joltakin eri laidalta. Mä haluan ymmärtää paremmin, miten se sen logiikka toimii. Ja sitten esimerkiksi se suurin
jotenkin oppi tai ymmärrys mulle oli siitä, että se oikeasti näkee maapallon materiaalisena, tai niin kuin maapallon suhteen materiaalisena, että ei sillä ole mitään väliä, mitä maapallolle käy, että meidän tehtävä ihmisinä on käyttää sitä siihen, mihin me voidaan käyttää, ja ottaa siitä se, mitä voidaan, riippumatta siitä, mihin kuntoon se jää. Hän oikeasti ajattelee noin. Niin se on mulle niin kuin asia, jota mä en olisi tiennyt sen niin kuin Twitter-keskustelun pohjalta, ja sitten toinen on ehkä se, että se kun puhuttiin rakenteellisesta rasismista, niin se aloitti sen siitä, että ei sellaista ole olemassa ja päätyi lopputulokseen, että niin no joo, on se kyllä ehkä totta, että on tiettyjä rakenteita, joissa rasistinen toiminta on koodattu sinne ja sitten se näkyy siellä jälkeenpäin, että niin kuin, että pystyi rapsuttamaan sitä, että niin moni näistä asioista, jostain antifeministisistä tai antirasistisista teeseistä on vaan semmoisia internet-meemiteesejä, että mä nyt oon tätä mieltä rakentaakseni omaa identiteettiäni tässä keskustelussa tiettyyn suuntaan. Mä yritän miettiä, miten tämän keskustelun voi liittyä jotenkin, tai käydä, kun mä uskon, että tässä on tasoja, joka ei varsinaisesti liity muuhun, mutta sä otit sen alussa muuhun, että mä voin olla veden jakaja, joku keskustelee jonkun muun kanssa, että mitä mieltä on mun ohjelmasta, mutta liittyykö se sitten siihen liberaaliuteen? Onko se se pointti, että voidaanko puhua tästä asiasta vaikka liberaaliuden kautta ilman, että se liittyy niin kuin muuhun niin. Tai mun ohjelmaan? No musta tässä on, niin kuin, voi todeta niin kuin, tavallaan niin kuin liberalismin kaksi tasoa, josta niin kuin eka taso on niin kuin Kaarle, joka haluaa parantaa maailmaa sillä, että se juttelee kaikkien kanssa ja sitten syntyy yhteisymmärrys. Ja sitten toinen taso on niinku sellainen niinku yksilöprofiileilla tehty yksittäisiin ihmisiin kohdistuva nettikritiikki, joka on myös tavallaan niinku liberalistista siinä mielessä, että, se niinku, että siinä jotenkin niinku ihmiset on semmoinen niinku somesaaristo ja ne ei niinku tavallaan jotenkin kohtaa toisia tai ne ei niinku rakenna jotain yhteistä välttämättä. Et ehkä tuossa mielessä joo, musta niinku, mut sit kun ei mua niinku jotenkin tää, tai musta toi jotenkin, ei mua kiinnosta se puopua niinku vittuakaan, eikä mua niinku kiinnosta tavallaan se, että oliko se oikein vai väärin niinku oikeastaan vittuakaan. Joo, mä menin ehkä jo siitä keskustelussa eteenpäin niinku toiseen suuntaan, just siinä, että niinku, että kuulostaa kiinnostavalta, että jos mä onnistun tahattomasti omalla tekemiselläni tekemään jotain sellaista, joka voi toimia jossain keskustelussa vedenjakajana, niin se, että mua kiinnostaa, että mikä se on se asia, joka toimii vedenjakajana, se ei ehkä liittynyt enää puopoloon. Niin, no se, mä luulen, että se on joidenkin piirien semmoinen vaan, että on asioita, jotka herättää tunteita tai joihin on niin kuin helppo ottaa kantaa, koska ne on niin kuin joillekin piirille sellaista näkyvää mediaa, helppo heijastaa omia mielipiteitä tai niin kuin reagoida jotenkin silleen ihan jotenkin ruumiillisella tai tunteellisella tasolla johonkin jonkun ihmisen niin kuin olemisen tapaan tai jotenkin en mä tiedä, onko se niin kuin ikään kuin sen syvällisempi tai mikä niin kuin semmoinen niin. Ikään kuin ideologinen tai niin kuin sisällön, niin se on vaan se, että sä oot joku tyyppi, jolla on niin kuin tietynlainen puhetapa ja kasvot, ja niin kuin, ei niitä tarvitse nimetä, vaan se on vaan se, että jos tätä katsotaan tai kuunnellaan tai tiedetään, että tämmöinen tyyppi on, niin mitä mieltä sä saat siitä, ja sitten sit siihen voi niin kuin reagoida jollakin tavalla, sitten se reaktio ehkä paljastaa reagoijasta jotain. Kun toi ideologinen kulma on ehkä just se kiinnostava, mitä mä jouduin itse miettimään tosi paljon siinä niin kuin puopolokeskustelun yhteydessä, että helvetti, että mihinkäs mä poliittisesti kuulunkaan, että jos mä olin ajatellut sillä tavalla, että täällä on vaikka vasemmassa äärilaidassa on jotkut kriitikot, jotka kritisoivat mua siitä puopolojaksosta, ja sitten oikeassa äärilaidassa on puopolokaltainen ajattelu, ja sitten mä koen, että mä oon tyyliin 3% päässä siitä vasemmasta äärilaidasta, mutta sitten yhtäkkiä niin kuin se keskustelu esittikin mut jonnekin ihan muualle, ja sitten mun poliittinen identiteetti joutui kriisiin, että hetkinen, että nyt mua kutsutaan liberaaliksi, ja nyt mä olen jotenkin tosi eri mieltä kuin ne ihmiset, joihin mä luulin samaistuvani, tai joiden kanssa mä luulin olevani maailmasta samaa mieltä, tai luulin haluavani samoja asioita. Että mikä se mun ideologia sitten onkaan. Ja nyt mä oon ehkä jossain semmoisessa niin kuin irtipäästämisen vaiheessa, että hetkinen, että ehkä mun ei tarvikaan niin kuin kertoa sitä tai positioida omaa narratiiviani niin jonkun muun kiinni olevan kanssa, jos mä en usko siihen poliittiseen kehikkoon alkuunkaan. Mutta ehkä siinä, niin kuin, jos nyt miettii sitä, niin kuin, että mitä se liberalismi niin kuin esimerkiksi on, niin meidän mielestä siinä on niin kuin kyse siitä, että sellaisella henkilökohtaisella tasolla siinä on kyse siitä, että on sisäistänyt niin kuin sellaiset tietyt niin kuin ajatukset siitä, että miten yhteiskunnalliset asiat niin kuin tapahtuu, miten muutokset tapahtuu ja sitten tavallaan ja siihen niin kuin että siinä niin kuin tavallaan subjektiivisella puolella siinä on kyse jotenkin siitä, että ajattelee, että yhteiskunta koostuu niin kuin yksilöistä, joilla on mielipiteitä, ja sitten keskustellaan keskenään
ja sitten niin kuin äänestetään ja tehdään semmoisia niin kuin pieniä, graduaalisia, inkrementaalisia muutoksia maailmassa, jotta maailma muuttuu niin kuin paremmaksi. Ja sitten me tavallaan niin kuin kontrastoidaan tähän tällaiseen niin kuin politiikkakäsitykseen sellainen ajatus politiikasta, missä ihmiset niin kuin ei pelkästään ole yksilöitä, vaan ne myös jotenkin toimii kollektiivisesti, luo painostavia voimia, jotka ei ole niin kuin neuvottelua, vaan jotenkin sellaisia mykkiä, pakottavia voimia, joilla niin kuin yhteiskunnalliset suhteet muuttuu johonkin eri muotoon. Niin siinä mielessä tavallaan mun mielestä se, että ylipäätään, niin kuin, että jos sä mietit, että no, mulla on tämä mielipide, mihin mä sijoitun tässä niin kuin mielipiteiden kartastossa, ja sitten nyt on tämä keskustelu, ja sitten nämä on tätä mieltä, ja mä oon tätä mieltä, niin onko mä sitten täällä vai täällä, niin se koko kehys on tietyllä tavalla niin kuin, että se ehkä asemoi, niin kuin, tai se koko ajattelu on silleen niin kuin liberalistista ajattelua tavallaan verrattuna sitten johonkin tällaiseen konfliktilähtöiseen ajatteluun, mistä me niin kuin ollaan kiinnostuneita. Niin, jos nähdään politiikka ikään kuin mielipiteiden markkinoina, niin se on niin kuin yksi aika kapea osa sitä, mitä me kutsutaan politiikaksi, koska siihen niin kuin jotenkinhan se on tuotettu se niin kuin niin sanottu mielipidemarkkinoiden taso, ja sitten musta se on niin kuin kiinnostavampaa se, että mitä sen alla on, tai mitkä on just ne niin kuin valtasuhteet sen alla, että miten niin kuin rahaa jakautuu, tai niin kuin ketkä käskee ketäkin, ja kellä on niin kuin vapautta työssä, ja kuka voi määrätä omasta ajastaan, ja nämä on musta jotenkin mielenkiintoisempia kysymyksiä kuin sitten sellainen niin kuin ikään kuin mielipidetason keskustelu, koska mielipidekeskustelussa niin kuka tahansa voi sanoa mitä tahansa. Jos katsoo kokoomuksen puolueohjelmaa, niin siellä on varmaan arvoina, että oikeudenmukaisuus, tasa-arvo, edistys, ja sitten se ei tarkoita yhtään mitään, se ei ole mitenkään kokoomuksen toiminnassa, ja se ei tavallaan ole kiinnostavaa, että kiinnostavampaa jotenkin katsoa, että miten kokoomus oikeasti käyttää valtaa, miten ne tekee politiikkaa, ja sitten helposti poliittisesta keskustelusta tulee, tai että se helposti sitä vaan käydään tällaisella abstraktilla ja vähän lätisevällä ja täysin tyhjällä arvo- ja mielipidekeskustelulla, jossa niin kuin kukaan ei niin kuin ole oikeasti, tai kukaan ei esiinny niin puolueellisena kuin minä se oikeasti niin toimii. Mm. Ja tähän liittyen vielä, että kun sähän olit RKP-ehdokkaana viime eduskuntavaaleissa, niin jos tarkastelee politiikkaa niin kuin mielipiteiden näkökulmasta, niin sitten voi ajatella, että no, sulla on jotain mielipiteitä, ja sitten sä niin kuin yrität muuttaa poliittista keskustelua niillä mielipiteillä. Mutta jos sitä tarkastelee konfliktia ja voimien näkökulmasta, niin silloin tietysti sä niin kuin tuot ääniä niin kuin joukkoliikkeelle, jonka tavoitteena on niin kuin ylläpitää Suomessa kapitalismia, turkistarhausta ja kielivähemmistöjen oikeuksia suunnilleen. Et siinä on tavallaan kaksi tosi erilaista näkökulmaa. Niin on. Ja siis mähän ajauduin tohon konfliktiin siinä vaiheessa, kun mä en päässyt ehdolle niihin puolueisiin tai siihen puolueeseen, mihin mä hain. Ja sitten mä olin silleen, että mä haluan osallistua poliittiseen keskusteluun, jossa juuri tämä on mun mielestä ongelma, että ihmisten mielipiteet pitää paketoida johonkin ryhmään. Sitten kun mä aloitin RKP:n kanssa se keskustelu, mä olin silleen, että onko ok, että mä vastustan turkistarhausta, saanko mä puhua siitä julkisesti, onko ok, että mä vastustan NATOa, onko ok, että mä en ole kielipolitiikasta samaa mieltä. Ja sitten ne sanoi, että joo, jokuhan puhut ystävällisesti, niin saat olla tätä mieltä. Niin, ja siinä ne niin kuin onnistu täydellisesti paketoimaan susta semmoisen, niin kuin, että meillä on tilaa katto korkealla. Niin, joo. Ja sitä ne sanoi myös, että me halutaan vuosien varrella päästä siihen tilanteeseen, että me ollaan tämmöinen liberaalipuolue, joka niin kuin bla bla bla. Ja sitten kyllä mä opin sen, että en mä enää toista kertaa menisi siihen ehdolle. Musta tuntuu, että toi oli vaan niin kuin siinä omassa poliittisessa projektissa se, että mun pointti oli puhua siitä, että tässä poliittisessa järjestelmässä ei ole mitään järkeä, ja yksi osoitus siitä on se, että mä joudun nyt olla tällaisessa puolueessa, jonka takana mä en seiso. Niin. Mutta mehän ei siis tultu tähän niin kuin sunkaan jutteen sen takia, että me haluttaisiin osoittaa, että jotkut sun yksittäiset teot on niin kuin vääriä, vaan me tultiin ehkä enemmän, niin kuin, tai että meitä niin kuin, että me ehkä voidaan niin kuin jotenkin osoittaa niin kuin näyttää niin kuin joku sellainen toinen näkökulma kuin se, että yhteiskunta on pelkkää keskustelua. Ja se on niinku se, mistä me niinku ollaan kiinnostuneet. Löydetäänkö me siitä jotain, mistä me ollaan eri mieltä? Koska toi on ehkä se toinen, että kärjestään se, että mä oon se liberaali, joka on sitä mieltä, että joo, kaikkien kanssa pitää keskustella ja keskustelu korjaa asiat. Onko jotain muuta, josta me ollaan eri mieltä? No mä en tiedä, onko se niinku mielipidejuttu, mutta silleen, että musta tuntuu, että me kuitenkin sillai haluttaisiin niinku nähdä maailma, jossa sillai voimakkaat niinku joukkoliikkeet sillai murskaa valtarakenteita tekemällä niin kuin, tekemään sellaista painostavaa niin kuin monitasoista politiikkaa, johon kuuluu niin kuin oleellisesti erilainen tottelemattomuus ja jossa niin kuin, jotain omaisuuksia laitetaan niin kuin uudelleen jakoon ja niin kuin tällaista. Ja tämähän ei ole niin kuin välttämättä sun mielipide, mutta
mutta et ehkä musta tuntuu, että se on ehkä sellainen asia, missä meidän toiminta ainakin jotenkin eroaa toisistaan. Tuosta, mitä sä sanoit, niin tuossa mä en ole oikein mistään hirveästi eri mieltä. Ainoa kohta, missä mä oon eri mieltä, on se, että se valtarakenteiden tai se niiden rakenteiden järjestelmien murskaaminen on mun mielestä, mun käsityksen mukaan laajempi poliittinen tarkoitusperä tai laajemmin ihmisiä hyödyttävä asia kuin vain tietyn poliittisen kulman. Ja että mä koen, että ihmisten kärsimys tosi paljon maailmassa johtuu siitä, että meidän järjestelmät on niin vitun kankeita ja vanhentuneita, ja se, että esimerkiksi joku demokratiajärjestelmää murskattaisi tai sinne välihetettäisiin rautakankeen, niin se on paljon laajemmin ihmisiä poliittisesti hyödyttävä tavoite kuin vain jotain tiettyä poliittista kenttää. Joo, mutta se yleensä historiallisesti ainakin se on just syntynyt jotenkin järjestäytymällä sen niin kuin sivistyneen liberaalin keskustelun ali tai ohi, tai jos mietitään Ranskan vallankumousta tai lokakuun vallankumousta tai 60-luvun liikkeitä, niin eihän ne niin kuin ensisijaisesti käynyt julkista keskustelua tai tällaista, vaan ne niin kuin järjestäytyi jotenkin sellaiseksi pakottavaksi liikkeeksi, joka niin kuin, että olipa mitä mieltä hyvänsä tai niin kuin kävipä millaista keskustelua hyvänsä, niin niitä ei niin kuin voinut ohittaa enää, koska niin kuin painosti ja pakotti jotakin kautta niin kuin kohti sitä poliittista päämäärää. Ja musta tuntuu, että usein liberaalit peukuttaa tätä, silloin sikäli kun tämmöinen on tapahtunut menneisyydessä, liberaalit on sitä mieltä, että totta kai niin kuin hyvä juttu, että orjuus lopetettiin käymällä sisällissotaa Jenkeissä, tai niin kuin, niin kuin sitä mieltä, että hyvä, että 60-luvulla kansalaisoikeusliike rikko tietoisesti ja järjestäytyneistä lakia Jenkeissä, ja sitten ne on olevinaan sitä mieltä, että niin kuin jos nyt tapahtuu samanlaista, niin ne on niin kuin sen edistyksen puolella, mutta sitten käytännössä kun niin tapahtuu, niin sitten ne ei ole tai ne on tosi hämillään, ja ne niin kuin, se niin kuin joku sellainen itsepetosnaksahdus tapahtuu siinä, ja tämä on niin kuin yksi juttu, että miten niin kuin liberaalit suhtautuu sit siihen, kun oikeasti joku konflikti, joku sellainen niiden perusturvallisuutta uhkaava konflikti, niin kuin ryöpsähtää esille. Ja sitten toinen juttu on se, että miten liberaaleilla on nykyään tapana sitten jotenkin kaapata ja latistaa tällaiset konfliktit tai ikään kuin edistykselliset liikkeet vähän niin kuin omiin nimiinsä, mutta silleen vaarattomassa muodossa, että se, että jos feminismi vielä 70-luvulla kauhistutti kaikkia, niin nyt sitten niin kuin liberaalit ei niin kuin paheksu missään nimessä nykyään feminismiä, mutta ne on ottanut feminismin haltuun ja tehnyt siitä sellaisen jakupuku uusliberaali feminismi, jossa kaikki on niin kuin hashtag girlbosseja ja sitten se ei niin kuin enää muuta mitään valtasuhteita kauheasti tai ei niin kuin pelota ketään. Siinä on ne kaksi niin kuin liberaalin politiikan ongelmaa mulle. Niin, että ehkä jos vielä niin kuin tiivistää ja konkretisoi, niin sä voit olla samaa mieltä siitä, että nämä on hyviä juttuja, mutta sua ei varmaan nähtäisi niin kuin Ranskan keltaliivien kanssa niin kuin rikkomassa luksusliikkeiden ikkunoita. Sanotaan, että mut nähtäisi enemmän kyllä heittämässä se kivi ikkunaan kuin kritisoimassa sitä, joka heittää. Mutta nähtäisikö mut heittämässä? En mä tiedä, siis kyllä mä huomaan semmoista niin kuin, en mä tiedä, onko se oikea energia edes, mutta semmoista fuck you-energiaa nousevan itsestäni, jonka mä ajattelen niin kuin tarpeeksi yllytettynä niin kuin menevän siihen polkupyörätelinen ja näyteikkunakomboon. Mutta että kaikissa niissä keskusteluissa, jossa esimerkiksi mun ympärillä ihmiset kritisoi jotain elokapinaa tai puolustaa poliisin toimintaa tai jotain muuta, niin mä aina löydän itseni sieltä niin kuin radikaalimmalta puolelta ja puolustamassa sitä, että se ei ole ainakaan niin kuin selkeä semmoinen linjaveto. Ehkä jälleen kerran. Niin, kun mulle se ongelma on ehkä monesti siinä niin kuin radikaalissa, tai käytetään sanaa väkivalta, joka ei ole niin kuin oikea sana aina, mutta että semmoisia niin kuin yhteiskunnan normeja. No puhutaan vaikka ilkivallasta. Ehkä vaikka ilkivalta, niin mulle sen ilkivallan ongelma on tosi usein sen, että mä luen sen ilkivallan niin, että sen tekijä on menettänyt jo toivonsa. Että se ei enää usko sen vaikutusmahdollisuuksiin, että se on semmoista niin kuin turhautumista siihen, että vittu tämä maailma ei muutu mihinkään, mä laitan paikat paskaan. Mutta useinhan niin kuin ilkivalta on nimenomaan taktista, ja se on niin kuin tavallaan yksi keino, jolla pystytään niin kuin tekemään asioita jotenkin tosi niin kuin lukkiutuneessa ja juuttuneessa poliittisessa tilanteessa. Ja sen takia mä puolustan sitä myös tosi usein, että esimerkiksi just se, että kun ihmiset oli silleen, että autot eivät päässeet liikkumaan ja poliisi oli pyytänyt kauniisti monta kertaa, niin mitä sitten olisi pitänyt tehdä, ja sitten mä olin silleen fuck it, että Helsingin kaupunki on ilmoittanut, että on ilmastopoikkeustila tai ilmastohätätila, niin onko se nyt sitten, niin kuin, että jos se vaatii sen, että bussit ei pääse kulkemaan, että ihmiset havahtuu siihen. Niin, nythän on silleen myös mielenkiintoinen tilanne, että jos ajattelee, niin kuin, että vihreä liike on ollut 80-luvun alussa suoran toteamattomuuden liike. Lähti siitä, että ketjutettiin itsensä puuhun. Se on niin kuin suoran toiminnan liike ja
sitten se on niin kuin aika nopeasti siirtynyt tämmöiseen parlamentaariseen vaikuttamiseen, tämmöiseen niin kuin asialliseen toimintaan. Ja sen asiallisen toiminnan niin kuin jatkumona meillä on nyt vihreä sisäministeri. Mutta sitten nyt kun ilmastokriisi iskee tosi pahasti tuulettimeen, niin saattaa olla nähtävissä sellainen niin kuin kehitys, jossa niin kuin se liike tavallaan niin kuin jakautuu voimakkaasti uudelleen ikään kuin tämmöiseen niin kuin kansalaistottamattomuuteen ja sitten tämmöiseen niin kuin kabinettipolitiikkaan, jotka onkin ristiriidassa keskenään. Että se on, voi myös olla, niin kuin, että sinunkin kaltaiset liberaalit sitten ei ehkä kohta olekaan enää niin liberaaleja. Ohisalohan joutui tosi kinkkisen välikäteen. Mutta toi, että minun kaltaiset liberaalit, se tuntuu mulle aina tosi vaikealta, koska mä en tiedä, mitä siinä veikataan. Varmaan jälleen kerran tämä JE, internet-aktiivi, joskus niputti mut samaa Antero Vartian kanssa, josta mä olin silleen, fuck no, että mä oon käynyt tosi aggressiivisia keskusteluja Antero Vartian kanssa siitä, että millaista maailmaa me halutaan. Varmasti molemmat opitte paljon. Kyllä mä ainakin opin paljon, että me ollaan noin eri mieltä. Antero puolusti henkeä ja vereen sitä, että kyllä ihmisillä pitää olla oikeus rikastua ja kyllä ihmisillä pitää olla oikeus menestyä omilla ideoillaan. Ja sitten mä olin vaan silleen, että fuck it, että ensin pitää hoitaa perusasiat kuntoon, ihan sama rikastuuko kukaan. Ja sitten mä olin silleen, että miksi mä oon edes itse ajatellut, me ollaan jotenkin samalla pöydällä, mutta että se, että niinku, et kaltaiseni liberaalit, niinku, mä en oikein tunnista itseäni, ketä ne mun kaltaiset liberaalit yhteiskunnassa on. No ei, mä ehkä, siis tässä on musta niinku sekin taso, että mun mielestä niinku ihmiset, että ihmiset ei silleen staattisesti niinku ole välttämättä mitään, mutta ne voi niinku kokea vetoa niinku tietyn tyyppisten niinku kommunikaatiostrategioiden puoleen, ja sulla selvästi tämä niinku dialogi ja sovinnon hakeminen on semmoinen keskeinen juttu, mutta se ei tarkoita silleen, että, tai että et, helposti tavallaan myös niin kuin puhutaan vähän silleen, niin kuin, että on jotkut nämä tyypit, jotka on nämä niin kuin vitun liberaalit, jotka ei tajua mitään, mutta tietysti sekin on vaan sellainen, niin kuin, että on jotakin niin kuin tietyn tyyppisiä yleisiä niin kuin reagointikaavoja yhteiskunnassa, mutta että ne ihmiset saattaa olla seuraavana päivänä jotakin muuta. Koska esimerkiksi tuossa, että mä uskon rajattomasti jotenkin keskustelun voimaan ja potentiaaliin, niin ei mulle tarkoita silti, että mä olisin lähempänä Tere Sammanlahteen kuin sitä skidia, joka niin, istuu mut siellä. Mutta meille se voi tarkoittaa. Niin, just näin. Ja se on se, mistä mä haluan, niin että se on ehkä just se, mikä niin mua kiinnostaa, että missä kohtaa ne meidän erillä lailla ajattelemisen pisteet on, joka saa esimerkiksi teistä tuntumaan sen niin. Että onko se pelkästään se ratkaiseva tekijä, että, koska, niin, yksi, mitä sanoit aikaisemmin, oli tämä konfliktiherkkyys tai konfliktihakuisuus. Mä oon tosi konfliktikarttava ja konfliktipelkoinen ja konfliktivastentahtoinen, mikä ikinä se sana onkaan. Niin se on sellainen selkeästi, josta että mä pyrin kaikkea löytämään eteenpäin ilman konfliktia, koska ne on itselle mulle niin epämukavia tilanteita. Mutta mehän siis puhutaan niinku lähinnä silleen, että taktisista ja strategisista tavoista niinku muuttaa yhteiskunnan valtasuhteita. Ja ne taktiikat ja strategiat, mistä me ollaan niinku kiinnostuneita, liittyy just tämmöisten niinku, tämmöisen niinku yhteisen voiman rakentamiseen. Ja musta tavallaan siinä taktisessa ja strategisessa puolessa ehkä on niinku jotenkin sellainen, että siinä mä niinku näen silleen, että se liberaali tapa, tai niinku jotenkin sen niinku sisäistetty liberaali tapa ajatella tätä asiaa niinku systemaattisesti jättää ulkopuolelle sen, että on jotain konflikteja, on jotain epätasapainoja. Että se systemaattisesti ajattelee, että kunhan ihmiset vaan juttelee keskenään, niin asiat muuttuu. Joo, niin. Joo, siis mä näen, että tuo konfliktijuttu liittyy siihen, että niitä konflikteja on jo olemassa. Ja sitten liberaaleilla on tapana peitellä niitä, piilotella niitä, sievistellä niitä, pyöristellä niitä, puhua niitä niinku piiloon ja vähän niinku siitä tuudittautua uskottelemaan, että eihän me nyt kaikki niin eri mieltä ollakaan, että eihän ne konfliktit nyt niin vakavia ja verisiä olekaan, että kunhan niinku tuodaan ihmiset yhteen ja saadaan ne keskustelemaan, niin ne konfliktit ratkeaa. Ja sitten täällä niin kuin ohitetaan se, että koko ajan on käynnissä joku semmoinen konflikti, jota voisi kutsua vaikka sodaksi köyhiä vastaan. Siis se, että mitä, niin kuin, mitä Kela tai TE-toimisto ja poliitikot tekee päivittäin, niin se on niin kuin konfliktia ja sodan käyntiä köyhiä ja niiden niin kuin elämän voimaa vastaan. Tai että Suomessa on niin kuin käynnissä sota ollut tai jonkinlainen laaja konflikti naisia vastaan niin kuin väkivallan muodossa, semmoisen arkisen väkivallan muodossa, mikä ei näyttäydy poliittisena, ja on luokkien välisiä konflikteja. Ja nämä on jotakin, mitä niin kuin ei pelkällä keskustelulla luultavasti voida ratkaista. Ja jotenkin musta tuntuu, että tässä niin kuin liberaalissa ajattelussa se on kauhean kiusallista se, että kun halutaan uskoa, että kaikki on
pohjimmiltaan tasavertaisia ja samankaltaisia yksilöitä. Et jokaisessa on se niin kuin tietty järkevä yksilöydin, jonka voi sovittaa yhteen keskustelun kautta toisen kanssa, niin sitten tämmöinen niin kuin rakenteellisten valtasuhteiden taso, niin se on kauhean kiusallinen ja jotenkin vaikka se niin kuin, aina kun sen tuo tälle esille, niin se niin kuin myöntää, että ei sitä niin kuin sinänsä kielletä, mutta jotenkin se kuitenkin luisuu pois siitä ja sitten se tota luisuu niin kuin luonnetasoilla ja jotenkin aletaan puhua siitä, että onko joku ihminen sellainen tai tällainen. Ja kyllähän mä vaikka itse henkilökohtaisesti olen myös sellainen, että mä välttelen konflikteja, että mulla on niin vaikea sille henkilökohtaisesti kasvokkain, tai mä en etsiydy sellaisiin konfliktitilanteisiin, mutta se on musta ihan eri asia kuin se, että näkeekö niin kuin poliittisesti ja yhteiskunnallisesti konflikteja ja haluaako niitä pitää esillä tai miten niitä käsittelee. Ja sitten vielä, jos nyt otetaan vaikka joku elokapinatyyppi ja niin kuin sinut tälleen nyt niin kuin vertailuun, niin teidän mielipiteillä ei välttämättä ole niin paljon eroja, mutta teidän toiminnan strategioissa on. Joo, ja usko on, niin kuin, että mikä toimii. Niin, mutta köyhyysjuttu oli mun mielestä parempi, tai siis mun on helpompi ottaa kantaa siihen, kuin siihen vaikka siihen naisiin kohdistuvaan väkivaltaan, koska musta tuntuu, että siinä köyhyyssodassa mä oon ollut toisella puolella. Mä oon ollut siellä turpaanottavalla puolella. Ja siinä esimerkiksi mä oon saanut ympäristöstä, niin kuin mä ajattelen itseäni liberaalimmilta ihmisiltä kritiikkiä sitten, että sä oot koko ajan laittavassa kaikki järjestelmät paskaksi heti. Että sä oot niin kuin paskomassa kaiken, että kehitys on graduaalista ja niitä pitää tehdä näin. Sitten mä oon silleen, että fuck ei, että tää on 70-luvulla luotu systeemi, joka on vaan siirretty sellaisena internettiin. Mutta että se mikä mun biiffi taas sitten, että jos mä oon se liberaali ja sitten musta vasemmalla olevan ystävän kanssa, niin se mun vihvi on se, että joo, koneisto vittuilee mulle vitusti siitä, että mä oon köyhä, mutta ei se ole kenenkään yksilön tahto ollut, että tehdään tästä järjestelmästä köyhälle vittuileva. Se järjestelmä vaan kehittyi sellaiseksi, kun ketään ei kiinnostanut, millainen siitä tulee. Ja se on niin kuin se mun riita sen maailman kanssa, jossa mä huomaan itseni niin kuin sinne jonnekin liberaalin. Ja mikä on liberaali vastakohta? Riippuu. Asiayhteydessä, se voi olla niin monta eri asiaa. No löydetäänkö me tässä, sanotaan, että jos musta tehdään liberaali, niin onko sille joku termi, joka on sen vastapuoli? No oltaisiko me sitten niinku kommunisteja tässä? Niin, on esimerkki. Kun sitten esimerkiksi, jos toi on se, niin sitten jos mä vertaan itseäni vallitsevaan yhteiskuntaan, niin mä oon huomattavasti enemmän. Mutta mä sanon vaan tämän loppuun tuossa köyhien vastaisessa sodassa, että mä näen sen konfliktin, mutta mä näen sen konfliktin vastapuolella ne rakenteet ja sen järjestelmän, en ketään ihmisiä, enkä ketään ihmisryhmää, enkä ketään luokkaa. Mutta tässä on musta just olennainen ero, tai niinku, no sä itse sanoit se itsekin tuossa, mutta kun sä sanoit, että sä voit kiistellä jonkun kanssa siitä, että onko tässä taustalla joku paha ihminen, vai onko vaan niin, että joku järjestelmä on rakentunut tietyllä tavalla, niin mehän ei ajatella, että taustalla on paha ihminen, tai että se on jotenkin vaan sattumalta rakentunut joku järjestys tietyllä tavalla, vaan me ajatellaan, että on jotain sellaista niin kuin kollektiivista, jonkun niin kuin tavallaan sellaista niin kuin tiettyä niin kuin luokkaintressiä esimerkiksi, tai on, niin kuin, on olemassa niin kuin sellaisia tavallaan, niin kuin, että miten Suomen niin kuin lait on esimerkiksi muodostettu, ne on muodostettu silleen, että yksityisomaisuus pysyy koskemattomana ja se voi kasvaa, ja me suojellaan esimerkiksi yksityisomaisuutta ja omaisuutta huomattavasti enemmän kuin vaikka ympäristöä. Ja me ei ajatella, että se on niin kuin sattumaa, vaan me ajatellaan, että siinä on kyse tietyistä valtasuhteista, mutta ne ei ole niin kuin yksittäisten pahojen ihmisten synnyttämiä, vaan ne on niin kuin, että ne liittyy tavallaan sellaiseen niin kuin pääoman kasautumisen niin kuin tiettyihin sellaisiin niin kuin ei pelkästään yksilöllisiin niin kuin taipumuksiin tavallaan niin kuin säilyttää itsensä tai niin kuin suojella itseään. Et se on ehkä se ero, että kun mä oon huomannut, että sä ennenkin niin kuin tavallaan väittelet sitä vastaan, että vasemmistolaiset sanoo, että nuo yksittäiset porvarit on pahoja, mutta kun vaikka marxilaisesta näkökulmasta ei ole niin kuin kyse yksittäisistä porvareista, vaan on kyse niin kuin tietystä niin kuin ryhmästä, jolla on yhteisiä intressejä, ja ne ei välttämättä ole niin kuin yksittäisten ihmisten mielipiteitä. Enemmän jostain rakenteellisista rooleista ja sitten siitä, että kaikki mikä niin kuin tapahtuu, niin on varmasti osittain sattuman ja osittain erilaisten sekoitusten seurausta. Kukaan ei hallitse mitään totaalisesti, mutta on niin kuin järjestäytyneitä poliittisia liikkeitä, jotka ajaa ihan tietoisesti ja julkilausutusti sitä, että työttömien on vaikeampi ja kiusallisempi ja kivuliaampi elää. Ja tällä on, niin kuin, no itse sanonut, että tällä on niin kuin tietty pelotevaikutus. Siis jos lukee Juhana Vartiaisen twiittejä, niin se sanoi ihan suoraan, että työttömyystuen on tarkoitus olla hirveän hankala ja matala, jotta ihmiset pelkäisivät. Joo, toi kiinnostaa mua koko ajan, koska musta tuntuu, että, ja tämä voi olla oma lukutapa, mutta musta tuntuu, että ton puheen rooli poliittisessa keskustelussa on vähentynyt viime vuosina, että on vähemmän ihmisiä, jotka uskaltaa sanoa ton ääneen. Ja mä oon tosi paljon teidän kanssa samaa mieltä siitä, että niinku, tai
ehkä se mun bihvi tulee siinä, että jos ajatellaan just toi, että siellä on lakeja ja muita, jotka on tehty yksityisomaisuutta suojellaakseen, niin mä ymmärrän ton teidän, tai niin kuin, mä puhun nyt teistä jonain, niin kuin, jos te puhutte musta liberaalina, niin mä puhun teistä, vitun kommunistit. Hyvä. Se, että mä saan kiinni tosta, että joo, mutta että siellä on ollut ihmisiä, jotka on ollut, niin kuin, halunnut suojella yksityisomaisuutta ja muuta, niin mun pihvi siinä kohtaa tulee siinä, että joo, mutta niin kaikki ihmiset on pakotettu toimimaan poliittisessa järjestelmässä viimeiset 200 vuotta. Prekariaatti on pitänyt omista oikeuksistaan huolta ajattelematta yhteistä hyvää samalla lailla ja niin edelleen, että kaikki on vaan taistellut sen oman koneensa ja oman joukkueensa puolesta, jonka seurauksena asioista on tullut vitun outoja. Ja se mun liberaali mussa haluan niin kuin löytää sitä, että joo, mutta keskustelu, meillä on paljon enemmän yhteisiä tavoitteita, kun me uskalletaan väittää, ja niin kauan kuin me väitetään, että tuolla on toi jengi, joka vaan ad infinitum haluaa vaan pitää tästä kiinni, ja ei tule koskaan ymmärtämään meidän näkökulmaamme, niin niin se tulee olemaan ad infinitum. Ja se, että mä haluan pistää ne järjestelmät paskaksi vaan siksi, koska mä uskon, että on vitusti parempia järjestelmiä, jotka on win-win kaikille. Että esimerkiksi paremmin toimivat yhteiskunnalliset järjestelmät on isossa kuvassa sille Juhana Vartiaisellekin etu, koska sen yrityksen osikoiden nostaminen on helpompaa kuin silloin toimiva verkkosysteemi niiden verojen ilmoittamiseen, eikä se, että se joutuu lähettämään jotain vitun lomakkeita 100. Ja tämä on niinku se, että mä ajattelen, että meillä on paljon enemmän yhteisiä, kollektiivisia yhteisön yhteisiä vihollisia, jotka on vaan silleen kehittymättömyys ja jälkeenjääminen, kuin se, että kun mä elän köyhän elämää, niin joo, mä oon ollut kiinnostunut tosi paljon noista Juhana Vartiainen äänistä, että missä on ne tyypit, jotka edelleen jaksaa uskoa siihen, että köyhää kannattaa rankaista, että se toimii paremmin. Niin, mutta mun mielestä tossa sä tosi hyvin just niinku määrittäit sen niinku keskeisen eron just meidän välillä, että sä ajattelet, että on olemassa joku yleinen etu, joka on jotenkin riippumaton niin kuin eri tavallaan niin kuin ihmisten konkreettisista asemista yhteiskunnissa. Ja sitten taas meillä se ehkä näyttäytyy enemmän silleen, että kyllä mäkin ajattelen silleen, että feminismi ei ole pelkästään niin kuin sorrettu ihmisiä varten, vaan mä ajattelen, että se tekee niin kuin tavallaan kaikista vapaampia. Mutta samanaikaisesti mä ajattelen silleen, että tällä hetkellä maailmassa on niin kuin paljon ihmisiä, joiden niin kuin se sellainen tosi kapea tietty niin kuin asema on parempi niin kuin sovinistisessa niin, vai patriarkaalisessa niin, maailmassa. Joo, niin, joo. Mutta silleen, että kyllä niin kuin, että mulle ei ole olemassa niin kuin ihmiskunnan yleistä etua, vaan mulle on olemassa niin kuin tietystä näkökulmasta määritelty. Kun mä ajattelen taas tossa, että noiden ihmisten, jotka nyt hyötyy sitten niin kuin sovinistis-patriarkaalisesta maailmasta, niin heidän lapsilleen feminismi on parempi. Niin kuin, että mä ajattelen niin, että on olemassa tietyllä tavalla meitä alempana olevien sukupolvien taso, jossa feminismi todella on kaikkien hyöty. Ja mä yritän puhua sitä kautta, että niin kuin mä yritän löytää niitä tapoja puhua feminismin riemusta syyllistämättä tai konfliktoitumatta kenenkään kanssa, jotta sen ihmisen olisi helpompi ottaa se vastaan ja taistella sen puolesta. Mut mitä jos Juhana Vartiaisen etu on se, että sen ei tarvitse maksaa ollenkaan veroja ja se saa yksityisarmeijan turvaamaan sen turvallisuutta ja sitten se voi laittaa kaiken perintönä lapsille ilman, että sen tarvitse maksaa yhtään perintöveroa, niin mikä silloin on se yhteinen etu tai yleinen etu? Mä luulen, että sellaista yleistä etua voi väittää ainoastaan silloin, jos sen niin kuin yrittää pakottaa kaikkialle, että voihan sitä niin kuin kävellä Juhana Vartiaisen yli ja sanoa, että hei, että sä ehkä saatat ajatella noin, mutta että oikeasti Juhana, oikeasti sunkin etu olisi luopua siitä ja tästä, ja sitten, mutta että silloin sä oot niin kuin puolueellisesti tuomassa omaa kantaa siihen, mikä tietysti on ihan niin kuin virkistävää. Joo, ei, kun mä ajattelen tuossa tilanteessa niin, että jos Juhana Vartiainen ajattelisi niin, niin ihan vaan kun katsotaan yhteiskuntarakennetta, ja tämän varsinkin länsimaisen maailman yhteiskuntarakennetta, niin voidaan nähdä, että Juhana Vartiaisen yksityisarmeija ja lapseni saa kaikkea, niin kuin ajattelu on niin marginaalinen, että demokratia pystyy jyräämään sen. Että toi ajatus, että silloin Vartiaisen pitää päättää, että haluatko elää sosiaalidemokraattisessa Suomessa, että toi ei ole vaan meillä mahdollista, että suuri osa meistä ihmisistä haluaa pitää jakaa tietyt kulut keskenään ja taata tietyn turvallisuustason kaikille, ja se liittyy joillekin ihmisille tietyistä oikeuksista luopumista. Että niin, mutta toihan edellyttää just sitä poliittisen voiman rakentamista, eikä pelkkää keskustelua. Ja mä annan nyt vielä esimerkin tähän, että jos miettii niin kuin jotain öljyyhtiöitä, niin ne on niin kuin öljyyhtiöt ja niihin niin kuin liittyvät sijoittajat ja se niin kuin osakkeenomistajat, niin kuin sitä kautta sieltä suunnasta on niin kuin rahoitettu sellaista tutkimusta, jonka ainoa tehtävä on niin kuin hämmentää ilmastokeskustelua, niin että ilmastodenialismista ei tule niin kuin uskottava tieteellinen vaihtoehto, mutta siitä tulee niin kuin riittävän voimakas voima, jotta ei ole konsensusta ilmastonmuutoksesta. Ja tämä ei niin kuin liity siihen, että joku tietty paha sikarin polttaja olisi niin kuin jossain niin kuin Shellin toimistossa sanonut, että nyt minä... Puhutaan mieluummin Fortumista, niin, koska sen toiminta on samaa, niin lähempänä. Teen tällaisen diabolisen niin kuin juonen, vaan se ilmastodenialismi on, niin kuin, se on tietty... Niin kuin
omien omistusten, öljyomistusten niin kuin suojaamisen keino, joka ei liity johonkin yksittäiseen ihmiseen, niin se on niin kuin järjestäytymistä, ja jos sä menet keskustelemaan niiden kanssa, niin ne on silleen, että no mutta jos katsot tätä tutkimusta, niin näyttääkin siltä, että onko tätä ilmastonmuutosta ja mitä tämä ilmastonmuutos nyt oikein on. Niin tollaisessa tilanteessa mun mielestä se järjestäytyminen toisella puolella ja sen voiman käyttäminen on välttämätöntä, koska sä et keskustelulla niin kuin murra tollaista. Kun mun on ehkä helpoin suostua johonkin sotilaalliseen niin kuin väliintuloon tai konfliktinomaiseen väliintuloon, kapitalismia vastaan. Niin. Et siinä mä ajattelen, että, niin kuin, että me aletaan pikkuhiljaa saavuttaa semmoista niin kuin jonkinlaista turning pointtia, että meillä saattaa olla kohta jossain länsimaissa jopa 50% ihmisistä, jotka näkee sen kapitalismin ongelmat tai yksisilmäisen kapitalismin ongelmat. Ja se, että, me tullaan tästä lopulta niin kuin aseelliseen luokkasotaan. Niin. Me kaikki kolme liitytään samaan sissisoluun nyt näköjään tässä. Tämä jakso päättyy siihen, että me heitetään polkupyörätelinen näyteikkunaan. Mutta että siis tämä on superkiinnostava. Mä ehdotan tähän väliin pissataukoa ja keskustelun jatkamista vaan siksi, koska tämä kiinnostaa mua niin paljon. Ja tämä kiinnostaa mua niin paljon, että niin kuin juuri siksi, että aina kun me mennään yksittäisiin asioihin, niin mä huomaan, että mä oon teidän saatanan kommunistien kanssa samalla puolella pöytää, mutta sitten ne jotkut keinot, johon mä uskon, lipsauttaa mut sinne liberalismin puolelle. Ja se tekee sitten kiinnostavan, että onko kommunismi, liberalismi maailmankuvaa vai keinoja. No me varmaan ollaan sitä mieltä, että se on just niitä keinoja. Palataan tähän hetken kuluttua. Okei, to wrap up. Niin kuin mennäkseni takaisin ajatukseen, että mitä jos liberalismi, ja okei, tässä tapauksessa kommunismi ei ehkä ole oikea sana, mutta mitä jos liberalismi ja joku sen vastapuoli onkin enemmän keinoja kuin maailmankuvia, niin se on selkeästi mulle joku semmoinen asia, joka mun pitää oppia uudelleen, koska maailmankuvien kautta mun on helpompi ymmärtää vaikka pilkallinen puhe tai hyökkäävä puhe tai joku muu. Mutta sitten jos puhutaan keinoista, niin se menee mulle tosi paljon hankalammaksi. Et jos ajatellaan, että ihmisillä on samat tavoitteet tai sama maali, mutta sitten ne keinot, mihin uskotaan, on erit, niin sitten esimerkiksi sanaa liberalismi voidaan käyttää niin kuin silleen pilkallisena, vähän niin kuin vitun sekasyöjä. Niin ehkä voi ajatella niin, että jos puhuu pelkistä niin kuin mielipiteistä, niin se on, siinä ehkä otetaan niin kuin huomioon just kaikki niin kuin eri aspekteja, mitkä maailmassa oikeasti niin kuin merkkaa paljon ja mikä niin kuin vaikuttaa siihen, että mitkä asiat maailmassa oikeasti tapahtuu. Että mitä niin kuin eduskunnassa säädetään, niin eihän se niin kuin riipu siitä, että mitä mielipiteitä kansanedustajilla on, vaan se riippuu semmoisesta niin kuin voimasuhteista ja järjestäytymisestä ja niin kuin siitä, että kenellä on rahaa niin kuin lobbareihin ja mainoksiin ja kaikkea tällaisia. Että siinä mielessä niin kuin me ei ehkä olla sitä mieltä, että mielipiteillä ja maailmankuvilla ei olisi väliä, vaan ehkä enemmän sitä mieltä, että pitää niin kuin myös laskea mukaan se, että miten niin kuin oikeasti eri tahot niin kuin toimii, mitä maailmassa oikeasti tehdään, mitä ne niin kuin taktinen aspekti asioissa on. Että ehkä silleen, että just se liberalismin historiakaan ei ole niin kuin sitä, että meillä ei tällä hetkellä vaikka ole niin kuin tämmöistä yleisesti sisäistettyä ajatusta, että maailmassa asiat menee eteenpäin, kunhan niin kuin meillä on markkinoita ja yrityksiä ja yksilöitä. Et eihän se johdu siitä, että liberaaleilla on tällainen mielipide, vaan se johtuu siitä, että ne on osannut järjestäytyä ja ne on niin kuin painanut niin kuin kaikki instituutioihin sellaisen niin kuin ajattelutavan. Ne on tunkenut yrittäjyyskasvatuksen kouluun. Ne on tehnyt public management -teoriaa, joka on niin kuin pyörinyt tuolla jossain yliopistoilla. Ja ne on niin kuin, tai että siinä on niin kuin, siis painostusta, voimankäyttöä, kaikkea tällaista niin kuin myös taustalla. Niin ehkä mä tiivistäisin tuon silleen, että kiinnostavampaa kuin tarkastella jotain pysäytettyä maailmankuvaa on ehkä tarkastella, että miten se maailmankuva on tuotettu ja miksi se on niin jaettu. Että jos 60-70-luvulla Suomessa oli niin voimakas vasemmiston hegemonia, että muistaakseni vuonna 62 kokoomuksen kansanedustaja sanoi, että jos kokoomus yrittäisi leikata jotain hyvinvointipalveluja tai jotain niin kuin etuuksia, niin ne niin kuin murskattaisiin ja äänestettäisiin pois välittömästi, että puolueita ei kohta enää olisi eduskunnassa, koska on niin voimakas tämmöinen niin kuin jaettu kokemus suomalaisilla siitä, että niin kuin nyt niin kuin laitetaan tulot jakoon ja rakennetaan jotain yhteisiä instituutioita. Ja silloin niin kuin oli tietty maailma, joka tuki tällaista maailmankuvaa ja niin kuin tietty jaettu kokemus työstä ja tuotannosta. No sitten tällä hetkellä ihmisillä on luultavasti paljon herkemmin ja todennäköisemmin semmoinen jaettu kokemus maailmasta, että
Että me ollaan jokainen sellaisia oman itsemme yrittäjiä, jotka kilpailee toisia vastaan ja yrittää kasata itselleen erilaisia pääomia ja niin kuin näkyvyyttä ja rahaa ja sosiaalista pääomaa ja taitoa. Mutta niin kuin, tämähän ei ole mikään ikään kuin luonnollinen tai neutraali juttu, vaan tämä on jotenkin just synnytetty tuolla Veikan mainitsemalla yrittäjyyskasvatuksella ja sillä, että me niin kuin pidetään normaalina sosiaalisuuden tapana sitä sosiaalista mediaa, jossa kaikki on niin kuin todellakin siinä yrittäjämoodissa kilpailemassa yksilöinä ja toisia vastaan. TE-toimistot vaatii ihmiset yksilöllisiä työllistymissuunnitelmia, niin, jotta ne ylipäätään saa jotain tukia ja niin kuin on kaiken maailman kauppajärjestöjä, joka tekee sitä omaa niin kuin politiikkansa. Ja niin toi Pontuksen kuvaama uusliberalistinen, ihmisten pitää kilpailla ja henkilöbrändi ja bla bla bla, kaikki toi juttu, niin mä jakaisin vielä siihen uskovat ihmiset kahteen kastiin sillä tavalla, että on ne ihmiset, jotka uskovat siihen ja ajattelevat, että näin on hyvä ja näin pitääkin olla. Ja sitten on paljon isompi ryhmä ihmisiä mun näkemyksen mukaan, jotka ajattelee, että näin maailma on ja sille ei oikein voi mitään, mulla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin osallistua siihen vitun perseestä, että näin on. Ja mä koen, että se väkiryhmä kasvaa koko ajan, jotka niin kuin kritisoi niin kuin hiljaisessa mielessään kritisoivat markkinataloutta ja kritisoivat kilpailuun perustuvaa yhteiskuntaa ja muuta, mutta eivät koe tehtäväkseen, oikeudekseen tai mahdollisuudekseen kritisoida tai tehdä sille asialle mitään. Ja ne on ne ihmiset, jotka mua kiinnostaa mun poliittisessa taistelussa. Niin varmaan siis meitäkin, tai siis meillä on niin kuin myös jaettu kokemus siitä, että on niin kuin, tuntuu silleen voimattomalta. Tuntuu tosi atomisoidulta niin kuin oma kokemus sellaisessa maailmassa, missä niin kuin kaikessa pitäisi ikään kuin pystyä kilpailemaan ja kaikessa pitäisi jotenkin puskea niin kuin itseä äärimmille ja kehittyä samaan aikaan, kun niin kuin ekologiset järjestelmät romahtaa ympäriltä. Mm. Mutta sitten et edelleen, jos palataan tähän, että no mitä me sitten ajatellaan siitä, niin me vaan ehkä ollaan kuljettu itse sellaisen niin kuin keskustelemisen ja somekritiikin läpi ja niin kuin vaihdettu alustoja ja taktiikoita jossain määrin niin kuin siinä. Ja tuossa niinku keskustelun valossa, niin ja tämä jälleen kerran ihan tyhmää, niinku, tai siis katteetonta ottaa tietyllä tavalla henkilökohtaista kokemusta näihin asioihin mukaan, mutta esimerkiksi se tuntuu musta tosi kohtuuttomalta, että mut liimattiin jossain, tai milloin ikinä se tapahtuukaan, että mut liimataan johonkin semmoiseen liberalistiseen keskustelun tilanteessa, jossa mä koen, että mä oon huonontanut elämänlaatuani taistellessani niiden vääräksi näkemien ja ajatusten vuoksi. Mä oon kieltäytynyt siitä henkilöbrändäyksestä, tai mä oon kieltäytynyt siitä hyväpalkkaisesta mainostoimistoduunista tai mistä tahansa, ihan vaan siksi, että mä olisin parempi taistelija siinä niin kuin vallankumouksessa sitä vallitsevaa järjestelmää vastaan, niin sitten se on tuntunut musta tosi, tämä muuten kuulijoille tiedoksi, Vallilassa räjäytetään kerrostaloja ja me avattiin ikkunoita, koska tämä oli kuuma, niin siitä kuuluu tuo piippaus ja kohta kuuluu jyrinää. Siellä se vallankumous. Ja niin, se jyrinä on sitten vallankumous. Etenee. Niin, sissit etenevät, jyrinä on vallankumous. Mutta et se, että jos ajatellaan esimerkiksi, että tietyllä tavalla on se joku osa ihmisistä, joka näkee patriarkaatin niin kuin ikävät tulokset yhteiskunnassa ja rasismin seuraukset ja kaikkia haluaa päästä maailmaan, jossa ollaan siitä pois. Niin sitten se tuntuu hassulta, että ihmiset, joilla on eri strategiat samaan tavoitteeseen, muuttuvatkin viholliseksi keskustelussa. Niin se tuntuu jännältä kokonaisuudelta, että missä sitten on todelliset vastavoimat, jos vastavoimia ovat jo ne, joiden tavoite on sama, mutta uskovat eri keinoihin. Niin, mutta onko se tavoite sama? Että se niin kuin usein musta tuntuu, että sekin on yksi sellainen tapa luoda vähän valheellista yhtenäisyyttä tai niin kuin piilotella niitä konflikteja, että sanotaan, että hei, että meillähän on sama suunta. Vaikka voidaanko me löytää meidän tavoitteista eroja? Niin, no mun mielestä tavoitteista on sitä helpompi puhua, mitä konkreettisempia ne on. Että voidaan niin kuin lähteä puhumaan siitä, että ajetaanko me vaikka perustuloa ja jos ajetaan, niin kuinka isoa. Ja niin kuin mun mielestä ihmiset, jotka on eri mieltä toistensa kanssa, voi olla vaikka ihan liberaaleja ja kommunisteja ihan sama, mutta että jos niin kuin ajaa, sanotaan niin kuin 1200 euron perustuloa, ja johon ei liity sitten niin kuin suurta yksityistämistä ja muuta, niin mun mielestä ne voi hyvin ajaa sitä yhteistä projektia silleen väljästi yhdessä ilman, että niiden tarvitsisi olla jotenkin konsensuksessa kaikesta tai jakaa samaa maailmankuvaa. Ja niin kuin tästä sun kritiikistä tai ikään kuin vaikeilusta, niin mä olen sillä tavalla mä olen samaa mieltä, että joskus tai useinkin ihmiset mun mielestä liikaa miettii, että mikä on niiden identiteetti tai missä ne niin kuin seisoo, kun ne vois enemmän miettiä, että mitä ne niin kuin käytännössä tekee tai että niin kuin ainakin jossain vaiheessa jotkut ihmiset käytti kauheasti energiaa sen pohtimiseen, että ne vois olla vegaaneja, mutta sitten ne syö jotain juustoa tai tällä, ja se on musta niinku tosi yhdentekevää, että mietitään, että ollaanko vegaani vai eikö, vaan niinku se on paljon mielekkäämpää, jos nyt haluaa puhua
ruoankulutuksesta, että et kuinka paljon ja mitäkin ja mitkä niinku asioiden suhteet on. Et ei sen tarvitse olla, niinku, että kaiken pitäisi olla just tietyllä tavalla tai jonkun position pitäisi olla täysin, niinku, täysin koherentti, täysin ristiriitaton ja täysin niinku valmiiksi hiottu. Ja tämän takia musta niinku politiikkaa voi hyvin tehdä sille ihmisten kanssa, jotka on eri mieltä sun kanssa, kunhan on niinku joku semmoinen niinku riittävän konkreettinen kulma, mitä te pystytte niinku yhdessä ajamaan. Niin ja tietyllä tavalla mun mielestä, ehkä tää, jos puhutaan nyt niinku liberaalien kanssa liittoutumisesta, niin mun mielestä nimenomaan kannattaa keskustella niinku taktiikoista ennemmin kuin niinku siitä, että onko meillä joku sama arvopohja. Koska jos puhutaan sit arvopohjasta, niin mun kokemus on se, että sit päädytään niinku tekemään rasismin vastaista mielenosoitusta, jossa lopulta on niinku Tarja Halonen puhumassa ja Villu-orkesteri soittaa Finlandia ja sitten siellä on jotain Suomen lippuja ja sitten niinku kaikki puolueet kokoomuksesta lähtien sanoutuu irti rasismista. Ja myös perussuomalaiset. Niin ja sitten todetaan, että okei, no arvojen tasolla tässä nyt varmaan ollaan niinku rasismin vastaan, mutta taktiikoiden tasolla tämä ei niinku tee yhtään mitään, että tämä on pelkkä niinku typerä show, jossa toistetaan jotain nationalistisia symboleja. Niin sen takia minusta on parempi keskustella siitä, että okei, että mitä me tehdään, mitä me niinku nyt tehdään. Mutta esimerkiksi tuohon kommunismin liberaalijakoon, niin mä oon esimerkiksi sitä mieltä liittyen tuohon perustuloon, että mä haluaisin esimerkiksi järjestää ruokahuollon tai perushuollon, mikä se on, perusturva ehkä, niin mä haluaisin esimerkiksi järjestää ruokaan liittyvän perusturvan niin kommunistisesti, että periaatteessa kaikilla perustuloon kuuluisi se, että he voivat kävellä kauppaan ja ottaa ruokaa, ja sen päälle markkinatalouden ehdoin ihmiset saisivat tehdä kapitalistisia ruokakauppoja, jos ne löytää kilpailevia elementtejä siihen. Toi kuulostaa musta radikalisoidulta sosiaalidemokratialta, mikä on silleen parempi kuin nykytilanne, mutta niin kuin mun mielestä... Haluaisit sä tai te kieltää sen kilpailuelementin siitä päältä kokonaan? No rahan jakamiseen ihmiselle, niin siihen liittyy kuitenkin se vapaus ja semmoinen, että antamalla rahaa jollekin, niin mä annetaan sille välitöntä vapautta ja itsenäisyyttä. Että se, kun rahalla saa ihan kaiken, siis aivan absoluuttisesti kaiken, myös niin kuin välillisesti mielenterveyttä ja rakkauttakin saa kapitalistisessa yhteiskunnassa rahalla. Ja antamalla rahaa me annetaan tavallaan niin kuin valtavaa potentiaalista voimaa ihmisille, mutta sitten jos me ei anneta rahaa, vaan me annetaan jotain palvelua, jotain sellaista, niinku, että et tässä niinku tietynlaista ruokaa tai että tässä niinku joku yksi standardisoitu palvelu, joka on mietitty ylhäältä alas, niin se, niinku, se on parempi kuin ei mitään, mutta siinä on se vallankäytön puoli mukana. Niin, mä haluaisin tehdä sen niin, että siinä olisi tietyllä tavalla, okei, tämä on ehkä ihan kiinnostavaa puhua siitä, että minkälaista perustulosta me haaveillaan. Mutta mun ajatus on ollut se, että lähettäisiin siitä ajatuksesta, että meillä olisi yhteiskunta, joka lupaa ihmisille, että älä huoli, mä lupaan sulle paikan, missä nukkua, mä lupaan sulle ruokaa, mä lupaan sulle vaatteet, mä lupaan sulle pääsyn terveydenhuoltoon, joka sisältää myös mielenterveyspalvelut, esimerkiksi terapian. Et se on niinku se perusajatus, mistä mä haluan lähteä. Ja sitten ihminen voi valita sen mukaan, valita sen rahana, tai se voi valita sen palveluina. Ihminen voi valita itselleen mahdollisuuden, että niinku, esimerkiksi mä oon ajatellut tätä tosi itsekkäistä, että okei, että mua on nyt pelottanut nukkumaan meno iltaisin, koska mulla ei ollut rahaa. Mitä mä pyytäisin yhteiskunnalta, kuinka paljon se olisi rahallisesti, mitä mä pyytäisin yhteiskunnalta, niin mä oon pyytänyt sitä, että voiko yhteiskunta sanoa nyt mun vuokranantajalle, että Kaarlella on oikeus asua tässä asunnossa ja niin kuin keskustella hänen kanssaan siitä, voiko mulla olla täällä lähellä joku paikka, josta mä saan hakea leipää, kun mulla on nälkä, ja niin kuin, voinko mä soittaa, terapian tarve oli mulle välillä tosi vitun kipeä, että hetkinen, mulla on rahaa mennä terapiaan, sitten onneksi löytyi jälleen kerran Helsingin kaupungin Mieppi, mielenterveyspalvelu, 5 kappaletta ilmaista terapiaa, käyttäkää, niin sitten niin kuin, että se lähti siitä, että okei, että mä nukkuisin yöni paremmin, jos mä tietäisin, että mä saan huomenna ruokaa, mua ei huomenna häädetä ja mä saan ottaa yhteyttä terapiapalveluihin, jos mulla on tarve. Ja sitten mä pystyn niin kuin lähin laskemaan sitä vaan niin kuin algoritmisena ongelma, että paljonko näiden asioiden tuottaminen maksaisi, että ihmiselle voitaisiin luvata ne. Niin silloin puhutaan tosi pienistä summaista. Silloin puhutaan varmaan jostain 600-900 eurosta. Mut jos mennään... Mä keitän samalla kahvia, mä kuulen sut. Joo, mutta jos mennään, puhutaan vielä siitä perustulosta, ei pelkästään sitä kautta, että onko se hyvä ja neutraali, kustannusneutraali malli, jolla me voidaan järjestää palveluja uusiksi, vai jos puhutaan niinku siitä, että mikä on niinku, semmoinen niinku kapitalistinen tai porvarillinen niinku perustulon vastustuksen syy, niin usein siinä on kyse siitä, että liian korkea perustulo, jos on liian korkea perustulo, niin sitten ihmisiä ei voi enää pakottaa töihin paskoilla ehdoilla. Eli siinä ei ole kyse pelkästään siitä, että kaikki ei tajuaisi, mitä hyvä malli se on, vaan siinä on kysymys myös niin kuin järjestäytyneestä vallasta. Et siinä mielessä niin kuin, musta tuntuu, että usein sellaiset ihmiset, jotka esimerkiksi puolustaa jotenkin niin kuin markkinoita,
niin ne puolustaa niitä silleen tosi abstraktisti, silleen, että asioiden järjestäminen markkinoiden kautta voi olla niin kuin tietyillä ehdoilla järkevää. Ja sehän on totta, mutta sitten kun tavallaan se kapitalismi, missä me eletään, niin eihän se ole niin kuin sitä, että on järjestetty jotain alueet silleen markkinoiksi, vaan se on niin kuin jatkuvia niin kuin monopolitendenssejä ja sitten niin kuin epätoivoisia yrityksiä purkaa niitä monopoleja ja semmoista tosi härskiä niin kuin vallan käyttöä. Että tavallaan, että kyllä mekin varmaan voidaan olla silleen sitä mieltä, että markkinat voi toimia jossain yhteyksessä ihan kivasti, mutta kun eihän se meidän kapitalismi ole mitään markkinataloutta niin kuin oikeasti, vaan se on paljon niin kuin enemmän tosi järjestäytynyttä ja tosi niin kuin epätasapainoista vallan käyttöä. Niin. Nopeasti väliin tässä taistelussa niin liberalismi leimaa kommunismileiman puolesta, niin mä haluaisin sanoa esimerkiksi sen, että mä en ikinä puolustaisi markkinoita ennen kuin perustarpeet on toteutettu. Mutta ehkä tässä on silleen kolme kantaa, koska iso osa perinteisestä vasemmistosta on täysin samaa mieltä musta sun kanssa siinä, että perustarpeet pitää tarjota markkinoiden ulkopuolelta. Jotkut tietyn tason, sanotaan vaikka asuminen tai tietyn tason koulutus. Ja sitten on se oikeisto, joka on sitä mieltä, että peruspalvelut mahdollisimman pieniksi, että kaikki pitäisi tarjota markkinoilta, mutta niin kuin, miksei molempia. Mun mielestä niin kuin, näissä, tai jos ajatellaan pitkällä aikavälillä, niin mun mielestä se, niin kuin, se mihin pitäisi päästä on se, että kaikki kaikille. Että kaikkea rajattomasti kaikille, okay? Mutta sikäli kun me lähdetään näistä niukkuuden oloista liikkeelle, niin kuin musta ihmisille pitäisi sekä tarjota niitä niin kuin maksuttomia kirjastoja ja terveydenhuoltopalveluita, että sitten antaa sitä rahaa, koska se raha on meidän yhteiskunnassa se, mikä vapauttaa kontrollista. Ja se on niin kuin se, mikä niin kuin vapauttaa sitä valtasuhteesta. Jos toi on se kolmikanta, niin sitten mä oon vasemmistolaisempi kuin vasemmistolaisen keskimäärin, koska mä lähden tuolta. Niin kuin, että se on se maailma, mistä mä haaveilen. Et mä haaveilen sellaisesta maailmasta, jossa markkinatalous ja kapitalismi, niin kuin just toi Veikan esimerkki siitä, että oikeistolaiset kritisoi perustuloa siitä, että ihmisiä ei voi pakottaa duunia. Tai ei ne kritisoi sitä, ne vastustaa sitä. Niin, vastustaa sitä. Niiden argumentit on ihan muuta, mutta se syy vastustukselle on toi. Ja mun ajatus taas on siitä, se, että mun ideaalimaailmassa ne paskaduunit, joita yhteiskunnassa on, jotka pitää välttämättömästi tehdä, niin mun ideaalimaailmassa ne tekee 18-23-vuotiaat ihmiset siirtyessään seuraaviin vaiheisiin elämässä. Esimerkiksi munkin ideaalimaailmassa joku muu tekee. Ei, kun mä, niin okei, nythän mä oon jo 38, että mä en osallistu enää siihen, mutta meillähän on armeija. Meillä on kansallisvelvollisuus. Miksi me käytetään sitä yhteiskunnan välttämättömien toimintojen toteuttamiseen? Tai me voitaisiin ajatella myös sillä, että jos ihmisillä oikeasti on sellainen perustulo, joka mahdollistaa sen, että ne kieltäytyy töistä, niin sitten se pakottaa sen, että tollaiset työt, niin niiden palkkojen on pakko nousta. Ja se on toinen vaihtoehto. Niin. Mun mielestä se on toinen vaihtoehto. Se voi olla hinta perustulosta, että me annetaan 6 kuukautta elämästämme yhteiskunnan tarpeisiin. Käydään poimimassa niin kuin yhteisiltä pelloilta porkkanoita tai osallistutaan koulujen siivoukseen illalla. Tai toinen vaihtoehto. Sähän olet niin kuin autoritaarinen niin, sosialisti. Kuulostaa nyt vähän synkältä muista, koska tuossa on taas se, niin kuin se valtasuhdepuoli ja se, että jos niin kuin militarisoidaan työvoimaa tolleen tuossa mittakaavassa, niin siinä on aina niin kuin ne käskijät ja järjestäjät ja sit siinä on se niin kuin tykinruoka, vaikka sitten poimittaisiin porkkanoita. Että silloinhan me niin kuin todella radikaalisti viedään ihmisiltä niiden vapaus, jos me pakotetaan ne jonnekin pelloille. Okei, yritetään purkaa tätä, kun mun ajatus, ja tämä on sellainen keskusteluluppi, johon mä huomaan monesti meneväni, että mä meen tietyllä tavalla utopioihin, joissa mä oon tehnyt niin monta asiaa välillä verrattuna meidän nykytilanteeseen, että sitä ei huomata. Niin siinä toi järjestelmä on syntynyt demokraattisesta koneistosta, jossa kaikki ovat suostuneet siihen. Eli periaatteessa se on niin kuin... Mitä jos joku ei suostu? Se on musta aina niin kuin kanssa niin kuin liberaali. Tai jotenkin, että jos jotkut utopisoi jonkun systeemi, jossa kaikki on suostunut johonkin, niin mä kuitenkin näen, että mä oon aina se tyyppi, joka ei suostu. Mä oon se tyyppi, joka on sieltä, että hetkinen, että mua itse asiassa, mä en halua lähteä ehkä tähän. Ehkä mun mielestä siitä se ensimmäinen pykälä, joka pienentää sitä, että mitä jos joku ei suostu, on se, että se mahdollisuus, mihin sitä ihmistä pyydetään suostumaan, niin se on tosi laaja se spektri. Mä yritän vastata tähän. Ensimmäinen asia just toi, että se spektri on niin laaja, mihin sitä ihmistä pyydetään suostumaan, että se tekisi sen ei-suostumisen mahdollisimman pieneksi. Mutta sitten se toinen vaihtoehto on, että sillä ei-suostumisella on joku hinta. Mutta tässä tullaan musta ehkä taas kysymykseen taktiikoista ja mielipiteistä. Siinä mielessä, että kun musta tässä se perusongelma on se, että sä puhut yhteiskuntasopimuksesta, joka syntyy sun päässä, eikä niinku demokraattisessa prosessissa. Kuin? No siis mä tarkoitan vaan sitä, että sä sanot, että tää olisi semmoinen, että kaikki suostuu tähän, mutta kun
Ei vaan, että kaikki tämä olisi syntynyt demokraattisen järjestelmän kautta, joka perustuu siihen. Mutta kun pointti on se, että se ei ole, vaan siis, se on vaan sun päässä. Että se demokraattinen prosessi... Siinä on skipattu se prosessi. Niin, mutta kun me ajatellaan, tai minä ehkä ajattelen, ehkä me, mutta minä ajattelen silleen, että me tarvitaan se demokraattinen prosessi, jotta me voidaan muodostaa jotain malleja, eikä niin päin, että me muodostetaan malleja ja sitten hyväksytetään se jollain demokraattisella prosessilla. Ei, mä en ajattele, toi lause, mitä sä sanot, mä ajattelen täysin samalla lailla. Mä haaveilen tällä hetkellä eniten, mä haaveilen uudesta demokraattisesta järjestelmästä, johon kaikilla on yhtäläinen oikeus osallistua. Jonka, niin kuin, että joka alkaa siitä, että okei, millaista maailmasta me haaveillaan. Niin kuin, että se lähtee niistä kattotasoista ja sitten se lähtee just sieltä, että minkälaista perusturvaa me halutaan toteuttaa. Okei, jos tämä on niin kuin, että meistä suurin osa haluaa tuottaa yhteiskunnan, joka tuottaa tällaiset perusturvat, miten me rahoitetaan se, miten me toteutetaan se. Ja sen keskustelun kautta, sen kollektiivisen keskustelun kautta syntyy se, että okei, me halutaan tällaista asiaa, sen hinta on tällainen. Mm. Että me tarvitaan näin monta tuntia vuodessa yhteiskuntapalvelua, että tämä homma toimii ja siitä hintana me annetaan me ilmainen koulutus, me annetaan tietty määrä ruokaa ilmaiseksi, me annetaan nämä asiat ja sen hinta on se, että laskennallisesti jokainen tämän yhteiskunnan järjestelmän jäsen, joka haluaa osallistua siihen, jolla on fyysiset ja henkiset kyvyt siihen, osallistuu ja antaa tämän verran panosta elämänsä aikana siihen järjestelmään. Ja silloin niin kuin, se ei ole mulle konfliktissa sen kanssa, mitä sä sanoit, että se syntyy demokraattisen prosessin kautta se järjestelmä, jossa sen hinta on se. Ja sitten vastauksena siihen, että mitä jos ihminen ei suostu, niin ensin on se, miksi ei suostu. Keskustellaan siitä ja sitten siihen tulee nämä mielenterveyspalvelut ja kaikki muut, millä siihen voidaan auttaa. Sitten on se laajo, mikä sua vaivaa. Pakkoterapiaan, jos en suostu. Kyllä sitten viikon päästä suostut. Kysymys on enemmänkin se, että se ymmärrys taas. Jälleen kerran liberaalina mä peräänkuulutan sitä ymmärrystä. Ymmärretään, miksi se ihminen ei halua suostua. Me annetaan sulle ilmainen koulutus, vaatteita, ruoka. Miksi sä et halua osallistua? Mikä vittu sua vaivaa, Pontus. Ja sitten se keskustelu lähtee siitä, sen jälkeen kysytään, että no kiinnostaisiko sua tää, sä saisit järjestellä kirjastossa LP-levyjä, pelkkää Led Zeppelin osastoa, että se on sun vastuu, että se on duuni, jota me yhteiskunnassa kierrät Suomea järjestämässä Led Zeppelin osastoa aakkosjärjestykseen. Sitten jos sä et edelleenkään suostu, niin sit sulle voidaan sanoa, että okei, että tämän yhteiskunnan hinta on se, että me tarjotaan kaikki nämä asiat, niin me pyydetään tämän verran vastapalveluksena, sulle ei kuulu tämä asia ennen kuin sä teet tämän verran. Me ei edelleenkaan anneta sun kuolla nälkää, eikä me anneta sun kuolla kylmyyteen, mutta jotain, mitä ikinä se onkaan. Niin, mä siis jotenkin mikrotasolla mä saan kiinni siitä, että mitä sä ehkä haet takaisin silleen, että jos on joku kommuni tai miksei vaikka ihan niin kuin ihmiset, jotka asuu vaan yhdessä, niin sehän on niin kuin, sehän vaikuttaa vähän kusipäiseltä, että jos joku silleen saa ikään kuin hyödyn ja sitten ei vaikka siivoa jotain. Okei, tällä tasolla se on ymmärrettävä, mutta että yhteiskunta ehkä kokonaisuudessa, jos puhutaan miljoonista ihmisistä ja valtavista pääomista, niin se ei sitten ehkä kuitenkaan ole semmoinen kommuuni, vaan siinä niin kuin tulee ihan eri tason niin kuin valtasuhteet. Mutta sitten... eikö se voida ajatella, kun tämä on mun mielestä vanhanaikainen ajatus, niin kuin miljoonien ihmisten yhteisö ei ole sama asia kuin kommuuni siinä mielessä, että meillä on salamannopeat algoritmit ja meillä on lohkoketjut ja meillä on tietokannat, jolla monimutkaiset asiat voidaan tehdä resurssien näkökulmasta yhtä yksinkertaiseksi kuin kommunit. Periaatteessa, mutta sitten se aina herättää mulle käytännön politiikassa sen kysymyksen, että kuka on se tyyppi tai ketkä on ne, jotka päättää siitä, ketkä päättää, tai että ketkä on ne tyypit, jotka ohjelmoi ne algoritmit, tai ketkä on ne, jotka on silleen, että nyt niin kuin pistetään nuo tyypit laittamaan porkkanoita pellolta busseihin, että jotenkin että siinä sen vallankäyttö, se on niin voimakkaalla tasolla, se on ihan eri tasolla kuin siellä kommunissa, missä voidaan niin kuin jotenkin tosi mikrotasolla riidellä jostakin asiasta, joka ei kuitenkaan niin kuin totaalisesti determinoi miksi tuossa, elämää. Okei, tämä on tosi hyvä, koska niin kuin, tämä on tietyllä tavalla niitä keskustelun ytimiä, jonka kanssa mä kamppailen, kun mä rakennan omia utopioitani maailmassa, ja toi on se ajattelu, mihin törmätään. Jos se demokratia on täysin, ensimmäinen on se, että se on täysin avointa ja läpinäkyvää. Nykydemokratiahan ei ole. Meille tulee lakeja, meille tulee asioita ja meille sanotaan, että kansanedustajat ovat päättäneet, että me ei päästä katsomaan sitä koko polkua läpi, mitä oli tapahtunut. Mutta jos me rakennetaan esimerkiksi demokratiajärjestelmien päälle, niin me voidaan tehdä järjestelmä niin, että jokainen käyttäjätunnus, joka kirjautuu siihen, omaa samat käyttäjäoikeudet. Eli tietyllä tavalla vähän niin kuin Wikipedia toimii. Kukaan ei pysty muuttamaan mitään ennen kuin sillä on konsensus. Ja jos jotain muutetaan, niin se nähdään, kuka muutti, miksi muutti, milloin muutti. Mun mielestä noi skaalautuvuuden ongelmat on sellaisia, mitä on käsitelty niin kuin sellaisessa anarkokommunitaarisessa perinteessä niin kuin 200 vuotta tai 150 vuotta. Mutta 200 vuotta ei ole ollut, internet on ollut ei, vaan 15 vuotta. Ei, mutta niin kuin samantyyppiset tavalla niin kuin ongelmat siinä, että jos yksikkö kasvaa riittävän suureksi, niin miten konsensuspäätöksenteko on niin kuin semmoisessa deliberate
kreatiivisessa mielessä oikeasti mahdollista, missä niin kuin ihmiset voi niin kuin osallistua jonkinlaiseen niin kuin päätöksentekokeskusteluun, eikä pelkkään niin kuin napin painamiseen, niin. Että miten se on mahdollista. Ja mun mielestä tavallaan, että yleensä tota on niin kuin yritetty mun ymmärtääkseni niin kuin ratkoa esimerkiksi silleen, että tehdään jotenkin niin kuin, että luodaan niin kuin pieniä yksiköitä, joissa on niin kuin tietty vallan taso, jossa niin kuin päätetään alueellisesti tai jotenkin silleen niin kuin asioista, ja sitten niinku ne muodostaa jotain vähän isompia yksiköitä tälleen, ja sitten me ollaankin kohta jo niinku meidän niinku nykyyhteiskunnassa, mutta näissä malleissa vaan ei ole kapitalismia. Niin, niin. Joo, musta Wikipedia on kiinnostava esimerkki kahdesta syystä. Ensimmäinen on se, että siellähän ei ole suosituimmissa, tai siis semmoisissa artikkeleissa, joissa kiistellään kiivaasti niiden editoinnista, niin siellä ei ole sellaista konsensusta, mitä niin kuin ehkä arkipuheen konsensuksella tarkoitetaan, vaan siellä on täys konflikti ja taistelu käynnissä, ja sitten joku puoli siinä sit pääsee niskan päälle, josta jostain syystä ehkä ne järjestäytyy, tai joskus on varmasti tapauksia, että ne pystyy ihan oikeasti myös argumentoimaan vakuuttavammin, ja sitten ne voittaa sen editointisodan sen takia, mutta että niin kuin Wikipedia on täynnä sellaista valtavaa poliittista taistelua siitä, että miten sitä editoidaan, että sitä musta sen takiakaan ei voi niin kuin liikaa ihannoida. Mutta demokratiahan antaa tuossa ihanan vastauksen, siinä voidaan sanoa, että enemmistö. Mutta sitten, siinä on ihan omat ongelmansa sitten, mutta sitten jos katsotaan sitä, että miten Wikipedia on niin kuin käytännössä toteutunut, niin se on koko sen elämänkaaren ajan ollut tosi iso ongelma, että ne tyypit, jotka jaksaa kaikkein analyysimmin jäädä kiistelemään ja vääntämään ja lopulta voittamaan ne kiistat editoinnista, niin ne on niin kuin tietynlaisia insinööritaustaisia miehiä ja usein niin kuin jotenkin luonnontieteellis-matemaattis-markkinaorientoituneesti ehkä suuntautuneita ja niin kuin muut tervejärkisemmät henkilöt on ehkä sillä, että ei helvetti, että mulla on parempaakin tekemistä kuin käyttää 10 tuntia päivässä tämän niin kuin vääntämiseen, ja sitten ne häipyy ja sitten ne häviää sen prosessin. Mutta tuossa mielessähän demokratiat jälleen kerran tuo valttiinsa verrattuna tuohon Wikipediaan, että Wikipediassa on puhe vain Wikipediasta, demokratiassa on puhe kaikkien ihmisten arjesta. Ja sitten mun haaveessa demokratiasta ja mun haaveessa avoimesta demokratiasta ihmiset voi myös delegoida äänensä, niin kuin että niitä voidaan niputtaa. Ja sitten esimerkiksi just se, että kuka päättää, ketkä poimii porkkanoita, niin voidaan tehdä niin, että ensin päätetään ne ihmiset, jotka päättävät, ketkä poimivat porkkanoita. Ja sitten, kun ne ihmiset ovat tehneet päätöksen, niin se koko ketju on seurattavissa. Ihmisen on helppo ottaa se rakenteelta tullut päätös, että sun pitää lähteä nyt puoleksi vuodeksi poimimaan porkkanoita, kun se pystyy seuraamaan sen ketjun, että minut käskevät ihmiset, jotka on valittu näillä periaatteilla, jotka periaatteet on luonut kollektiivinen keskustelu. Tässä niin kuin sivuhuoneena mua kiinnostaa se, että sä kuitenkin etsit noita käskyrakenteita, että miksi ajattelet sitä, miksi ajattelet demokratiaa käskemisen kautta, etkä vaikka jonkun vapaaehtoisuuden mahdollistamisen kautta? Kun mä ajattelin, että toi olisi sun kysymys, kyllä mäkin ajattelisin sen niin, että tietyllä tavalla just se, että se skaala sitä, miten ihminen voi osallistua siihen yhteiskunnan toimintaan, olisi niin skaala, että se perustuisi periaatteessa vapaaehtoisuuteen. Meillä on lähes kaikkiin yhteiskunnan välttämättömiin toimiin ihmisiä, jotka pitää niistä. Ja sitten jos tietyllä tavalla se ainoa käsky olisi, että hei, me pyydetään sulta hintana näihin asioihin osallistumaan tämän verran yhteiskunnan toimintaan, valitse se oma paikkasi, missä haluat toimia. Ja sitten jos löytyy alueita, joihin tulee enemmän kysyntää kuin on työn tarjontaa tai toisinpäin, niin sitten me joudutaan tekemään jotain rakenteita tai sitten se on niin kuin suurempi rahallinen korvaus tai jotain muuta, että jos se työ on epävieluisampaa. Jos me vielä ikään kuin finalisoidaan tätä Karlen poliittisen tiedostamattoman esiin kaivamista, niin musta tuntuu, että sä oot ehkä niin kuin liberaali vasemmistolainen. Siinä mielessä, että sä haaveilet niin kuin yhteiskunnasta, jossa ihmiset tekee niin kuin kykynsä mukaan, jokaiselle annetaan tarpeensa mukaan, mutta sä näet sen asian sille, että se voisi järjestää niin kuin sen yhteiskunnan teknisesti niin, että niin kuin kaikille, että tavallaan että on joku sellainen niin kuin ei kiistelyn alue, vaan on sellainen niin kuin tosi hyvin organisoitu kone, joka niin kuin jakelee sitten ihmisille tehtäviä. Kaikki saa mitä haluaa ja tekee mitä haluaa, ja sitten meidän ei tarvitse niin kuin käydä semmoisia jatkuvia taisteluja, mitkä sitten taas niin kuin tästä konfliktinäkökulmasta kuuluu aina niin kuin yhteiskunnallisiin prosesseihin. Että sä oot kyllä niin kuin vasemmistolainen, mutta semmoisella niin kuin hyvin niin kuin teknisellä ehkä toteutuksella. Joo, tosi teknouskovainen mä oon, ja mä ajattelen vaan, että ne konfliktit siirtyisi pykälän ylemmäs ja niin kuin ylevämpiin asioihin. Että me pystyttäisiin ne perustarpeet ihmisten, niin kuin että tietyllä tavalla
nykyyhteiskunnassahan me kiistellään paljon asioista, jotka 100 vuotta sitten olisi ollut täysin triviaaleja. Hmm. Niin mun unelmayhteiskunnassa 150 vuoden päästä me kiistellään asioista samalla intensiteetillä, jotka nyt on meille täysin triviaaleja, koska meidän tärkeät asiat on järjestetty tekniikan mahdollistamilla niin kuin ongelmattomilla systeemeillä. Se, mikä tässä tavallaan vähän niin kuin, silleen kusee, on niin kuin se, että kun, jos katsoo niin kuin sellaisia ajattelijoita niin kuin John Rawls ja sitten toisaalta Thomas Hobbes, niin Thomas Hobbes on niinku selittänyt silleen, että meillä on, kaikki ollaan niinku tehty yhteiskuntasopimus silleen, että me ollaan niinku allekirjoitettu tämä, että yhteiskunta toimii tälle ja sen takia meillä on nämä valtasuhteet, mitkä meillä on. Iivan oli sitä mieltä, että verotus on varastamista ja hän ei ole tehnyt yhteiskuntasopimusta. No, ikävää hänelle kyllä. Ja sitten John Rawls on taas silleen, että meidän pitäisi nyt niinku aloittaa alusta silleen, että kaikki menee tämmöisen tietämättömyyden verhon taakse ja sitten niinku kaikki ihmiset sitten niinku valitsisi tavallaan suunnilleen samanlaisen oikeudenmukaisen yhteiskunnan. Eli Hobbes selittää, että nykyyhteiskunta on oikeudenmukainen, koska me ollaan tehty jo sopimus ja sitten on ihmisiä, kuten Rawls tai sinä, jotka on silleen, että nyt pitäisi tehdä niin kuin se sopimus tavallaan, että kaikki ihmiset vaan tulee yhteen. Ja se ongelma tässä on se, että meillä on jo tietyt valtasuhteet, jotka on muodostunut historiallisesti niin kuin yksityisomaisuuden ympärille. Ja tämän takia me ei voida niin kuin ottaa nyt jotain mallia ja laittaa sitä niin kuin käytäntöön, koska meillä on nämä valtasuhteet, jotka meidän täytyisi niin kuin murtaa ensin. Et siinä on tämä kysymys tästä niin kuin traktiikasta, strategiasta ja prosessista, että kun me ei nyt aloita alusta, vaan me aloitetaan tilanteesta, jossa kaikki valta, kaikki on niin kuin jollain niin kuin muutama prosentilla ihmisiä, jotka ajaa tätä maapalloa tuhoon, niin sen takia me ei just olla ehkä niin kiinnostuneet malleista, vaan jotenkin sen niin kuin vallan murtamisesta. Mutta mä näen sen niin kuin oman rakennejärjestelmäajatukseni just siinä, että yksi mun mielestä vakavimmista ja väkivaltaisimmista vallan keskittymistä on meidän nykyinen demokratia, jossa meillä on niin kuin alle muutama tuhatta ihmistä, jotka saavat ideansa kuuluviin. Meillä on kansanedustajat pääasiallisesti, jotka voi esittää esimerkiksi uusia lakeja, niitä kuunnellaan sitten jotain ministeriöiden työntekijöitä, sitten on jotain taloudellisia vaikuttajia, sitten on jotain ehkä poliitikkoja, jotain tiedemiehiä. Se on alle 10 000 tai alle 20 000 ihmistä, joka saa äänensä kuuluviin. Aloitetaan se vallan rakenteen niin kuin murtaminen siitä, että tehdään järjestelmä, jossa jokaisen ääni on yhtä arvokas. Mä aina nostan tämän saman esimerkin siitä, että on ollut rakennusalan käänteinen alvi, jossa yksittäinen rakennusalalla oleva ihminen on ollut silleen, että jos tämä alvi laskutetaan toisinpäin, niin ihmisten mahdollisuus tehdä harmaata taloutta vaikeutuu tosi paljon. Sen jälkeen se on ruvennut soittamaan kansanedustajia, lähettämään kirjeitä ja sähköposteja, että ei, käänteinen alvi toimii tällä tavalla, kunnes joku kansanedustaja on kuullut sitten, että vittu nerokas idea ja jaksanut puskea sen sinne. Meillä on järjestelmä, joka pystyy sanomaan, että ihminen, joka toimii rakennusalalla, sanoo, että käänteinen alvi, 50 ihmistä, jotka myös toimii rakennusalalla, sanoo, hyvä idea antaa sille peukun ylöspäin, se tieto menee salavan nopeasti sinne, että täällä on hyvä idea, joka auttaa harmaaseen talouteen. Ja tämä on se ensimmäinen vallanrakenne, jonka mä haluaisin purkaa, koska nykyiset rakenteethan vahvistaa niitä vallanrakenteita, mitkä meille on syntynyt. Niin jos me ensin rakennetaan rakenne, joka ei tiedosta tai laiminlyö ne vallanrakenteet, jotka on, ja sanoo, että jokainen käyttäjä on yhtä arvokas, niin sen jälkeen mä ajattelin, että meidän on huomattavasti helpompi alkaa myös purkamaan niitä. Että siinä järjestelmässä, nyt kun toi meidän, niin kun, että musta tuntuu, että kilpailu on meidän yhteiskunnan suurin ongelma, koska demokratia perustuu kilpailuun ja markkinatalous perustuu kilpailuun. Ja demokratian kilpailu johtaa siihen, että Mikko Kärnä sanoi, että en minä varsinaisesti aja tällaista maailmaa, mutta tässä kilpailussa minun tehtäväni on saada tämä ääni kuuluviin ja sillä saa ääniä. Ja nyt mä huomaan, että tämä meidän vuosikymmeniä haaveilema nuorten naisten, jopa ehkä hieman vasemmistopainottunut hallitus, ajautuu samaan kilpailulliseen keskusteluun seuraavissa vaaleissa jaettavista äänistä niin kuin kertomalla tiettyjä narratiiveja tietyllä tavalla. Ja toi on niin kuin ensimmäinen musta, jossa meidän pitää päästä eroon. Ja esimerkiksi anonyymidemokratia auttaisi siinä tosi paljon, että se idea on se, vaikka se sanotaan se käänteinen alvi, niin ei se, että kuka sen sanoo ääneen, vaan se, että kuinka toimiva se idea rakennusalan harmaan talouden ratkaisemiseen on merkittävämpi. Niin silloin se kilpailun merkitys pienenee tosi paljon. Niin mikä, että kyllä musta aina niin kuin metodeja tai demokratian muotoja voi kehittää, ei niin kuin, en mä mitenkään periaatteellisesti sitä vastaa, mutta ehkä meidän kulma tähän on se, että ei ole olemassa sellaista prosessia tai tekniikkaa, jossa ei olisi sisäänrakennettuna vallankäyttö jollain tavalla. Että se on niin kuin aina puolueellista. Jokainen järjestelmä, vaikka se rakennetaan kuinka läpinäkyväksi, niin se kuitenkin suosii jonkinlaista
toiminta enemmän kuin toisenlaista, tai niin kuin joitakin se mahdollistaa joidenkin ihmisten. Perustuuko tuo ajatus meillä olleisiin järjestelmiin? Millä tavalla järjestelmä, jossa esimerkiksi jokainen kirjautuva käyttäjä omaa saman vallan, niin millä tavalla se sisältää? Tai että jokaisesta tehdystä päätöksestä, jokaisesta ohjelmoidusta toiminnasta jää jälki, että kuka miksi teki, niin millä tavalla se vallan rakenne elää sellaisessa järjestelmässä? Esimerkiksi sillä tavalla, että ne ihmiset voi sen järjestelmän ulkopuolella organisoitua ja alkaa juntoita yhdessä joukkovoimana jotain positiota. Mutta silloin sehän on demokratiaa jo. Niin, ja se on sitä vallankäyttöä just. Niin, mutta siitähän me ei varmaan tulla ikinä pääsemään niin, eroon. Niin, se on niinku se pointti, että se on niinku aina mukana, ja sen takia niinku mitään sellaista puolueetonta prosessia tai niin kuin jotenkin täysin neutraalia kenttää ei koskaan saada, koska niin kuin ne valtasuhteet on aina jo olemassa, jotkut on aina jo paremmassa asemassa liittoutumaan ja ajamaan sitä omaa etuaan. Mutta järjestelmänhän voi tehdä niin, että se ei välitä sen ulkopuolella olevista valtarakenteista. Se, että ihmiset kokoontuu jonnekin torille keskustelemaan, että hei, mennään sinne järjestelmään ja muutetaan sinne tällä. Mutta arvaa, miksi meillä ei ole sitä netti. Täydellistä nettijärjestelmää sen takia, että se murtaisi jotain niin kuin jo olemassa olevia valtasuhteita. Just näin, mutta okei, nyt me päästään tosi hyvään pointtiin. Toi on se syy, miksi sitä ei ole, mutta että toi syy pätee niin kauan kuin ihmiset ei puhu sen puolesta. Ja se on se, miksi musta tuntuu, että mä jaksan taistella tämän asian puolesta seuraavat 60 vuotta, on se, että kun musta tuntuu, että iso osa ihmisistä olisi sen puolesta, jos niillä olisi mahdollisuus kiinnittyä siihen. Tällä hetkellä meidän todellisuus kyseenalaistaa annettu, niin kuin edelleen ihmiset siteeraa Churchillia jostain 60-luvulta, että tämä demokratia ei ole kovin kummonen, mutta tämä on paras, mitä meillä on. Meillä on syntynyt internet sen jälkeen, meillä on syntynyt faksit ja tiedon hallinnointi, liikutus, arkistointi, järjestelmä. Niin kuin, siis meillä on syntynyt niin vitusti järjestelmiä, joista voidaan kysyä niin kuin monimutkaisia asioita. Silloin, kun Churchill on puhunut se asia, niin meillä piti kaikki liikkua paperina ja ihmisten piti olla samassa paikassa, että ne pystyy keskustelemaan järjestelmää. Mutta internet on niin kuin kusisin paikka niin kuin millekään keskustella, mitä mä pystyn itse keksemään. Se on vielä pahentanut sitä asiaa, koska nyt voidaan niin kuin yksi suuri yritys voi niin kuin hallinnoida lainausmerkeissä, mutta et jollain tavalla nudkittaa 2 miljardin ihmisen ajattelua. Se internet on vain niin pahentunut todella paljon sitä asiaa. Ja totta kai me voidaan aina kuvitella tai ajatella, että periaatteessa internet mahdollistaa sitä sun tätä, mutta sitten jos me oikeasti, konkreettisesti, materiaalisesti ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa internet on vain pahentanut niitä epätasa-arvoja. Mutta mehän ei olla otettu yhteiskunnallista kulmaa, yhteisöllistä kulmaa. Anteeksi, että mä puhun välillä päälle. Mä koen, että mä niin kuin keskustelen jotain vallitsevaa laajaa keskustelua vastaan, niin mä yritän tuoda niitä kulmia. Mutta kaikki, mitä me ollaan nähty internetistä tähän mennessä, on ollut kaupallisia alustoja. Ne on toiminut kaupallisella logiikalla. Yhteiskunta ja yhteys. Samalla tavalla, että meillä on moottoritiet, jotka on yhteiskunnan järjestämiä, kun me ajatellaan, että meillä on etäpesäkkeitä, joiden välillä me luodaan rakenteita. Niin me ei olla internetissä havahduttu vielä siinä ajatukseen ollenkaan, että meillä olisi yhteiskunnallisia tai yhteisöllisiä kulkuväyliä tai keskustelun alustoja. Kaikki, mitä me ollaan nähty internetissä, ja se oli hieno se Netflixin nyt tullut dokkari siitä, että ne järjestelmät, jotka yrittää tehdä internetillä rahaa, hyötyy siitä, että heillä on heimot, jotka saadaan taistelemaan keskenään toisiaan vastaan. Yhteiskunnallisesta näkökulmasta voittoa tavoittelematon internet-alusta, sen ei tarvitse alistua siihen samaan logiikkaan. Mutta kyllähän niitä niinku on semmoisia yrityksiä niinku rakentaa jotain demokraattista keskustelua internetissä, mutta musta tuntuu, että tässäkin tavallaan se ongelma niinku on se, että sä oot silleen, että niin, mutta jos meillä ei olisi kapitalismia, niin sitten nettikin olisi jotenkin parempi. Eihän mun pointti ole, että jos ei meillä olisi kapitalismia, vaan jos me rakennettaisiin internet-alustoja kapitalismista välittämättä. Niin, mutta sitä on jo tehty, eikä se oikein toimi, kun ne imuroi kaikki ihmiset ne niin kuin kapitalistiset. Joo, mutta eihän yhteiskunta ole tehnyt, koska että ne on ollut semmoisia kansalaisaktiiviprojekteja, joissa ei ole ollut todellista valtaa. Onhan meillä kaiken maailman niin kuin kansalaisaloitefoorumeita ja kaikkea muuta. Joo, mutta samaan aikaan niiden pyrkimys on ollut tuottaa vaan demokratiaan joku illuusio jostain kansalaisten osallisuus. Ei siihen ole sisältynyt keskustelua siitä, että tämän pyrkimys on muuttaa demokratian niin, toimintamalleja. Joo, kyllä mua ei haittaisi. Kyllä mä olisin sen kannalle varmaan äänestäisin sen puolesta, että jos ajatellaan, että tulisi semmoinen julkisen vallan aloite, että leikataan, pilkotaan kaikki nuo somejätit ja tehdään joku niin kuin nettisäätelyjuttu ja ehkä niin kuin harkitaan jopa sitä, että kun aikoinaan perustettiin yleisradiot eri maissa just niin kuin sitä kaupallista mediaa vastaan, jotta siellä olisi edes jollain tavalla edes vähän niin kuin demokraattisesti säädelty instituutio, joku iso, niin okei, en mä niin kuin missään nimessä vastusta tällaista, mutta ehkä se kysymys, tai yksi kysymyksistä on, että
niin kuin vähän niin kuin Veikka tuossa aikaisemmin sanoi, niin miksi tämä tuntuu niin mahdottomalta tämmöinen? Ja siinä on varmaan se syy, että nykyiset valtiot, niin kuin joka ikinen niistä, niin hyötyy hirveästi siitä, että on olemassa muutama tämmöinen suuryritys, jonka kautta ne pääsee valvomaan kansalaistensa elämää ja niin kuin sekä valvomaan että tarkkailemaan. Ja siinä niin kuin lyö kättä se niin kuin liiketaloudellinen intressi ja sitten niin kuin hallinnallinen intressi. Että kyllä varmaan Maria Ohisalon sisäministeriössäkin nyt fiilistellään, että Supo saa Facebookin ja Instagramin ja WhatsAppin kautta hirveästi dataa ja metadataa suomalaisten käyttäytymisestä. Niin kuin tällaiset edut on niin voimakkaasti säilyttämässä tätä järjestelmää, että niin kuin kysymys on, että miten niin kuin päästäisiin purkamaan tällaista. Tämä on ehkä just se kohta, jossa mä loukkaannun sitä liberalismisyytöksestä, koska mä koen olevani tosi radikaali ja niin kuin siis tietyllä tavalla militanttikin sen suhteen, että se mitä mä haen on se, että mä haluan päästä kansanedustajaksi sanomaan, että kansanedustajalaitos on pielessä ja se pitää tehdä uusiksi. Ja se, että, niin kuin, että, mitä mä, että mun ajatus ei lähde siitä, että valtion pitää pilkkoa ne niin kuin kaupalliset järjestelmät tai rajoittaa niiden toimintaa tai jotain muuta, vaan mun ajatus on se, että valtion pitää luoda uusi sosiaalisen median alusta, jonka pyrkimys, ääneen lausittu pyrkimys on rakentaa uusi demokraattinen järjestelmä, joka ei perustu vain pienen ryhmän edustuksellisuuteen, vaan perustuu todelliseen kansanvaltaan ja kaikkien ihmisten osallistumismahdollisuuteen, niin silloin ihmisten, koska mä ajattelen, että Trump ja jytkyt ja Brexit ja ne, niin kuin aikaisemmin puhuttu, ne on seurausta ihmisten voimattomuuden tunteesta ja järjestelmän ulkopuolelle jäämisestä ja siitä, että järjestelmä kohtelee heitä väkivaltaisesti eikä ole kiinnostunut heidän tunteistaan tai peloistaan tai mistä tahansa ja sitten joku Trump sanoo jotain, niin sitten niin kuin periaatteessa kansalaisille ainoa vaihtoehto jää tarttua noihin populistisiin liikkeisiin, jotka on vähän kuin kaataisi hiekkaa siihen olemassa olevan järjestelmän koneeseen, että että, niin kuin, että mä vaan vittuilen tälle, että tämä järjestelmä on tällainen, niin siinä nykymallisessa niin kuin demokratiassa ja kaikessa siinä, niin se yksilö, joka kaataa hiekkaa sinne järjestelmään, niin samalla lailla kuin sillä ei ole vallan tunnetta, niin sillä ei ole myöskään vastuun tunnetta. Sillä ei ole niin kuin oikein, että se mieluummin sanoo, että mä oon vaan tätä kaikkea paskaa ja keskustaa ja kokoomusta ja vitun vihervassareita vastaan ja äänestän persuja, niin se ei joudu maksamaan sitä hintaa, mikä hän poliittisesta aktiivisuudestaan on. Mutta silloin, jos jokainen järjestelmään osuva, niin kuin osallistuva yksilö tietyllä tavalla omaa yhtä lailla valtaa siinä järjestelmässä, ja mun pointti ei ole se, että jokainen joutuu äänestämään jokaisesta asiasta, vaan se yksilö voi delegoida se oma valtansa, että sukulaiseni X tietää tästä asiasta, hän äänestäköön puolestani, tai tämä kansanedustaja X, joka on ruvennut julkisesti esittämään poliittista keskustelua tällaisessa asiasta ja kerää ihmisten mandaatteja osallistuakseen keskusteluun, mutta että silti se ihminen voi samalla lailla niin kuin irrottaa oma valtansa siitä annetusta positiosta, ja silloin niin kuin täysin se läpinäkyvä ja yhtäläinen osallisuus kaikkeen, niin se järjestelmä tuottaa sen vastuullisuuden tunteen ihan eri tavalla. Joo, no siis mä luulen, että jos nyt yrittää vähän niin kuin vetää yhteen, niin me varmaan niin kuin, meillä on varmaan samantyyppisiä ajatuksia siitä, että niin kuin demokraattista järjestelmää voisi korjata niin kuin erilaisilla tavoilla, mitkä tuottaisi ihmisille enemmän konkreettisia mahdollisuuksia vaikuttaa asioihin ja enemmän vastuuta ja tällaista. Mutta mä luulen, että se suurin ero tässä on edelleen niin kuin siinä, että miten me ajatellaan, että me päästäisiin tällaiseen tilanteeseen, missä niin kuin meidän joku demokraattinen järjestelmä niin kuin muuttuu. Että kun sä puhut esimerkiksi siitä, että sä haluaisit mennä eduskuntaan, niin sitten taas itselle niin kuin se eduskunta näyttäytyy niin kuin sellaisena niin kuin viimeisenä paikkana, missä niin kuin yhteiskuntaa pystyy muuttamaan. Tai ainakin, niin kuin, että se on, okay, että se on niin kuin yksi silleen niin kuin hyvin pieni niin kuin osa jossain vallan konstellaatiossa, mutta semmoinen niin kuin osa, mikä meille on niin kuin opetettu, että se on se, missä valta sijaitsee, mutta sitten kuitenkin niin kuin, musta tuntuu, että Suomessa niin kuin yhtään päätöstä Suomessa ei tehdä ilman, että kuunnellaan niin kuin MTK:ta ja jotain niin kuin elinkeinoelämän keskusliittoa ja niin kuin tällaisia tahoja. Eikö AY-liikkeet voi lisätä tuohon listaan? Joo, siis voi. Mehän ei olla mitään suuri faneja välttämättä AY-liikkeenkään, mutta siis tarkoitan, että on jotkut valtasuhteet, ja sitten niille pitää kuitenkin tehdä jotain, jos haluaa, koska niin kuin... Missä muualla voi tehdä konkreettisia asioita valtasuhteille kuin eduskunnassa? No. Ihan joka paikassa, siis alkaen mediasta tai tällaisista keskustelusta tietysti. Joo, mutta eikö ne vie keskustelua tai ymmärrystä niiden valtasuhteista, kritiikkiä niitä valtasuhteita kohtaan eteenpäin, mutta loppujen lopuksi se muutoksen, joka varsinaisesti murtaa niitä valtasuhteita, niin sen pitäisi mun käsittääkseni tapahtua lakien ja säädösten kautta, jotka tapahtuu eduskunnassa. Mutta silloin, jos eduskunnassa päätetään jotain, niin silloin se
on päätetty jossakin muualla, että eduskunta on niin kuin se ikään kuin lopputuote eduskunnassa joku lakipäätös. Et useinhan, kun tehdään uudistuksia, oli se sitten instituutio tai valtakunnan taso, niin oikeasti se uudistus on tapahtunut jo jossain muualla, ja sitten se niin kuin se finaalinen lain tai virallisen päätöksen taso, se on vain niin kuin se viimeinen merkki siitä, että tämä muutos on jo tapahtunut. Me käytetään meidän kirjassa esimerkkinä Lex Nokiaa, joka oli tämä niin kuin ennäs urkintalaki, joka säädettiin Suomessa 2010-luvun alussa vai 2000-luvulla. Olisiko se ollut 2009? Jotain tällaista, missä niin kuin, Nokia siis painosti eduskuntaa, että heidän pitää päästä niin kuin käsikseen työntekijöiden sähköpostien tunnistetietoihin. Ja mikäli tätä muutosta ei tule, niin hienovarasti annetaan ymmärtää, että me siirretään meidän toiminta ulkomaille, jolloin niin kuin verotulot menee jonnekin muualle. Sitä laki säädettiin. Niin tässä keississä esimerkiksi voi niin kuin miettiä sitä, että onko ne kansanedustajat, jotka viime kädessä käyttää valtaa, vai onko kyse kuitenkin tavallaan semmoista laajemmista valtamuodostelmista, joilla eduskuntaa voidaan painostaa eri suuntiin. Jos mä oon antanut karvan verran omasta strategiastani, tai mun 1-2-3-strategia on se mennä eduskuntaan ja kertoa ihmisille, että niin kuin eduskunnan äänellä, että eduskunta ei toimi, tarvitaan vaihtoehtoja, ja sitten saada ihmiset kritisoimaan laajemmin eduskuntaa, jotta tulee uusia ihmisiä, jotka kritisoivat eduskuntaa, kunnes siellä on tarpeeksi ihmisiä, jotka mullistavat eduskunnan toimintamallin ja murkkaavat demokratian, niin mikä on teidän strategia parempaan maailmaan? Jos mulla olisi joku yksi voittava strategia, niin mä olisin varmaan tosi voimakkaasti toteuttamassa sitä. Mä näen itse enemmän, että se on niin kuin toteutunut, tai oma poliittinen toiminta on toteutunut niin kuin erilaisten strategioiden tai taktiikoiden kautta. Et joskus se on ollut tosi voimakkaasti jonkun tietyn tilan puolustaminen, tai sitten joissain tapauksissa on mielekästä lobata tai kirjoittaa jotakin julkisia tekstejä. Mutta mä ajattelen ehkä sitä niin kuin teknistä semmoista niin kuin tietyllä tavalla, että okei, jos sanotaan esimerkiksi, että meidän yhteiskunnan, ja tästä me ollaan varmaan tosi paljon samaa mieltä, että meidän yhteiskunnan yksi isoista konkreettisista ongelmista on vallan epätasainen jakaantuminen, niin mun vastaus siihen on, että tehdään demokraattinen järjestelmä, joka ei ole kiinnostunut niistä vallan epätasaisesta jakautumisesta, vaan antaa kaikille yksilöille. Miten eikö tehdään sä, eikö sä kysy meiltä, että miten? Mutta kysy vaan se sun tarkentava kysymys, kun me päästään eteenpäin. Siis musta tässä on vaan kiinnostavaa se, että jos on joku malli ihmisellä, niin miten me päästään siihen? Se on semmoista se kiinnostavaa, se on se niin kuin metodikysymys, että hyväksytään, että parempi demokratiajärjestelmä. Okei, mutta miten me päästään siihen näistä valtasuhteista? Miten me onnistutaan painostamaan sen puolesta? Mutta meidän, siis meidän kirjassahan me pyritään niin kuin määrittelemään tämmöisiä, niin kuin, tai niin kuin tekee semmoinen jonkinlaisia ohjenuoria siihen, että miten niin kuin poliittista muutosta voisi ajatella muista kuin liberaalista näkökulmasta. Jolloin liberaalin näkökulma on se, että ajatellaan, että hyvä, että tieto ja keskustelu johtaa niin kuin parempaan maailmaan. Ja sitten me niin kuin sanotaan siinä, että okei, hyvä, että niin kuin tuotetaan tietoa, tuotetaan omasta näkökulmasta tai ymmärrystä maailmasta. Sitten me tarvitaan lisäksi voimaa, joka tarkoittaa niin kuin jonkinlaista niin kuin pakon tuottamista, järjestäytymistä, kollektiivisuutta, jolla pystytään niin kuin painostamaan. Ei keskustelua, vaan nimenomaan sitä, että tällä tulee niin kuin yhteiskunnallista hintaa, jos tämän asian teette. Niin kuin tälleen. Ja sitten me puhutaan niin kuin tunteista, joka tavallaan tarkoittaa sellaista, että pystyy niin kuin vetoamaan ihmisissä johonkin muuhunkin kuin pelkkiin mielipiteisiin ja järkeen. Eli tavallaan niin kuin toi on ehkä se, että me ajatellaan, että ei pelkkiä mielipiteitä, vaan jonkinlaista järjestäytymistä, joka vetoaa. Joo, ehkä voi ottaa taas historiallisen esimerkki siitä, että Suomessa 50-luvulla porvarit Helsingin Sanomista oikeistopuolueesi oli sitä mieltä, että missään nimessä absoluuttisesti ei ole rahaa mihinkään eläkejärjestelmään, ei mihinkään sairausvakuutukseen, ei mihinkään työttömyyskorvaukseen, ei todellakaan ole varaa mihinkään 5-päiväiseen työviikkoon. Tämä on niin kuin absoluuttisesti mahdotonta. Ja sitten kun työväki järjestäytyi, äänesti vasemmistopuolueita, järjesti mielenosoituksia, lakkoili, AY-liike organisoitui, sitten kun alkoi näkyä, että maailmalla kapinoidaan, sitten alkoi ehkä vielä konkretisoitua silloin se reaalisosialismi uhka, niin kummasti tämmöinen pakotusvoima, joka tuli ikään kuin sen kansanedustuslaitoksen ulkopuolelta täysin, kummasti siinä tilanteessa raha alkoikin löytyä sitten ja saatiin niin kuin tällaisia tulonjakomekanismeja. Ja se ei niin kuin syntynyt jollain sivistyneellä keskustelulla kansanedustajien välillä, vaan se syntyi täysin sen niin kuin virallisen vallankäytön ulkopuolelle nimenomaan pakottamalla ja uhkaamalla. Ja sitten siinä vaiheessa oikeistolaiset alkoi havahtua siihen, että jos ne ei anna periksi, jos ne ei tee kompromisseja työläisten kanssa, niin tässähän saattaa olla vaikka vallankumouksen uhka käsillä kohta. Et siis Erkki Tuomioja kuuluisasti joskus vuonna 1968 visioi sitä, että tässä on niin kuin maailman vallankumous tulossa, eikä sille niin kuin naureskeltu, koska se tilanne oli niin uhkaava. Niin tämmöisen uhan organisoiminen, se on ehkä se meidän vaihtoehto.
Mutta ei niinkään niin kuin nyt vetoamalla työväenliikkeen kunniakkaaseen menneisyyteen, että me ei välttämättä ajatella, että nyt tarvitaan niin kuin vahva välttämättä joku AY-liikettä tai niin, tällaista. Niin, se pitää aina keksiä uudestaan se, että mikä on se tapa organisoitua ja ketkä organisoidaan ja miten. Niin. Sehän on niin kuin nykyisen politiikan tekemisen vaikeus, että ihmiset on niin erilaisia ja niillä on niin erilaiset aikataulut ja kiinnostukset ja estetiikat, että se niin kuin yhteisen rakentaminen on hirveän vaikeaa. Joo, okei. Sitten toi kysymys siitä, että miten mä sitten esimerkiksi uskon, että se todellinen muutos saadaan aikaiseksi, niin mulla se ensimmäinen steppi on siitä, että mä löytäisin tai voisin olla yhtenä pienenä hiekanjyväisenä osana sitä muutosta, että me saataisiin se Churchill-mainen ajattelu lopetettua siinä, että me ei tuudittautuisi tai siihen, että tämä on paras eikä ole muita. Ja siinä kohtaa se niin kuin yhdistävä, niin kuin, että ihmiset, jotka ajattelisivat tuosta kohtaa samalla lailla, voisi olla tosi vitun laaja. Että se voisi olla niin kuin perussuomalaisesta vasemmistoliittolaiseen ja kaikkien siltä väliltä, jotka ajattelisi ainoastaan vaan sen verran, että ehkä tämä nykyinen järjestelmä ei ole ainoa lopullinen ja ikuinen. Että se olisi vaan ensimmäinen, mistä oltaisiin samaa mieltä. Seuraavaksi tulisi vasta ne, joihin mä ajattelen kuuluvan ja toivon, että niitä on tuhansia lisää, että on ihmisiä, jotka on kiinnostuneita esittämään vaihtoehtoisia demokraattisia malleja, miten se voisi toimia. Ja esimerkiksi toi sana delegatiivinen tulee mulle siitä, että mä oon puhunut tästä joskus jollekin, joka tietää enemmän demokratiasta, ja se on sille, kuulostaa vähän delegatiivinen demokrasilta tai kuulostaa vähän liquid demokrasilta, ja sitten mä oon silleen, että okei, en ole yksin ajattelun kanssa on muitakin, jotka ajattelee, mutta mä haluaisin tähän vitusti enemmän aivoja, jotka ajattelee, sivuttaa sen Churchill-mäisen ajattelun. Sitten se eli sä haluaisit järjestäytyä muiden ihmisten kanssa? Mä haluaisin, mutta että toi just toi estetiikat, kaikki toi, niin mä haluaisin onnistua järjestäytymään ilman sitä brändiä, ilman johtohenkilöitä, ilman sitä semmoista perinteistä poliittista ajattelua, että se olisi niinku järjestäytymistä niinku drivea muutosta kohtaan tai parempia vaihtoehtoja kohtaan kuin jonkun yhden vastauksen taakse. Ja se, että se järjestäytyminen olisi siihen, että haetaan vaihtoehtoja, ei se, että meillä on parempi vaihtoehto. Ja se, että se, niin kuin, kun se mun ajatus on siinä se, että tietyllä tavalla just toi, että mä en kuvittele, että mä näkisin maailman ilman konflikteja, mä vaan kuvittelen maailman, joka tekisi meidän nykyisistä konflikteista tosi monet irrelevanteiksi, että se järjestelmä pystyisi vastaamaan, niin kuin se on ollut mulle hyvä käytännön esimerkki, että silloin kun alkoi tämä viimeinen, tai kun tuli tämä iso maa, lainausmerkeissä maahanmuuttokriisi, Lähi-idässä tapahtui ja asioita, joista tiedettiin, että meihin Pohjois-Euroopan maihin tulee ihmisiä, miten me suhtaudutaan siihen, niin silloin heti olisi pitänyt mun mielestä pitää kansanäänestys siitä, että vaikka että ihan keskustelun avaukseksi me oltaisiin kärjestetty vähän niin kuin pointtia, että ollaanko me osa globaalia yhteiskuntaa, joka näkee ihmisarvon samanarvoisena ja haluaa osallistua kärsimyksen niin kuin poistamiseen, vai halutaanko me nähdä itseämme nationalistisena kansana, joka pitää huolta vain itsestään. Niin sen kansanäänestyksen pitäminen olisi helpottanut koko poliittista keskustelua maahanmuuton ympärillä ihan sairaasti tulevina vuosia. Että meillä olisi voinut olla se niin kuin pohjadokumentti, johon me oltaisiin voinut, että tämä on se maailma, jota me halutaan ja pyritään rakentamaan. Britannia teki tolleen ja järjesti kansanäänestyksen Brexitistä, ja sehän halkasi kaiken entistä pahemmin. Niin teki, mutta että silti ihmisillä on nyt enemmän, ja okei, toi Brexit on niin monimutkainen, koska siis jälleen kerran toi mun esimerkki tulee sieltä utopiasta, jossa niin moni muukin asia on mennyt, että Brexit laitettiin vain yksi toimiva idea rikkinäiseen järjestelmään, jonka seurauksena oli tämä, että ihmisethän ei äänestänyt pelkästään Brexitistä, ne äänesti myös siitä, että pitääkö ne perinteisestä vallanjaosta ja pitääkö ne perinteisestä monarkiaa, yläluokka, mikä tahansa, kaikki tämä ajatukset, joita Britanniaan liittyy. Että se on hyvä esimerkki, mutta ja hyvä esimerkki se on mun mielestä se, että kun mä ajan näitä asioita, niin mun pitää niin kuin mukana myös se, että ihmiset saattaa haluta asioita, joista mä en tykkää. Ja esimerkiksi suurin osa ihmisistä olisi voinut olla sitä mieltä, että tämä on nationalistinen maa, joka pitää oltava itsestä, ja sitten mun olisi pitänyt tehdä omat johtopäätökset siitä asiasta. Niin, no vielä yksi juttu, mikä tässä mun mielestä niin kuin selvästi erottaa niin kuin nyt niin kuin meidän ajattelutapoja, on se, että mun mielestä sä niin kuin puhut koko ajan tavallaan niin kuin tulevasta harmoniasta, jossa tavallaan kysymykset on jotenkin ratkaistu pysyvästi ehkä. Ja sitten siinä on tavallaan vähän mun mielestä jopa ehkä semmoinen niin kuin messiaaninen kaiku, että kunhan me niin kuin saamme tämän niin kuin ratkaisun käsillemme, niin sitten tavallaan niin kuin katoaa nämä turhat ristiriidat. Ja sitten taas ehkä omassa ajattelussa aika tärkeää se, että ajatellaan niin kuin silleen aina, niin kuin, että ollaan tietyssä historiallisessa tilanteessa, jossa on jotain konkreettisia niin kuin asioita, joita pitää yrittää niin kuin jotenkin ratkaista, mutta ei ajatella, että tulevaisuus on jotenkin konflikteista tai ongelmista vapaa, vaan että niin kuin se
Että jotenkin näkee niin kuin historian sellaisena, että se on niin kuin eteenpäin, tai että se on niin kuin sellaista kamppailuja, jatkuvia kamppailuja, joista ei niin kuin päästä koskaan niin kuin harmoniseen tilaan tavallaan. Mä ajattelen, että monet kamppailut historiallisesti on muuttunut irrelevanteiksi. Niin, mutta ne on aina korvautunut uusilla. Niin on, ja niin, siihen mäkin uskon. Ja mä uskon, että tietyllä tavalla sitten se vaan, niin kuin, että ne monet, kuten esimerkiksi just vaikka se, että minä en ole saanut öisin nukuttua, kun olen pelännyt, mistä seuraava vuokra tulee, niin sen kaltaiset kamppailut muuttuvat tulevaisuudessa vähemmän relevanteiksi, koska me keksitään parempia tapoja. Koska nythän me tiedetään jo se, että meillä on, niin kuin, meillä on resursseja, varsinkin jossain Suomen kaltaisessa maassa, niin meillä on kaikille riittävästi perusturvallisuuteen liittyviä resursseja, ja poikkeuksellisesti maailman historiassa, jota mun mielestä esimerkiksi oikeisto ei ymmärrä ja vasemmisto tuntuu unohtavan, niin meillä on koneistot niiden resurssien jakamiseen, jota meillä ei ollut ikinä ennen samanlaisia välineitä siihen, että esimerkiksi oikeisto, joka on mun mielestä maailman ihmeellisin asia, että oikeisto ampuu aina kommunismin alas sanomalla, on kokeiltu, ei toiminut. Ja on kokeiltu ainoastaan järjestelmissä, jotka toimii, perustuu pahvikortteihin ja puulaatikostoihin ja manuaaliseen maailmaan. Meillä ei ole ikinä ollut kommunismikokeilua, joka niin kuin perustuu avoimiin tietokantoihin ja algoritmeihin ja lohkoketjuihin, jossa jokaisen datan tai jokaisen yksikön tai jokaisen resurssin yksikön jälkipolku ja omistajuus voidaan seurata. Ja tämä on mun mielestä asia, jossa vasemmisto on epäonnistunut tosi paljon, että vasemmisto on ollut niin kiukkunen maailmalle, että se on unohtanut teknologiset mahdollisuudet kokonaan ja jättänyt ne vaan kapitalistin ja markkinavoimien haltuun. Jossain määrin niin kuin samaa mieltä tuosta, siis sekä siitä, että vasemmista on välillä unohtanut teknologian tai hyljeksinyt sitä tai ei ole onnistunut kaappaamaan sitä käyttöönsä. Mutta tuosta, niin että miten sosialismia on kokeiltu tai millaista teknologiassa, niin siinä minusta kiinnostava esimerkki oli Chile 60-luvun lopulla, 70-luvun alussa. Siellä oli tämmöisen niin kuin kyberneettisen sosialismin suunnitelma ja vasemmiston hallitus, ja sitähän pidettiin niin kuin maailmanlaajuisesti vasemmiston keskuudessa tosi edistyksellisenä ja kiinnostavana aloitteena, mutta siinä näkyy just se ikään kuin julma vitsi, mitä sitten tapahtuu, kun on tämmöinen aloite. Sitten tuli CIA:n tukema vallankaappaus, Pinochet kaappasi vallan hyvin julmasti, ja totesi, että sitten rupesi tappaa ja kiduttaa näitä vasemmistolaisia kyberneettisen sosialismin ajajia, ja niin sitten tulee se kysymys siitä vallasta, että niin. Voi olla kuinka hyvä malli tahansa, mutta sitten kun Suomessa ruvettaisiin nyt ajamaan riittävän radikaalia kyberneettisen kommunismin mallia, niin kuin miten puolustaa sitä niin kuin valtaa vastavallankaappausta niin, kohtaan? Chilessä on musta sekin hauska, että sitten kun tehtiin eka sotilasvallankaappaus, niin sen jälkeen vasta tuli niin kuin Chicagon pojat kokeilemaan niin kuin uusliberalistista talousteoriaa käytännössä sinne, että se on jotenkin niin kuin, tavallaan se on niin kuin, että siinä on niin kuin jotenkin musta kokeilut ja väkivalta kivasti niin kuin rinnakkain, että ensin on joku niin kuin vasemmistoinen kokeilu, sitten se, niin kuin se kirjaimellisesti ammutaan alas ja sitten tullaan niin kuin tekemään toista laboratoriotilalle. Tästä niin kuin, mä oon niin kuin täysin samaa mieltä sun kanssa, tai varmaan ehkä molemmatkin ollaan, että niin kuin meillä on riittävästi vaurautta kaikille, meillä on myös tekniset välineet sen jakamiseen. Varmaan on ollut 1890-luvulta lähtien, jolloin Oscar Wilde puhui siitä, että koneiden tuottama vaurous pitäisi laittaa yhteiseen käyttöön. Se oli jo niin kuin se silloin. Se on mun mielestä hyvä esimerkki jo sieltä. Niin. Mutta niin kuin kysymys on sit siitä, että miten me saadaan vaikka ne, jos me puhutaan asumisesta ja asumisen hinnasta ja asunnottomuudesta, niin kuin meillä on fyysisesti riittävästi asuntoja, mutta sitten kun on pieni joukko asuntosijoittajia, jotka hoardaa itselleen ne ja joita laki ja poliisi suojelee, niin miten me niin kuin pakotetaan ne laittamaan ne kiertoon? Mulla ei ole vastausta vielä tohon, mutta mulla on ehkä vastaus, joka voi antaa tulevaisuudessa työkaluja miettiä totakin asiaan, joka liittyy, kun oli tämä, että miten kyberneettinen vallankumous tapettiin silloin ja mikä on meidän keinot nyt taistella sen niin kuin väkivaltakoneiston tai minkä tahansa valtaa vastaan, niin mulla on ollut sellainen suosikkiesimerkki, joka on yksi niistä syistä, miksi mä toivon, että mä joskus ehkä rikastuisin, että mä voisin leikkiä ja tehdä kokeiluja, mutta ajatus siitä, että Uber. Uberhän oli, niin kuin, jos ajatellaan vaikka ilmastoresursseja, niin se oli hyvä asia, että meillä on vähemmän, tai niin kuin periaatteessa, teoriassa meillä on vähemmän autoja, jos on niin kuin tyhjää tilaa. Että jos auto ajaa Helsingin keskustasta lentokentälle, niin jakamistalouden ajatushan on kaunis siinä, että meidän resursseja pitää käyttää mahdollisimman tehokkaasti. Ongelma on siinä, että siinä on markkinatalouden toimintalogiikka välissä. Siellä on jotkut kalifornialaiset pankkiirit, jotka haluaa tehdä voittoa sillä asialla. Ne ottaa 24% rahaa siitä, että on jossain joku, joka haluaa ajaa autoa, ja joku, että haluaa maksaa siitä kyydistä. Tästä on olemassa myös sosialistinen versio. Ja
Mä oon tehnyt sen verran elämässäni töitä tietojärjestelmien kanssa ja internet-arkkitehtuuri ja kaiken muun kanssa, että mulla on niin kuin 20 vuoden ammattitaito siihen, että mä ymmärrän, miten järjestelmiä rakennetaan. Ja sit mä oon tehnyt aikoinani laskelmat siitä, että mitä tarkoittaisi kommunistisen Uberin koodaaminen. Uber on käyttänyt oman järjestelmänsä kehittämiseen noin 3,5–4 miljardia euroa, joka on markkinataloudellisesti ihan pätevä niin kuin matemaattinen laskentatoimi siihen, että mitä tuommoisen järjestelmän pystyttäminen tarkoittaa. Mutta jos haluttaisiin tehdä klooni siitä niin sanotulla niin kuin reverse engineering, käänteisellä insinööritoiminnalla, niin sen hinta on alle 150 000 euroa. Ja mä oon käynyt tarkistamassa tämän kolmessa eri IT-firmassa. Et mä oon sanonut, että eikö niin, että jos me tehtäisiin tällainen koneisto, niin sen hinta olisi tämä. Ja se, miksi mä oon niin innoissani internetissä ja mikä on internetin ihanuus, on se, että valta ei ylety siihen samalla lailla. Jos mulla olisi, sanotaan, että mulla olisi nyt 1 000 000 euroa, 1 000 000 markkaa rahaa, josta mä ottaisin sen 150 000 ja koodaisin sen Uberin. Sitten mä rupeisin matkustamaan tuolla Ubereissa ja sanoisin kuskeille, että hei, tässä on järjestelmä, joka ei lähetä mitään Kaliforniaan, joka tarkoittaa sitä, että se, mikä vei sulta aikaisemmin 24%, niin tämä järjestelmä vie vain 12%, mutta siksi, että se on sille matkustajalle halvempi kyyti. Ja sitten se sanoo, niin kuin, mun ajatus on se, että mä en löydä kohtaa, jossa markkinatalous tai kukaan muu voima pystyisi puuttumaan siihen, jos tuolla on internetjärjestelmä, jonne kuski voi laittaa omat luottokorttitiedonsa ja matkustaja voi laittaa omat luottokorttitietonsa ja sinne laitetaan vielä verokirjaus väliin, että verottaja saa omansa siitä välistä, niin Uber ei pysty estämään sitä. Ja tämä on mahdollisuus, jota yhteiskunta ja mun mielestä vasemmistolainen asia on sivuttanut, että internet mahdollistaa kaiken maailman vitun kapitalististen valtarakenteiden vastaantaistelun ilman, että kapitalismi voi sille yhtään mitään. Ja tämä on niitä syitä, miksi mä haluan osallistua poliittiseen keskusteluun ja miksi mä haluan osallistua yhteiskuntakehitykseen, että mun mielestä vaan internetin resurssit on täysin alikäytöllä vielä. Koska se on ilmastonmuutoksellisestikin tärkeä tavoite, että autot ajaisi mahdollisimman vähän yksin. Ja miksi me ajatellaan sitä vaan markkinatalousmahdollisuutena nyt, eikä yhteiskunnallisena mahdollisuutena. Tässä varmaan taas voi olla sun kanssa periaatteen kannalta samaa mieltä, että internet on alikäytetty ja periaatteessa se mahdollistaa vallankäytön, vanhan vallankäytön ohittamisen. Mutta sitten käytännössä kapitalistiset, valvontakapitalistiset suuryritykset niin pystyy estämään kilpailun. Ne pystyy säätämään lakeja. Siis Facebook käytännössä säätää lakeja ja Facebook ja Google, niillä on niin maailman eniten lobbareita käytössä ja sitten ne aina niin kuin, ne pystyy ostamaan kilpailijat, ne pystyy urkkimaan ihmisten käytöstä niin tarkasti, että jos tulee joku kilpailija, oli se kuinka hyvä tahansa, niin ne pystyy jotenkin niin kuin saartamaan sen, iskemään siihen väliin. Ja sitten on vielä se ongelma, että kun, aina kun on tehty joku semmoinen vaihtoehto vaikka sosiaaliselle medialle, siis niin kuin kapitalistiselle sosiaaliselle medialle, niin miksi kukaan käyttää sitä, kun siinä on se verkostoefekti, että koska kukaan ei käytä sitä, niin kukaan ei halua alkaa käyttää sitä. Just esimerkiksi joku Ellohan on hyvä esimerkki siitä, että Ello pyrki tekemään aikoinaan sosiaaliselle medialle kilpailun, mutta se ei ole sillä tavalla vertauskuvallinen tolle, mä oon kutsunut sitä India-Uberiksi siinä, että se olisi kuskiensa omistava järjestelmä, niin siinä Ellossa ei ole samaa taloudellista insentiiviä, mikä esimerkiksi siinä Uberissa olisi. Ja se, että niin kuin, nyt kun tämä tuli tämä liikennekaari, niin se oli viimeinen niitti siihen, että enää ainakaan Suomen kaltaisessa valtiossa Uberin tai jonkun muun kaltaisen, tai vaikka Volt on hyvä esimerkki. Meillä on täällä Suomessa markkinatalouden logiikalla toimiva järjestelmä, joka on sekä niiden niin kuin oikein toimiessaan, sekä niiden kuskien että ravintoloiden että ravintolan käyttäjien etu, että ihmiset saavat ruokaa kotiinsa. Niin se, että jos olisi vasemmistolainen rahaa omistava ihminen tai järjestö tai yhdistys tai joku muuta, niin semmoisen Volt-kloonin tekeminen maksaisi alle 300 000 euroa. Mutta siis, jos me puhutaan vielä näistä Volteista ja Uberistä, niin nehän on siis aivan, niinku, siis musta se on ihan kusinen idea, että joku, niinku, et joku niinku, jolla $2 niinku, hakee jostain ravintolassa ruokaa ja ajaa sen jollekin hipsterille vallillaan. Niinku, et eihän siinä, niinku, et ei siinä ole musta niinku, mitään tavoittelemisen arvosta. Eihän siinä ole mitään tavoittelemisen arvosta, mutta et siinä on, että jos on ajamassa Punavuoresta auto vaikka Vantaalle ja Vallilassa joku tarvii ruokaa ja se auto, joka on muutenkin ajamassa Punavuoresta Vallilaan, saa 4 euroa siitä, että se ottaa jonkun ruokakassin kadunkulmasta kuntoon ja puottaa sen tänne, niin se on kaikkien. Jotenkin musta tuntuu, että kaikki tällaiset ideat on kehitetty hirveän kauan aikaa sitten ja niitä kutsutaan esimerkiksi joukkoliikenteeksi. Ja sitten se on jotenkin niin kuin paljon tehokkaampi ja niin kuin halvempi tapa ja myös ympäristöystävällisempi tapa kuin se, että säädetään jotain yksityisautoja ajamaan. Että niin kuin,
jotenkin musta tässä... Ideahan siinä olisi se, että meillä ei ole niitä yksityisautoja ajaa jo. Ja toi Veikan esittämä ongelmahan perustuu vaan siihen, että ihmisillä ei ole varaa sanoa ei. Jälleen kerran eletään siinä mun utopiassa, jossa ihmisillä on perustulo, jossa ihmisten ei ole pakko tehdä mitään paskaa, jos ei ne halua tehdä paskaa. Mutta me niinku hypättiin tavallaan siitä, että me puhuttiin, että miten me pystytään niinku rakentamaan joku vaihtoehtoinen yhteiskunta, miten me saadaan sitä valtaa niinku jotenkin siihen, että yksityisautoille jotenkin ajettaisiin ilmastoystävällisemmin, niin musta tavallaan se hyppy ehkä vähän ihmetyttää mua, kun ei musta se, tai niinku, että meidän pitäisi kuitenkin, tai musta se keskeinen niinku ristiriita tässä kuitenkin se, että me ajatellaan, että jos sä haluat niinku muuttaa yhteiskuntaa, niin sä tarvitset siihen voimaa, ja sit sä ajattelet, että tarvitaan malleja. Mä ajattelen, että me tarvitaan järjestelmä, joiden edessä se nykyinen voima on aseeton. Niin, mutta kun sillä on ne aseet ja sillä on kaikki, niin sitten on mutta ehkä se ongelma. Mutta niin esimerkiksi tässä tilanteessa, okei, sanotaan, että me eletään toistaiseksi vielä yhteiskunnassa, jossa ihmiset jostain kumman syystä on valmiita ajamaan sillä liksalla, mitä Uber pystyy ajamaan ihmisiä lentokentälle. Niin eikö vaihtoehtona olisi parempi se, että se ihminen saisi vaikka siitä kokonaissummasta sen 12-20% enemmän kuin se saa nyt, jolloin se olisi siltä kapitalistisesti toimivalta järjestelmältä pois. Miksi ihmeessä me niinku ylipäätään lähettäisiin niinku miettimään sitä Uber-mallin parantamista, kun se on niinku täysin niinku kapitalistiseen niinku siirtolaisten riistoon perustuva idea niinku alun perinkin sen sijaan, että me miettäisiin niinku sellaista vallan yleistä toimintaa niinku yhteiskunnassa. Niin, siis joukkoliikenne on musta niinku... Se on jotenkin niin eri viitekehys, että me voidaan puhua yksityisautoista, että me tiedetään, että mitä enemmän me annetaan niille tilaa, mitä enemmän me annetaan niille tilaa ja mitä enemmän me siirretään sitä nykyistä tilaa, niin sitä niin kuin huonommaksi saasteet menee ja niin kuin julkinen kaupunkitila tai joku kaupunkitila, jota voisi käyttää muuhun kuin autolla ajamiseen. Ja se on niin kuin yksi viitekehys. Ja sitten on se, että jos me halutaan ratkaista kaupunkitilan ongelmia ja päästöjen ongelmia, ja kustannusten ongelmia, niin joukkoliikenne on kuitenkin se joukkoliikenne ja sitten helppo pyöräily ja kävely ja niin edelleen, niin se on niinku se tapa, millä nämä kaikki ongelmat ratkaistaan helposti. Ja niinku se edellyttää niin erilaista ajattelua ja niinku poliittista tilanjärjestämistä kuin se Uberin tuunaaminen. Mutta tässä tilanteessahan ongelma on nyt se, että siellä on vierekkäin kuluttamassa meidän kaikkia pyöräilyä ja kävelyä ja joukkoliikenteessä käytettävää tilaa. Se auto, joka vie ruokaa, se auto, joka vie jotakin tyyppiä lentokentälle ja se auto, joka menee yksin kaupungista himaan. Se on kaikkien etu, minkä järjestelmät mahdollistaa, että ne kaikki kolme olisi samassa autossa. Ja sehän on niin kuin pois siltä, että pikkuhiljaa me päästään siihen, että me voidaan vähentää siltä autolta tietä ja antaa enemmän tilaa julkiselle liikenteelle, antaa enemmän kävelijöille ja antaa enemmän pyöräilijöille. Nyt niin kuin, et esimerkiksi toi Uber, niin siinä on se kaksi ulottuvuutta. Toinen on se, että siitä on tullut globaali järjestelmä, joka väärinkäyttää maahanmuuttajia tai huonossa asemassa olevia ihmisiä tai luo uutta prekariaattia ja niin kuin polkee niiden oikeuksia. Toinen ajatus, kun unohdetaan se, niin toinen puoli on se, että se optimoi resurssien käyttöä. Faktisesti, matemaattisesti se toimiessaan järkevästi se optimoi resurssien käyttöä. Se on työkalu siihen. Se on työkalu siihen, että jotkut niinku sijoittajat saa voittoa siitä, ja. Että jotkut ihmiset ei, kun siihen ruokaa. Sitä käytetään, mutta että se, että sulla on niin, järjestelmä, joka... Se on syntynyt joka... myös sen takia, ei niin se on syntynyt mitään mutta sehän varten. Ei kerro sitä, että jos vasara olisi tehty ihmisen tappamiseen, niin sehän ei kerro sitä, että eikö sitä vasaraa voisi käyttää myös naulojen kiinni. Mutta ei sitä tehty, kun se tehtiin naulojen niin, niin, mutta eikö se kannata kaapata siihen käyttöön? Ei kannata. Jos se niinku perustetaan tai niinku luodaan tällaiseen yhteiskuntaa, niin silloin se niin kuin vallitsevien valtasuhteiden ja mekanismien painovoimakenttä on semmoinen, että se luisuu sinne, missä se nyt on. Ja jos ei kukaan taistele vastaan, jos ei sitä käytetä johonkin järkevämpään. Niin. No mun mielestä vastaan taisteleminen se on just sitä, että ajatellaan jossakin ihan toisessa viitekehyksessä ja organisoidaan se joukkoliikenne tai tulevaisuudessa ehkä jotkut niin kuin joustavammin liikkuvat itsenäisesti liikkuvat sähköautot. En tiedä, mikä on se muoto, minkä joukkoliikenne saa tulevaisuudessa, mutta se on niin joku täysin toisenlainen viitekehys kuin tämmöinen niin kuin, yksityisten tyyppien yksityisautoilu. Okei, esimerkiksi. Koska nythän me voidaan nähdä, että autot näyttää menevän jollakin aikavälillä siihen ei enää tarvita kuskia.
niin kuin jollakin aikavälillä. Et siihen ei enää tarvita sitä laboria, siihen ei tarvita enää ihmistä. Niin sitten meillä on kaksi vaihtoehtoa. Siellä 40 vuoden päässä, jossa sanotaan 60% autoilla ei ole enää kuskia, ja ne 60% hoitaa sen ihmisten ja ruoan liikkuvuuden, niin siinä ei ole enää sitä labor-ongelmaa, mutta siellä voi edelleen olla se Uber-ongelma. Siellä voi edelleen olla ne amerikkalaiset markkinatalousjäbät, jotka ottaa rahaa Suomesta, tai vaihtoehtoisesti yhteiskunnan järjestämä digitaalinen alusta, jossa ne resurssit optimoituu. Täällä on tyhjä auto, täällä on ihminen, jolla on kulkemisen tarve. Musta tuntuu, että mä alan olla niin kuin väsynyt tästä kaikesta puhumisesta, että sä kohta voitat tämän kamppailun. Pitää varmaan kohta lopettaa, mutta edelleen niin kuin, musta... Lopetetaan ennen kuin liberaalit voittavat. Niin, mutta et jotenkin tässä musta ehkä se oleellinen kysymys on se, että halutaanko me lähteä niin kuin jostakin lähtökohdasta, joka on niin kuin asetettu tavallaan täysin niin kuin jostain niin kuin kapitalistisista lähtökohdista, siis jotenkin idealistisesti toivoo, että se muuttuisi niin kuin paremmaksi. Mähän en esitä sitä, että mä idealisesti toivoisin, että se muuttuisi paremmaksi, vaan mä etsin väkivaltaisia tapoja nussia sitä vallitsevaa järjestelmää perseeseen ja rikkoa sen. Mutta mä näen kuitenkin, että meillä on semmoinen menetelmäero tässä, että sä ehkä sanot noin, mutta sitten niin kuin käytännössä musta tuntuu, että sä haet ratkaisuja, että sä ajattelet silleen solutionistisesti, se on niin kuin teknisiä ratkaisuja ja teknisiä malleja, ja sitten se, mitä me Veikan kanssa yritetään tehdä, niin on se, että me ei yritetä esittää ratkaisuja, vaan me yritetään kaivaa ongelmia ja työntää ja paisuttaa niitä ongelmia, kunnes ne ongelmat on niin sietämättömiä, että niillä ongelmilla pystytään painostamaan yhteiskunnan valtasuhteita johonkin suuntaan. Nyt toi kuulostaa taas mun mielestä siltä, että me käydään samaa taistelua, mutta eri kohdasta. Eli tietyllä tavalla me tehdään toisiamme tukevia toimintoja. Toi on se liberaali vastaus. Niin on. Liberaali haluaa lopettaa keskustelun siihen, että... Olemmehan kaikki lopulta kuitenkin samaa mieltä siitä, että ihminen ja yhteiskunta... Mutta sitten yhdessä. Musta on välillä tuntunut myös siltä, varsinkin tuossa Puopolan keskustelussa, että onko liberaali vaan pilkkanimi, minkä sanan mä käyttäisin, ei välttämättä optimistille. Tai naiviudelle. Tai niin, naivi. No mutta niin. Tässä, jos päätetään, mä koko ajan mä syötän tähän keskusteluun sanojen lopettaminen ja päättäminen, että tämä joskus loppuisi, mutta musta kiinnostava ajatus optimismista ja toivosta on just se, että semmoinen meidän ajatus toivosta on se, että toivo kannattaa asettaa ainoastaan oman toiminnan varaan siihen, että tekee jotain ja muuttaa jotakin. Ja se, että jos toivoo optimistisesti, että asiat ratkee jollain mallilla, jotka tulee jonnekin ja muuttaa jotain, niin se on just ehkä sellainen liberaali ajatus. Eli mutta on kaksi käsitystä toivosta. Mä ajattelen kyllä itse niin, että mä rakennan toivoni oman toimintani varaan. Siitä voidaan ehkä, molemmat koetaan tekevämme asioita, joka tuottaa meille toivoa. Kiitos Veikka ja Pontus ja kiitos Mikä meitä vaivaa -podcast ja kiitos kaikki asiat, mitä olette vuosien varrella tehneet. Olette idoleita itselleni ja pidän siitä, mitä teette ja koen sen arvokkaana yhteiskunnassa. Kiitos. Kiitos. Kaikkea hyvää. Peace!